Christopher Columbus. Amerikan löytöretken päiväkirja. Jäljentänyt. Bartolome de la Casas. Suomentanut, johdannolla ja selityksin varustanut. Erkki Valkeila. Christopher Columbus, Cristobal Kolon, syntyi helmikuun 7. päivänä 1446 Keovassa. Toisten tietojen mukaan olisi syntymävuosi 1451. Yleensä Kolumbuksen lapsuusvuosia koskevat tiedot ovat hyvin ristiriitaisia. Hänen poikansa Ferdinand luettelee ne Genovan tasavallan paikkakunnat, jotka kiistelivät Kolumbuksen syntymäseudun maineista. Kolumbus itse ei ollut tarkoin maininnut syntymäpaikkaansa, ja meidän on tyydyttävä yhtä vailinaisiin tietoihin kuin Ferdinand Kolumbuksen saamat. Hän nimittäin ei myöskään mainitse isänsä synnyinpaikkaa sen tarkemmin kuin edellä on sanottu. Jos pitää paikkansa, että Christopher Kolumbus syntyi Genovassa 1451, niin hänen isänsä oli Domnico Colombo, kankuri ja ravintoloitsija, toisten tietojen mukaan varaton villankehräjä, joka Christopherin syntyessä oli portin Vuonna 1459 nuoren Kolumbuksen kerrotaan olleen mukana merisotaretkellä, jota hänen serkkunsa Kolombolo Jeune johti. Tällöin hän oli siis kahdeksanvuotias, jos myöhempi syntymävuosi on oikea, tai 13 vanha, jos aikaisempi vuosi pitää paikkansa. Tunnettu diplomaatti, filosofi ja tutkija Salvador de Madariaga selittää, että kolon oli juutalaista alkuperää, käännykki, ja sellainen juutalainen ilmenee muun muassa Englannin historiassa nimellä Disraeli. Disraelin imperialismin Madariaga sanoo olleen juutalaisiin kohdistuvan vainon ja halveksunnan ylväs hyvitys, te vainoatte kansaani, kostoksi minä annan teille maailman. Niinpä Madariagan mukaan Kolon astui laivaansa sinä päivänä, jolloin juutalaisten oli määrä poistua Espanjasta, ja hän hankki Espanjalle uudet maat. Kun tiedot ovat näin vaihtelevia ja lähteet eroavat jyrkästi toisistaan, riippuu siitä, halutaanko Kolumbusta pitää arvossa vai parjata, lienee aiheetonta syventyä sen tarkemmin hänen varhaisvuosiinsa, kun tuntuu siltä, että niillä ei kuitenkaan ole varsinaista tekemistä Kolumbuksen sen elämänosan kanssa, joka hänestä on tehnyt kuuluisuuden. Hän on joka tapauksessa tehnyt merimatkoja Välimeren itäosaan ja sanotaan hänen käyneen kioksessa 1475. Seuraavana vuonna hän lähti Kenovasta kauppamatkalle Englantiin neljän italialaisen laivan mukana. Sao Vincentin niemen kohdalla näiden neljän aluksen kimppuun hyökkäsi ranskalais-portugalilainen laivasto, jolloin kaksi kenovalaista laivaa upposi ja vain muutamien merimiesten ja kauppiaiden onnistui pelastua rantaan. Näiden joukossa oli Kolumbus. Saman vuoden lopulla hän purjehti Englantiin toisessa mainitusta taistelusta pelastuneessa aluksessa ja palasi Lissaboniin 1477. Vuosina 1481-1482 hänen tiedetään käyneen Kineassa, josta siihen aikaan kuljetettiin kauppatavaroita ja kultaa sekä orjia Portugaliin. Välillä hän oleskeli Portosantossa ja eräät tiedot kertovat hänen siellä menneen naimisiin. Avioliittoa koskevat tiedot ovat myös erilaisia. Gineasta palattuaan Kolumbus esitti Portugalin kuninkaalle ajatuksen meritien etsimisestä lännen kautta Intiaan. Siihen hän lienee tullut oleskellessaan Portosantossa. Kuningas Juhana II kysyi Kolumbuksen ehdotuksen johdosta valtakuntansa etevimpien oppineiden mielipidettä. Tiedemiesten lausunnossa Kolumbus arvioitiin lapselliseksi haaveilijaksi, jonka päin Marko Polon jutut olivat panneet pyörälle. Siten Portugalista ei ollut odotettavissa kannatusta Kolumbuksen yritykselle. Vuonna 1486 Kolumbus sai tilaisuuden selostaa suunnitelmiaan Kastilian kuningatar Isabelalle, joka mieltyi niihin. Hanke annettiin Espanjassakin oppineiden tutkittavaksi, ja tulos oli vielä masentavampi kuin Portugalissa. Tuskin lienee sentään totta, mitä Roselly de Lorgues kertoo, muutamat neuvoskunnan jäsenet vetosivat Kolumbuksen todistelujen johdosta eräisiin raamatunpaikkoihin ja kirkollisten kirjailijoiden teoksiin, jotka eivät olleet Kolumbuksen ajatusjärjestelmän mukaisia. Yliopiston opettajat väittivät, että maa on eikä voi olla pallonmuotoinen, koska psalmin mukaan Jumala levitti taivaan niin kuin viitan. Totta lienee kuitenkin, ettei ainakaan aivan yleisesti uskottu maan olevan pallon, ja nekin, jotka olivat pallonmuotoisuuden kannalla, arvelivat pallon paljon pienemmäksi kuin se todellisuudessa on. Niin myöskin Kolumbus. Vanhalla ajalla oli jo tosin laskettu maapallon ympärysmitta, mutta sen jälkeen oli paljon taannuttu niin tiedoissa kuin ajatuksen selkeydessäkin. Näin maantieteellisissäkin seikoissa. Kerrotaan Kolumbuksen jälleen vuonna 1488 pyrkineen Portugalin kuninkaan kanssa yhteyteen, mutta siitä ei liene tullut mitään, ei ainakaan tuloksiin johtavassa mielessä. Sanotaan tähän vaikuttaneen sen, että Bartholomeu Dias oli juuri silloin palannut siltä matkalta, jolla hän oli löytänyt hyvän toivonniemen ja päätellyt meritien Intiaan kulkevan sen kautta, eikä portugalilaisia kiinnostanut läntisen meritien löytäminen, mikä oli aivan epävarma. Kolumbus palasi jälleen anomaan Espanjan hallituksen apua. Sitä hänelle ei kuitenkaan luvattu ennen kuin lokakuussa 1491. Huhtikuun 17. päivänä seuraavana vuonna allekirjoitettiin Espanjan hallitsijaparin ja Kolumbuksen välinen sopimus, ja saman kuun 30. päivänä satamakaupunki Palos sai tehtäväkseen asettaa Kolumbuksen käytettäväksi kaksi purjealusta. Sevelvoitus aiheutui mainitun kaupungin asukkaiden tekemästä laiminlyöntirikoksesta vastapäättyneen Maureja vastaan käydyn sodan kestäessä. Kolumbus sai sittenmin vielä kolmannenkin laivan. Kolumbus kävi Amerikassa kaikkiaan viisi eri kertaa, neljästi elävänä ja kerran ruumiina. Hänen ensimmäisen matkansa kuvailee tässä julkaistava päiväkirja. Toiselle matkalleen hän lähti syyskuun lopulla 1493, ja silloin hänellä oli 17 laivaa, joissa oli 1500 henkeä, hevosia, siemenviljaa, viinikönnöksiä ja muuta tavaraa uusiin maihin perustettavien siirtokuntien tarpeeksi. Kanarian saarilta matka valtameren ylitse kesti 20 päivää. Hänellä oli silloin mukanaan veljensä Diego Columbus, joka jäi Espanolan saarelle perustetun Isabella-siirtokunnan ylipäälliköksi. Itse hän lähti saaren sisäosista etsimään kultaa ja löysikin kulta-alueen. Sitten hän purjehti Kuuballe ja Jamaikaan, mutta palasi sieltä huonossa kunnossa syyskuussa 1494 Isabellaan, jonne sillä välin oli tullut hänen toinenkin veljensä, Bartolome, tuoden siirtokunnalle lisää muonaa, joka olikin sangen tarpeen, sillä espanjalaiset eivät pystyneet oudoissa oloissa tulemaan toimeen. Christopher Kolumbuksen ollessa matkalla osa väestöä oli alkanut niskuroida Diegoa vastaan, ja elämöiminen puhkesi lopulta ilmikapinaksi, niskuroitsijoiden anastaessa Bartolomen laivat ja lähtiessä Espanjan kantelemaan kuningasparille Kolumbusta vastaan. Mellastelevien espanjalaisten ilkityöt aiheuttivat Kiistan saaren alkuasukkaiden kanssa, ja lähes satatuhantinen intiaaniarmeija kävi heidän kimppuunsa siitä huolimatta, että Kolumbus oli kaikin tavoin omalta osaltaan pyrkinyt rauhallisiin väleihin intiaanien kanssa. Intiaanit hävisivät taistelun, tuhannet saivat surmansa, ja sotavangit otettiin orjiksi, 500 lähetettiin Sevillaan myytäviksi. Espanjaan menneet niskurit saivat aikaan, että kuningaspari lähetti espanolaan luottamusmiehen tutkimaan saaren oloja ja Kolumbus lähti itse Espanjaan antamaan selitystä. Hän sai kumotuksi häntä vastaan tehdyt syytökset helposti, vieläpä hänelle varustettiin laivastokin, kun hirmumyrsky oli Espanolassa tuhonnut kaikki siellä olleet laivat paitsi sitä ainoata, jolla Kolumbus palasi Espanjaan. Mutta kolmannelle matkalle ei riittänyt miehiä. Sota Ranskaa vastaan oli käynnissä ja Kolumbus sai laivojensa väeksi maanpakolaisuuteen tuomittuja rikollisia ja kuudella aluksella hän toukokuun 30. päivänä 1498 lähti kolmannelle matkalleen. Kanarian saarilla hän jakoi laivastonsa kahtia. Toinen osa purjehti suoraan Espanolaan, toisella hän itse lähti eteläisempää tietä Cap Verden saarien kautta ja päätyi monen vastuksen perästä Etelä-Amerikan mantereelle Orinokovirran suun seuduille. Hän ei kuitenkaan ryhtynyt tarkemmin tutkimaan uutta löytämäänsä maata, vaan kiirehti Espanolaan, jossa asiat olivat taas hullusti. Siellä oltiin tyytymättömiä Bartolome Kolumbuksen tiukkaan hallintoon, ja saaren ylituomari Roldan oli asettunut kapinallisten johtajaksi, Mokomaa muukalaista, vastaan. Christopher Kolumbus saapui juuri silloin saarelle, antautui neuvotteluihin kapinallisten kanssa, ja rauhan saavuttamiseksi suostui nöyryttäviin ehtoihin. Sillä välin panettelijat olivat Espanjassa tehneet työtä ja tuloksena oli, että Espanolaan lähetettiin uusi käskynhaltija Francisco de Bobadilla, joka perille tultuaan hankki itselleen joukkojen suosion antamalla kaikille kullankaivuluvan, kun Kolumbuksen veljekset osuivat olemaan poissa. Näiden palatessa Bobadilla vangitsi Kolumbukset ja lähetti heidät kahleissa Espanjaan. Matkalla laivan kapteeni olisi mielellään päästänyt Kolumbuksen kahleista, mutta siihen Kolumbus ei suostunut, ja kahleissa hän astuikin maihin laivasta Kaditsissa marraskuussa 1500. Kuningaspari lausui heti syvän paheksumisensa Kolumbuksen vangitsemisen johdosta, hänet vapautettiin ja hänelle annettiin 2000 tukaattia, jotta hän saattoi arvonsa mukaisesti matkustaa Granadaan kuningasparin luo. Entistä ylivaltaa uudessa maanosassa hän ei kuitenkaan enää saanut. Tämä tapaus on antanut aiheen paljon päätokselliseen puheeseen, mutta Madariaga ei ole tyytyväinen sellaiseen lavastukseen. Hän sanoo, että Ferdinand ja Isabella eivät olleet epäkiitollisia hirviöitä, vaan järkeviä ja aikaansa verrattuina lempeitä hallitsijoita sekä oikeamielisiä että realistisia. Bobadilla oli rehellinen tuomari. Kun hänen toimintansa tuntuu liikanaisen karkealta, näyttää siltä kuin syytökset, amiraalia ja hänen veljään, Adelantadoa, vastaan olisivat olleet hyvin perusteltuja. Pohjaton mastuus on mitä harvinaisinta. Sellaisissakin ihmispedoissa kuin piispa Pierre Cautsonissa ja Sir Hudson Louvessa on huomattu olleen inhimillisiä piirteitä muutenkin kuin anatomisesti, eikä Bobadilla ollut ensinkään ihmispeto. Bobadilla ei pystynyt hallitsemaan siirtokuntaa, missä kurittomuus kasvoi ja mielivalta alkoi rehoittaa. Saarelle lähetettiin uusi ylituomari ja hallinnonhoitaja ja Bobadilla sai käskyn palata Espanjaan. Laivastossa, jossa hän matkusti, oli mukana myös Kolumbusta vastaan kapinoinut Roldan vankina ja laivasto tuhoutui melkein kokonaan. Siitä tuli perille vain yksi alus, jossa kuljetettiin Kolumbuksen omaisuutta, se oli vapautettu Bobadillan toimeenpanemasta takavarikosta. Bobadilla ja Roldan eivät olleet siinä aluksessa. Vielä neljännen kerran Kolumbus lähti meren taakse toukokuussa 1502, hänellä oli neljä pientä laivaa ja 150 miestä, veljensä Bartolome ja 13-vuotias poikansa Fernando. Nyt matka kesti Kanarian saarilta Martinikuelle 19 päivää. Espanolan saaren käskynhaltija Ovando ei sallinut Kolumbuksen nousta laisinkaan maihin, ja Kolumbus jatkoi matkaansa Kuuban ja Jamaikan eteläpuolitse Hondurasin rannoille. Hän etsi sieltä salmea, josta pääsisi Intian mereen. Sellaista salmea ei tietenkään löytynyt, mutta Veraguan tienoilla hän totesi kannaksen sisäosissa huomattavia kulta-alueita. Hän ryhtyi perustamaan siirtokuntaa, mutta oli vähällä kaikkineen joutua tuhoon intiaanien salahyökkäyksen johdosta. Kahdella aluksella hän vihdoin pääsi kesäkuussa 1503 Jamaikan saarelle, jolloin laivat vuotivat niin kovasti, että ne oli ohjattava matalikolle, niiden kannelle rakennettiin asuttavia majoja. Heillä ei ollut työkaluja uusien laivojen rakentamiseen, ja ruokaakin he saivat vain vaihtokaupalla Jamaikan ystävällisiltä alkuasukkailta. Kaksi merimiestä lähti amiraalin pyynnöstä muutamien intiaanisoutajien kerralla 190 kilometrin päässä olevaan Espanolaan kertomaan asiasta Ovandolle. Uhkarohkea yritys onnistui sikäli, että miehet pääsivät perille, mutta Ovando ei lähettänyt pyydettyä apua. Tukalassa asemassaan Kolumbus sairastui, miehet alkoivat mellastaa saaressa ja suututtivat alkuasukkaat. Kolumbus pelastui kuumpimennyksen avulla. Hän tiesi sen ennakolta regiomontanuksen Ephemerideistä ja lähetti intiaanipäällikkölle sanan, että Jumala on suuttunut heihin ja päätti rangaista heitä, koska he näännyttivät nälkään hänen valittunsa, vihansa merkiksi Jumala pimentäisi kuun. Kun kuu pimeni Kolumbuksen ennustamalla hetkellä, kantoivat hätääntyneet intiaanit Kolumbukselle ruokatarpeita, ja Kolumbus lupasi, että jos he vastakin huolehtisivat haaksirikkoisten muonituksesta, niin Jumala antaisi kuun paistaa. Kun kahdeksan kuukautta oli kulunut avunhakijan lähdöstä eikä Ovandolta kuulunut apua, syntyi tyytymättömän miehistön keskuudessa aseellinen kapina, jonka Bartolome Kolumbus kukisti. Ja sitten, eräänä huhtikuun päivänä 1504, näkyi merellä laiva, josta souti vene haaksirikkoisten luo. Siinä tuotiin Ovandolta viinipullo, paisti ja kirje, ettei ollut joutilaita laivoja haaksirikkoisten kuljettamiseen. Mutta Ovandon häpeällinen teko tuli Espanolan siirtokunnassa tietoon, ja siirtolaisten suuttumusta peläten Ovandon oli vihdoin kesäkuun lopulla lähetettävä laiva noutamaan haaksirikkoisia, samaan aikaan kuin avunhakijatkin olivat lopulta saaneet hankituksi aluksen samaan tarkoitukseen. Nämä kaksi alusta luovivat kolme viikkoa kovassa vastatuulessa ennen kuin pääsivät Espanolaan. Sieltä Kolumbus kuukauden kuluttua lähti velineen ja poikineen Espanjaan. Valtameren amiraali ja Intian varakuningas oli nyt köyhä mies, sillä viimeiset varansa hän oli antanut merimiesten palkoiksi, joita hallitus ei suostunut maksamaan. Hän saapui kotimaahan marraskuun 26. päivänä. Kuningatar Isabella oli kuollut muutamia päiviä ennen Kolumbuksen paluuta. Kuningas Ferdinand ei ollut koskaan ollut ihastunut Kolumbukseen eikä tahtonut kuulla puhuttavan espanolan hallinnon luovuttamisesta Fernando Kolumbukselle, niin kuin isä oli toivonut. Siellä piti yliheruutta julma Ovando toimeenpannen verilöylyjä alkuasukkaiden keskuudessa saadakseen heidät raatamaan kullan hankkimiseksi Espanjalle. Ja kun hän oli hävittänyt sen saaren nolla 000 000 henkeä käsittävän väestön melkein sukupuuttoon, hän sai Espanjan hallitukselta luvan hankkia lisää orjia Bahamasaarilta. Kolumbus oli käynyt kerran tapaamassa kuningas Ferdinandia pyytäen takaisin oikeuksiansa ja inhimillisempää kohtelua Espanolan alkuasukkaille. Hänen esityksensä lykättiin neuvoston tutkittavaksi ja neuvosto ei pitänyt kiirettä. Suuri viikatemies korjasi Christopher Kolumbuksen Valladolidissa toukokuun 20. päivänä 1506, ennen kuin kuninkaan neuvosto oli ehtinyt käsitellä Kolumbuksen asiaa. Seitsemän vuotta myöhemmin ruumis siirrettiin Sevillaan ja saman vuosisadan puolimaissa hänen rakkaaseen Espanolaansa kun San Domingo 1705 joutui Ranskalle, Kolumbuksen ruumis vietiin Havannaan, ja kun Espanjan oli luovutettava Kuubakin Yhdysvalloille 1898, se palasi Valtameren yli Sevillaan. Kaikissa vaiheissaan Kolumbus siten näkyy olleen kovan onnen mies, mutta erinomaisen itsepintainen. Hänen omista kertomuksistaan selviää, että hän ei ollut luonnontieteilijä, eipä edes sanottavasti luonnontutkijakaan. Valittaahan hän päiväkirjassaan itsekin sitä, ettei hän tunne kasveja, sivumennen sanoen muuten piirre, joka puhuu hänen puolestaan, koska se todistaa, ettei kolumbus ainakaan ollut tyhmä, sillä sellaiset tavallisesti eivät tunnusta tietämättömyyttään. Meikäläisen käsityksen mukaan kolumbus ei myöskään ollut erikoisen loistava kynämies. Hänen päiväkirjansa ei ole kirjallisesti lennokas loistotuote, vaan pikemminkin kuivakiskoinen kirjaanpano, josta kuitenkin selvästi ilmenevät ne päämäärät, joita Kolumbuksella oli, samoin kuin hänen matkansa vaikuttimet. Näemme, että löytöretki oli pyrkimys saada matka kaukaisille itämaille lyhenemään ja ennen kaikkea käyttäen siihen laivoja, joilla kuljetus oli helpompaa kuin työläillä kamelikaravaaneilla mitattomien taipaleiden poikki selvästi käy ilmi myöskin, mitä tavaroita Kolumbus haaveili löytävänsä. Marko Polon teos, johon hän näyttää tutustuneen joko suoraan taikka välillisesti, kuvaili, vaikka Polo ei ollut koskaan käynytkään Japanissa, Sipangun äärettömiä kultaarteita perintenhoavasti. Mitkä olivat Kolumbukset omakohtaiset moraaliset vaikuttimet? Hän ei tietenkään ollut isänmaallinen espanjalainen, sillä hän hän oli tyrkyttänyt aatettaan Portugaliin ja oli valmis kaupittelemaan sitä Ranskaan. Hän ei ollut selvä ristiretkeläinenkään, jollaiset paloivat halusta voittaa sieluja Kristukselle. Hän ei ollut epäitsekäs tiedemies, tarkoituksenaan pelkkä asiain toteaminen. Myöskään hän ei ollut kiihkeä kullanetsiä, rikkaus oli hänelle vain välikappale tavoitteeseen pääsemiseksi. Mutta hän janosi valtaa, tai ehkä paremminkin sanoen vallan ulkonaisia merkkejä, arvonimiä, kultakannuksia, vaakunaa, valtameren amiraalin perinnöllistä arvoa, Intian varakuninkuutta ja kenraalikuvernöörin nimeä. Hän on vielä selvemmin kuin Napoleon Mekaloman ja Inkarnate. Hänen ihanteensa oli ilmeisesti kuninkaallinen kulkue, elävä purppuran, silkin ja brokadin massa, missä hopea ja kulta välkehtivät, arvokkaasti etenemässä andalusialaisten ja arabialaisten ratsujen arvokkaassa kavionkapseessa, lippujen ja viirien metsä, jonka yllä uljaasti kohosi kultainen risti ja kastilian kuninkaallinen lippu. Suuremmoiset kulkueet ovat tehonneet ihmisiin aikojen alusta ja ovat omansa läkähdyttämään vielä nykypäiväisenkin radioselostajan. Löytöretkien teko ei ollut lähimmäisen rakkaudesta johtuvaa yrittelijäisyyttä enempää kolumbuksella kuin kenelläkään muullakaan. Hallitukset eivät niitä kannattaneet myöskään siitä syystä, että olisi edistetty tieteiden kehittymistä, vaan päämäärät olivat paljon läheisempiä ja selvempiä, valtion kassan rikastuttamisen toivossa niitä tehtiin. Aina myöskin tarvittiin hallitsijan lupa löytöretkille lähdettäessä, koska yksityinen yrittelijäisyys sillä alalla oli kiellettyä. Tämä selittänee sen, miksi kolumbus kiusasi kahden valtakunnan kuninkaita tuumitteluillaan, kunnes vihdoin kuningatar Isabellasta sai itselleen tukijan. Erässä mielessä kolumbuksen suorittama uuden maailman löytö ei vastannut toiveita. Hän ei ollut tuonut mukanaan niin paljon kultaa kuin portugalilaiset olivat löytäneet kineasta ja epäsuotuisat säät tuhosivat matkoilla paljon aluksia. Myöskään ei osattu käyttää hyväksi löydettyjä alueita asianmukaiseen siirtolaisasutukseen, joten silläkin alalla koettiin vastoinkäymisiä enemmän kuin uusista maista katsottiin olevan hyötyä. Mutta koska Kolumbus oli tuonut mukanaan jonkun määrän kultaa, levisi tieto Uuden Maailman rikkaudesta Eurooppaan, ja seitsemän vuoden aikana 1497-1504 kävi ainakin seitsemän retkikuntaa Kolumbuksen lisäksi Atlantin tuolla puolen. Niihin retkiin osallistui myöskin Ameriko Vesputsi, josta Amerikka sittenmin sai nimensä, mutta vasta 1512, kuusi vuotta Kolumbuksen kuoleman jälkeen, osattiin sanoa, että Kolumbuksen löytämä maa ei ollutkaan Intia, vaan tykkänään uusi maanosa. Kolumbuksen löytöretken arvosta ei kiistelty vain hänen eläessään, vaan myös hänen kuolemansa jälkeen. Kiitollista apua parjaukseen saatiin erään oikeusjutun asiakirjoista. Kolumbuksen kuoltua Martin Alonso Pinsonin, pintan kapteenin, poika nosti kanteen Kolumbuksen testamentista, joka ilmeisesti oli laadittu ennen kuin hän tiesi olevansa lopullisesti rutiköyhä mies, hän odotti toivehikkaasti kuningas Ferdinandin neuvoston ratkaisua. Oikeusjutun aikana vastapuoli tietenkin koetti halventaa Kolumbusta, ja niitä lausuntoja on vielä tälläkin vuosisadalla käytetty, kun on tahdottu väheksyä Kolumbuksen retkien merkitystä varsinkin niissä maissa, joista ei ratkaisevasti osallistuttu suuriin löytöretkiin, mutta joissa kyllä on osattu hyötyä niiden tuloksista, semminkin Ranskassa ja Saksassa, pidetään Kolumbuksen tekoja verrattain merkityksettöminä. Tosin ei suorastaan kielletä, että Kolumbus suoritti löytöretken, mutta erässäkin sivistyshistoriassa mainitaan Amerikan löydön olleen ilmassa, ja että jos Kolumbus ei olisi sitä tehnyt, sen olisi tehnyt joku muu aivan samoihin aikoihin. Edellä selostamastamme Kolumbuksen elämäkerrasta käy selvästi ilmi, kuinka ilmassa se oli. Kolumbus kiusasi kahden valtakunnan kuninkaita esityksillään ja kuusi vuotta hän ahdisti Espanjan hovia ennen kuin hänelle myönnettiin oikeus lähteä haluamalleen purjehdusretkelle ja annettiin se tuki, mitä valtio voi saada paloksen satamakaupungin rankaisemisesta. Portugalin kuningas ei ollut ottanut Kolumbuksen esityksiä kuuleviin korviinsakaan, ja kahden maan tiedemiehet pitivät matkaa hulun yrityksenä. Sitten kun Kolumbus tosiaan oli matkallaan löytänyt maan, kierteli siellä kyllä sangen vilkkaasti retkikuntia, mutta sen ei välttämättä tarvitse todistaa, että niitä olisi siellä kuljeskellut, jos Kolumbus ei olisi löytänyt matkallaan maata, taikka jos Kolumbus ei olisi matkaansa tehnytkään. Mutta vaikka ei olisi ollut näinkään, vaikka tosiaankin monet muut olisivat olleet valmistuneita samanlaiselle löytöretkelle, pysyy kieltämättömänä tosiasiana, että löytöretken suoritti Kolumbus monien vaivojen ja vastuksien koettelemana, ja että hänen tukenaan oli Espanjan kuningaspari nimenomaan Kastilian Isabella, kun Portugalin kuningas puolestaan oli asettunut retkeen nähden torjuvalle kannalle. Jos Kolumbus oli niin tietämätön kuin hänen vastustajansa väittävät ja niin perin tyhmä kuin heidän tahollaan sanotaan, sitä ihailevammin täytyy suhtautua hänen loputtomaan sisuunsa, sehän vie miehen vaikka läpi harmaan kiven, kuten suomalaisessa sananparressa väitetään. Erimielisyys Kolumbuksen arvosta ja merkityksestä on kuitenkin tässäkin mielessä rajoitettava pelkästään vanhaa manteretta koskevaksi. Riitainen Eurooppa on tällaisestakin asiasta löytänyt eri puolia väittelyn kohteiksi, mutta Atlantin tuolla puolen sen sijaan tunnutaan Kolumbukselle annettavan jakamaton arvo. Joka ainoa pääkaupunki Caphornista pohjoiseen napapiiriin asti voi esittää yhden tai useampia Kolumbuksen muistopatsaita. Kaikissa Etelä-Amerikan maissa on ainakin yksi kaupunki saanut hänestä nimensä ja yksi valtiokin on ottanut nimekseen Kolumbia. Pohjois-Amerikassa Kanada on pysynyt ainakin sanotussa muodossa viileänä Amerikan löytäjän muistolle, mutta Yhdysvalloissa sen sijaan on 48 valtion joukossa tuskin ainoa takaan, jossa ei olisi joko kaupunkia tai piirikuntaa tai molempia löytöretkeilijän mukaan nimitettynä. Kolumbus, Kolumbia, Kolumbiana, Kolon ovat usein kertautuvia nimiä Yhdysvaltain kartassa ja monin muin muodoin ensimmäisen Amerikan kävijän nimi toistuu yleisessä nimistössä. Kolumbuksen päivä, lokakuun 12, on omaksuttu juhlapäiväksi. Hauskana piirteenä mainittakoon, että muuan yksityinen yhtiö teetti Amerikan löydön 400-vuotisjuhliin 1893 hopeaisen patsaan, jonka muovasi ranskalainen kuvanveistäjä Bartholdi, ja se oli suurin patsas, mitä koskaan on hopeasta valettu. Alkuperäinen hopeapatsas käytettiin sittemmin kyllä toisiin tarkoituksiin, kun patsas oli uudestaan valettu pronssista. Teokseemme liittyvässä kuvassa esitettyä Paul Bartlettin patsasta pidetään yhtenä parhaimmista kolumbuksen kuvista, joita on olemassa. Sillä on kunniapaikka Washingtonin kansalliskirjaston pyörösalissa, missä on esillä Yhdysvaltain parhaiden taiteilijoiden edustavimpia töitä. Kasvonpiirteet siinä ovat, kuten muissakin, näköisyyteen, pyrkivissä patsaissa, Genuassa olevasta kolumbuksen patsaasta peräisin. Kuten näemme, ne poikkeavat toisessa vanhassa kuvassa, firentseläisessä maalauksessa, esitetyistä. Kolumbuksen väheksyjät mielellään käyttävät muita lähteitä kuin Kolumbuksen omia kertomuksia, mutta samoin myöskin hänen kannattajansa näkyvät ottavan tietoja muualta kuin hänen omasta päiväkirjastaan. Siten niin Kolumbuksen moite kuin kiitoskin on saatu syntymään sivullisista tiedoista. Niinpä ne, jotka väheksyvät Kolumbusta löytöretkeilijänä ja merimiehenä, kuitenkin ovat valmiit esimerkiksi myöntämään, että hän ensimmäisenä huomasi kompassin poikkeaman pohjoissuunnasta. Tämä on sentään erehdys. Ensinnäkään kukaan ei ole ottanut vaivakseen laskea, poikkesiko kompassi Kolumbuksen retken aikana pohjoissuunnasta, mihin päin ja kuinka paljon. Poikkeamahan vaihtelee ja on joskus olematon. Kuten päiväkirjasta näemme, Kolumbus päinvastoin on sitä mieltä, että kompassi ei näytä väärin. Sen sijaan hän huomasi erään seikan, jota siihen aikaan ei uskottu, nimittäin että pohjantähti ei pysy paikallaan, vaan kiertää, kuten muutkin tähdet, taivaan lakea. Se oli myöskin kyllä tärkeä havainto merenkulkualalla, mutta tykkänään toista kuin kompassineulan poikkeaman huomaaminen. Kolumbuksen omakätistä päiväkirjaa ei ole enää olemassa arvatenkin se aikanaan joutui kulumaan ylhäisten lukijain käsissä. Se kyllä saattoi kuulua siihen 12 000 niteen kirjastoon, jonka Fernando Columbus lahjoitti Sevillan yliopistolle, mutta kun kaksi kolmannesta siitä määrästä on hävinnyt, on Kolumbuksen päiväkirja mahdollisesti ollut hukkaan joutuneiden joukossa. Frei Bartolome de las Casas jäljensi Kolumbuksen päiväkirjan itselleen. Tämä hengenmies 1474-1566 joutui kosketuksiin Kolumbuksen retkien kanssa jo nuorena, sillä hänen isänsä oli mukana Kolumbuksen toisella retkellä. Tätä piispaa sanotaan Länsi-Intian apostoliksi, ja hän esiintyi tarmokkaasti intiaanien puolesta teoksessaan Historia General de las Indias Occidentales. Tuloksena hänen taistelustaan oli, että Länsi-Intiaan ryhdyttiin kuljettamaan neikeriorjia, joiden arveltiin olevan soveliampaa työvoimaa kuin intiaanit. Neikeriorjuuden historia on loistoesimerkki siitä, kuinka hyvistä ja jaloista vaikuttimista lähtenyt aate voi ihmisten toteuttamana muuttua mitä verisimmäksi vääryydeksi ja inhoittavimmaksi epäinhimillisyydeksi. Las Casas on lyhennellyt Kolumbuksen päiväkirjan alkupuolta, jossa ilmeisesti on ollut vain mainintoja säästä ja kuljetusta matkasta. Tämän vuoksi nyt perästäpäinkään ei voida määritellä, kuinka lähelle Bermudaa Kolumbus esimerkiksi oli osunut matkallaan. Las Casas näyttää sen sijaan uskollisesti ottaneen mukaan kaiken sen, mikä koskee varsinaisia tapahtumia niin merellä kuin maalla, ja sehän lienee pääasia, onpa hän pitkiä taipaleita jäljentänyt suorastaan Kolumbuksen omin sanoin kului sentään yli 200 vuotta Las Casasin kuolemasta, ennen kuin Kolumbuksen päiväkirja painettiin espanjalaisen meriukseeri Don Navarreten toimesta vuonna 1791. Se tapahtui aikoihin, jolloin Kolumbuksen retkeä suuresti ihailtiin ja osui Kolumbuksen ensimmäisen retken 300 vuotismuistoksi. Suomennoksessa on pyritty noudattamaan alkutekstiä kuivakiskoisuudesta huolimatta, niissä paikoissa, missä käännöksen ja alkutekstin välille voi syntyä tulkintaeroavaisuuksia, on espanjalainen sanonta ilmaistu sulkumerkeissä. Koska Kolumbus koko ajan uskoi olevansa tekemisissä intialaisten kanssa, ei myöskään käännöksessä ole käytetty intianien nykyistä suomalaista rotunimitystä, vaan puhutaan intialaisista, kuten Kolumbuskin teki. Kirjan loppuun on lisätty joitakin huomautuksia Kolumbuksen tekstin johdosta. Suomentaja. Kolumbuksen ensimmäisen Amerikan matkan päiväkirja. Herramme Jeesuksen Kristuksen nimeen. Sitten kun kaikkein korkeimmat, kaikkein kristillisimmät, kunnianarvoisimmat ja suurivaltaisimmat hallitsijani, Espanjan ja Merensaarten kuningas ja kuningatar, armollisimmat valtiaamme, tänä vuonna 1492 päätettyänne ja lopetettuanne sodan Euroopassa hallitsevia maureja vastaan. Suuressa Granadan kaupungissa, missä minä tammikuun toisena päivänä näin teidän korkeuksienne kuninkaallisen lipun asevoimin kohotettavan Alhambran, sanotun kaupungin linnoituksen, torneihin ja Maurien kuninkaan tulevan kaupungin portin edustalle ja suutelevan teidän korkeuksienne ja prinssin, infantti Don Juanin, minun herrani. Kuninkaallista kättä sitten kun nyt sanon, vielä samassa kuussa niiden tietojen perusteella, mitä minä annoin teidän korkeuksillenne Intian maista ja erästä hallitsijasta, jota sanotaan surkaaniksi, meidän kielellämme kuninkaiden kuninkaaksi, samoin kuin siitä, että hän ja hänen edeltäjänsä olivat yhä uudestaan lähettäneet Roomaan. Pyyntöjä saada itselleen pyhän uskomme opettajia, jotka pystyisivät heitä opettamaan, ja että Pyhä Isä ei niitä heille koskaan lähettänyt, yksi, ja että niin lukuisat kansat joutuvat kadotukseen epäjumalain uskossa ja omaksumalla harhaoppeja, teidän korkeutenne kristilliskatolilaisina hallitsijoina ja pyhän uskon ystävinä ja sen suosioina. Ja Muhammedin harhaopin sekä kaiken epäjumalallisuuden ja kerettiläisyyden vihollisena olette ajatellut lähettää minut, Kristobal Kolonin, sanottuihin Intian maihin, käymään noiden hallitsijoiden ja kansojen luona tutkijakseni noita paikkoja sekä tapoja, millä ne voitaisiin käännyttää pyhään uskoomme, ja olette käskeneet, että minä en kulkisi itämaihin niin kuin on ollut tavanomaista, vaan valitsisin läntisen tien, josta tähän päivään saakka ei tiedetä, että kukaan olisi kulkenut sitä kaksi myös ovat teidän korkeutenne, ajettuaan kaikki juutalaiset pois kuningaskunnistanne ja kaikista alusmaistanne, samassa tammikuussa antaneet minulle tehtäväksi lähteä matkalle sanottuihin Intian maihin tarpeeksi isolla laivastolla samalla olette osoittaneet minulle suuren suosion, olette aateloineet minut, niin että minä vastaisuudessa voin kirjoittaa nimeni eteen Don, ja samalla nimittäneet minut valtameren suuramiraaliksi sekä kaikkien niiden saarten ja manteren, mitä löydän ja valloitan ja jotka tästä edes maailman merestä. Löydetään ja valloitetaan varakuninkaaksi ja elinikäiseksi kuvernööriksi ja että vanhin poikani seuraa minua ja niin aste asteelta kaikkina tulevina aikoina. Ja matkustin minä Granadan kaupungista saman vuoden 1492 toukokuun 12. päivänä lauantaina ja saavuin Palosin kaupunkiin, joka on merisatama, missä varustin kolme sellaiseen yritykseen soveliasta alusta, Navios, ja lähdin siitä kaupungista hyvin varustautuneena Sangen runsailla elintarvikkeilla ja hyvin suurella miehistöllä. Elokuun kolmantena päivänä tänä samana vuonna, perjantaina, puoli tuntia ennen auringon nousua, suunnaten matkani teidän korkeuksillenne kuuluville Kanarian saarille, jotka ovat mainitussa. Valtameressä lähteäkseni sieltä edelleen ja purjehtiakseni niin kauan, kunnes saapuisin Intiaan viedäkseni teidän korkeuksienne sanoman sikäläisille hallitsijoille ja täyttääkseni sen, mitä olette antaneet tehtäväkseni ja sen tähden aion koko matkan päivä päivältä kirjoittaa kaiken mitä teen, näen ja koen, kuten jäljempänä ilmenee. Paitsi sitä, armollisimmat valtiaani, että kirjoitan joka yö, mitä edellisenä päivänä on tapahtunut, ja joka päivä, kuinka kauas olemme yöllä purjehtineet, olen aikonut piirtää uuden merikartan, johon sisältyy koko meri ja valtameren kaikki maat, kukin sijaintinsa ja ilmansuuntansa mukaan, debatso sunnuntai viento, myös liitän siihen kirjan jossa esitän kaiken luonnon mukaan maalattuna päiväntasaajasta lähtien, pohjoisten, leveysasteiden mukaan ja läntisiä pituusasteita seuraten. Ja ennen kaikkea paljon riippuu siitä, että unohdan nukkumisen ja suuresti omistaudun purjehtimiseen niin, että kaikki sujuisi hyvin, mistä koituu suuri työ. Perjantaina elokuun kolmas päivänä. Lähdimme perjantaina elokuun kolmantena päivänä 1492 Barre de Saltesista kello kahdeksan ja kuljimme auringonlaskuun saakka, navakan tuulen vieminä etelään päin, 60 penikulmaa, yhtä paljon kuin 15 meripenikulmaa, 3. Ohjasimme sen jälkeen L, sitten E1, 4L, joka oli suunta Kanarian saarille. Maanantaina elokuun kuudes päivänä. Martin Alonso Pinsonin komentaman karaveli pintan peräsin särkyi. Uskottiin, tai ainakin oletettiin, että tämä onnettomuus oli pantava erään Gomes Raskonin tilille. Hänen piti tehdä se karavelin omistajan Cristoval Kuinteron yllytyksestä, jota ei ensinkään haluttanut seurata mukana matkalle. Amiraali joutui sen kautta vaikeaan asemaan, koska hän ei voinut mennä sanotun karavelin avuksi joutumatta itse vaaraan. Hänen huoltansa lievitti kuitenkin se ajatus, että Martin Alonso Pintson oli rohkea ja kekseliäs mies, päivän aikana kuljettiin 29 meripenikulmaa. Keskiviikkona elokuun kahdeksas päivänä. Kolmen karavelin päälliköt olivat erimielisiä kysymyksestä, missä suunnassa Kanarian saaret olivat, amiraalin mielipide oli oikea. Hän halusi jättää karaveli pintan suurimmalle saarelle, teneriffalle, koska sen peräsin oli pahoin rikki ja alusvuoti. Hän olisi mielellään ottanut sen tilalle toisen karavelin, jos sellainen olisi tavattu, mutta tänä päivänä sitä ei saatu toimeksi. Torstaina elokuun yhdeksäs päivänä. Amiraali pääsi komeran saarelle vasta sunnuntai-yönä ja Martin Alonso jäi hänen käskystään teneriffan rantaan, koska hän ei voinut purjehtia kauemmaksi. Myöskin amiraali lähti sittenmin Teneriffalle. Amiraalin, Martin Alonson ja muiden ankaralla uurastuksella ja vaivannäöllä onnistuttiin pinta saamaan jälleen kuntoon. Kaikki kolme alusta purjehtivat täältä komeraan. Teneriffan saaren vuoristojonossa de la Sierra, joka kohoaa harvinaisen korkealle, havaittiin voimakas tulenpurkaus. Vintalle, jolla oli kolmikulmaiset purjeet, annettiin täydelliset purjeet, ja sunnuntaina syyskuun toisena päivänä purjehdittiin sen keräkomeraan. Amiraali kertoi, että eräät arvossa pidetyt espanjalaiset, Ferrosaaren asukkaat, jotka olivat komerassa Ines Peratsalla, vakuuttivat joka vuosi nähneensä Kanarian länsipuolella maata, myös muut komeran asukkaat vakuuttivat sen valaehtoisesti. Tämän johdosta Amiraali kertoi muistavansa, että kun hän vuonna 1484 oli Portugalissa, niin eräät Madeiran saaren asukkaat olivat tulleet kuninkaalta pyytämään karavelia lähteäkseen eräiseen maahan, jonka he siltä saarelta käsin olivat kaikkina vuosina nähneet samassa suunnassa. Amiraali lisäsi tähän muistavansa, että asoreilta kerrottiin samaa asiaa ja että kaikissa näissä kertomuksissa suunta, merkit ja suuruus olivat yhdenmukaisia syyskuun kuudes päivänä amiraali lähti kolmella karavelillaan jatkamaan purjehdusta komerasta. Torstaina syyskuun kuudes päivänä. Amiraali lähti tänä päivänä hyvään aikaan Komeran satamasta, eräältä Ferrosaarelta kotoisin olevalta karavelilta hän sai tiedon, että kolme portugalilaista karavelia oli siellä väijymässä häntä kaapatakseen hänet. Tämä johtui varmasti kateudesta, joka oli saanut valtaansa Portugalin kuninkaan, kun hän näki amiraalin ryhtyneen espanjalaisten palvelukseen. Osuttiin tyveneen, aamulla oltiin Komeran ja Teneriffan välillä. Sunnuntaina syyskuun yhdeksäs päivänä. Amiraali purjehti tänään 19 meripenikulmaa, mutta päätti lokikirjan kirjoittaa vähemmän kuin oli purjehtinut, jotta miehistö, ei matkan venyessä pitkäksi, ryhtyisi hangoittelemaan vastaan ja menettäisi rohkeuttaan. Yöllä hän purjehti 30 meripenikulmaa. Matruusit purjehtivat huonosti, poiketen neljänneksen luoteisesta suunnasta, jonka takia amiraali ojensi heitä useaan kertaan. Tiistaina syyskuun 11. päivänä. Tänään purjehdimme omaan suuntaamme, joka oli läntinen, kulkien 20 meripenikulmaa, ja näimme suuren kappaleen 120 tonnisen aluksen mastopuusta, mutta emme sitä tavoittaneet. Yöllä kuljimme vielä lähes 20 meripenikulmaa, mutta edellä kerrotusta syystä amiraali kirjoitti niistä vain 16 laivan kirjaan. Torstaina syyskuun 13. päivänä. Tänään kuljimme suuntaamme 33 meripenikulmaa, amiraali merkitsi kirjaan kolme tai neljä vähemmän. Virrat olivat vastaisia. Yön tullessa magneettineulat kääntyivät luoteeseen päin Norvesteavan ja aamulla ne kääntyivät vielä enemmän luoteeseen. Perjantaina syyskuun 14. päivänä. Ninan miehistö sanoi nähneensä meripääskyn neljä ja kaislapyrstön eli valkoisen västäräkin viisi fäetonaithereus, mitkä lintulajit eivät etäänny kauemmaksi kuin 25 meripenikulmaa maalta. Sunnuntaina syyskuun 16. päivänä. Purjehdittiin läntiseen suuntaan ja kuljettiin 39 meripenikulmaa, amiraali kirjoitti 26. Tänään oli hiukan sumua ja tihkusadetta, iloritno. Tänään ja seuraavina päivinä ilma oli erikoisen lenseä, oli suuri ilo nauttia aamusta, ja amiraali sanoi kaipaavansa vain sata kieltä, sää muistutti niin paljon Andalusian huhtikuuta. Täällä näimme ensimmäisen kerran uiskentelemassa vihreitä ruohotukkoja, jotka olivat ihan äskettäin irtaantuneet maasta, mikä kaikki pani uskomaan, että oltiin lähellä jotakin saarta, mutta ei mannerta. Amiraali oli samaa mieltä ja lausui perusteeksi, koska arvelen mantereen olevan kauempana. Maanantaina syyskuun 17. päivänä. Purjehdimme läntiseen suuntaamme ja kuljimme päivän ja yön aikana 50 meripenikulmaa ja enemmän, vain 47 kirjoitettiin. Virtaus oli tukenamme. Näimme vihreätä paljon ja näimme sitä usein, ne olivat vuoriruohoja ja tulivat lännestä päin miehistö otaksui maan olevan lähettyvillä. Luotsit ohjasivat pohjoiseen päin ja panivat merkille, että magneettineulat näyttivät suuren neljänneksen luoteeseen. Ruorimiehet pelkäsivät ja aprikoivat eivätkä sanoneet mitään, miksi. Kun amiraali huomasi sen, hän käski heitä aamulla varhain huomioimaan pohjoisen kuusi uudestaan, ja he havaitsivat neulojen olevan hyviä. Tämän ilmiön syynä oli amiraalin selityksen mukaan se, että pohjan tähti liikkui, kun taas neulat pysyivät alallaan. Tänä maanantaina nähtiin paljon ruohoja, näöltään vesikasveja. Niistä löydettiin elävä rapu, jonka amiraali pani talteen ja sanoi, että sellaiset eläimet olivat varmamaan merkki, koska sellaiset eivät koskaan etääntyneet maasta kauemmas kuin 80 meripenikulman päähän. Meriveden huomasimme vähemmän suolaiseksi kuin olimme havainneet Kanarian saarilta lähtömme jälkeen, ilma tuli yhä leudommaksi. Kaikki olivat hyvin iloisia ja alukset koettivat kukin purjehtia nopeammin kuin toiset nähdäkseen maan ensimmäisenä. Paljon tonnikaloja ui ympärillä, Ninan matruusit tappoivat niistä yhden. Amiraali sanoi, nämä ovat lännen tiedonantajia, sen vuoksi toivon Jumalalta kaikkein korkeimmalta, jonka kädessä kaikkinainen voitto on, että hän hyvin pian suo meille maan. Tänä aamuna hän näki valkoisen linnun, jonka nimi on Kaislapyrstö, ja jonka tapana ei ole nukkua merellä. Tiistaina syyskuun 18. päivänä. Kuljettiin päivällä ja yöllä ja edettiin enemmän kuin 55 meripenikulmaa, mutta kuitenkin merkittiin kirjaan vain 48. Meri oli niin tyven kuin kuodalkuivir Sevillan kohdalla. Tänä päivänä Martin Alonzo pintallaan, joka on pikapurjehtija, ei enää pysytellyt perässä, huusi Amiraalille karaveliltaan nähneensä suuren parven lintuja menossa länttä kohti ja toivoi vielä tänä yönä näkevänsä maata. Pohjoiseen ilmaantui synkkä pimeys, merkki siitä, että se oli manteren yläpuolella. Keskiviikkona syyskuun 19. päivänä. Jatkettiin matkaa samaan suuntaan ja purjehdittiin päivän ja yön aikana ainoastaan 25 meripenikulmaa, kun oli tullut tyven, kirjaan merkittiin 22. Tänä päivänä kello 10 aikaan lensi laivalle pelikaani Alcatraz ja illalla nähtiin toinen. Näiden lintujen tapana ei ole etääntyä kauemmas kuin 20 meripenikulman päähän maasta. Nousi sumua ilman tuulta, joka on varmamaan läheisyyden merkki. Amiraali ei halunnut viivytellä purjehtimalla sivutuuleen vakuuttautuakseen maan läheisyydestä. Vaikka hän olikin varma siitä, että sekä pohjoisessa että etelässä oli sivuilla saaria, kuten todella olikin, hän pysytteli kuitenkin niiden välissä, koska hän halusi mennä suorinta tietä Intiaan. Sää on edullinen, jos Jumala suo, näemme kaiken muun kotimatkallamme, nämä olivat hänen omat sanansa. Luotsit laskivat matkan, Ninalla laskettiin 440 meripenikulmaa Kanarian saarilta, pintalla 420, mutta amiraalilaivalla tasan 400, viimeksi mainittu laskelma oli paikkansa pitävä. Torstaina syyskuun 20. päivänä. Tänään purjehdittiin L1, 4P ja edettiin ainoastaan 7 tai 8 meripenikulmaa. Kaksi pelikaania, joita pian seurasi kolmas, tuli amiraalilaivalle, se oli merkki maasta. Näimme paljon uiskentelevaa ruohoa, jota edellisenä päivänä ei ollut nähty, muuan merimies sai käsin kiinni linnun, joka muistutti valkovästäräkkiä, pari kolme pientä lintua lensi laulain laivalle ja ennen auringon nousemista jälleen pois. Tuli vieläkin yksi pelikaani aamulla länsiluoteesta ja lensi lounaaseen, merkki siitä, että länsiluoteessa oli maata, koska nämä linnut nukkuvat maalla ja lentävät aamulla merelle etsimään ruokaansa. Perjantaina syyskuun 21. päivänä. Melkein koko päivän tyventä, myöhemmin jonkun verran tuulta. Kuljimme 13 meripenikulmaa. Aamun sarastaessa näimme niin paljon uivaa meriruohoa, että meri näytti siitä jähmettyneen, kuojada, se tuli lännestä käsin. Meri oli tyven kuin joki, ilmamaailman leudoin. Näimme valaan, merkki siitä, että olimme maan läheisyydessä. Lauantaina syyskuun 22. päivänä. Purjehdimme länsiluodetta kohden suuremmin tai pienemmin poikkeamin, etenimme noin 30 meripenikulmaa, meriruohoa emme enää nähneet, mutta sen sijaan myrskylintuja ja muita siivekkäitä. Amiraali sanoi, että tämä vastatuuli tuli hänelle hyvin toivottuna, sillä väkeni oli hyvin tyytymätöntä, koska he luulivat, ettei näillä merillä ollut lainkaan tuulta, joka veisi heidät takaisin Espanjaan. Sunnuntaina syyskuun 23. päivänä Suuntanamme oli luode ja purjehdimme 22 meripenikulmaa. Sepelkyyhkynen, pelikaani, västäräkki ja muita lintuja nähtiin. Meriruohoa esiintyi jälleen runsaasti, siitä löydettiin rapuja. Kun meri pysyi tyynenä ja sileänä, miehistö murisi murmuravalla kente ja sanoi, kun näillä vesillä ei koskaan ole kovaa aallokkoa, niin ei täällä ole tuultakaan, jolla pääsisi palaamaan Espanjaan. Heti kuitenkin meri alkoi liikehtiä ilman, että nousi mitään tuulta, mikä kummastutti kaikkia. Sen johdosta amiraali sanoi, tämä merenkäynti tuli minulle oikeaan aikaan, eikä sellaista ole koskaan sattunut muulloin kuin juutalaisten aikana, kun Egyptin faarao ahdisti Moosesta, jolloin meri pelasti hänet vankeudesta. Maanantaina syyskuun 24. päivänä. Vain 14 meripenikulmaa edettiin. Tiistaina syyskuun 25. päivänä. Aluksi oli kauan tyventä, sitten nousi tuuli. Purjehdimme läntiseen suuntaan yöhön saakka. Amiraali keskusteli Martin Alonso Pintsonin, pintan kapteenin, kanssa kartasta, jonka hän oli tälle lähettänyt hänen karavelilleen päivää aikaisemmin. Siihen karttaan amiraali oli piirtänyt enemmän saaria kuin tässä meressä oli. Ja Martin Alonso sanoi niiden sijaitsevan näillä tienoilla, mihin amiraali vastasi, että hänestäkin näytti siltä, syynä minkä tähden he eivät olleet saaria löytäneet, olivat virtaukset, joiden tähden he yhtä mittaa olivat ajautuneet luoteeseen päin, eivätkä he sitä paitsi olleet purjehtineet niin pitkää matkaa kuin luotsit sanoivat. Sitten amiraali pyysi häntä lähettämään kartan takaisin, ja kun hän oli heittänyt sen hänelle köydessä, otti amiraalisen eteensä ja ryhtyi luotsiensa ja eräiden muiden laivaväkeen kuuluvien kanssa tekemään laskelmia. Seitsemän auringon laskiessa Martin Alonso nousi aluksensa peräosaan ja suuresti riemuiten huusi amiraalille: Hyviä uutisia! Maata! Maata! Ja kun amiraali kuuli hänen sanovan sen tosissaan, hän huusi hänelle, että hänen pitäisi polvillaan kiittää herraa, jolloin Martin Alonso miehistöineen lauloi, kunnia olkoon Jumalalle korkeudessa. Samoin teki amiraalin laivaväki, ja kaikki ninan miehet nousivat mastopuihin ja köysistöön, ja kaikki vahvistivat, että se oli maata, amiraali käski poiketa läntisestä kurssista ja kääntyä lounaaseen, mistä maa oli näkynyt. Tänä päivänä edettiin neljä ja puoli meripenikulmaa länteen päin ja yön aikana 17, mikä teki yhteensä 21, yksi, 2. Miehistölle ilmoitettiin vain 13, koska amiraali aina sanoi purjehtivansa pienemmän matkan, jotta taival ei heistä tuntuisi liian pitkältä. Meri oli hyvin tyven, niin että monet merimiehet hyppäsivät uimaan. Näkyi paljon kultakaloja ja muita kaloja. Keskiviikkona syyskuun 26. päivänä. Puoleen päivään saakka purjehdittiin länteen, sitten suunnattiin lounaaseen, kunnes vakuuttauduttiin siitä, että se mitä oli pidetty maana, oli ollut vain taivasta, pilvenlonkia. Edettiin 31 meripenikulmaa, amiraali merkitsi vain 24. Torstaina syyskuun 27. päivänä. 24 meripenikulmaa läntiseen suuntaan. Perjantaina syyskuun 28. päivänä. Tyventä kuljettiin vain 14 meripenikulmaa länteen päin. Lauantaina syyskuun 29. päivänä. Tyventä kuljettiin 24 meripenikulmaa länttä kohti. Nähtiin yksi lintu, jonka nimi on rabiforkado, fregattilintu. Sillä on ominaisuutena pakottaa pelikaani luovuttamaan saaliinsa. Kaloja sen kuvusta, pois, siten se syö, mitä pelikaanit jo ovat syöneet, ja elää sillä tavoin. Fregattilintu on merilintu, kuitenkaan se ei koskaan laskeudu mereen eikä etänny 20 penikulmaa kauemmas maasta. Niitä on paljon kapverden saarilla. Sää oli leuto ja lenseä, ei puuttunut muuta kuin satakielen laulua, meri oli tyven kuin virta kolme eri kertaa ilmantui kolme pelikaania ja yksi fregattilintu, nähtiin paljon meriruohoa. Sunnuntaina syyskuun 30. päivänä. Tyventä, 14 meripeni kulmaa länteen. Laivalle tuli neljä västäräkkiä, mikä on maan varma merkki, koska niin monta saman lajin lintua yhdessä eivät lennä etäälle eivätkä ainakaan eksykseen. Manneettineulain poikkeama länteen päin suureni illalla aamulla ne osoittivat pohjantähteen, mistä tuntuu ilmenevän, että se tähti tekee kierroksensa kuten muutkin, ja manneetit näyttävät aina oikein. Maanantaina lokakuun ensimmäinen päivänä. Kuljimme 25 meripenikulmaa länteen, miehistölle ilmoitettiin 20, ja saimme tänään kovan rankkasateen. Amiraalin luotsi puheli tänään peloissaan, että olimme Ferron saarelta kulkeneet 568 meripenikulmaa, sen laskelman mukaan, jonka amiraali esitti miehistölle, oli kuljettu 584, mutta sen luettelon mukaan, mitä hän säilytti itseään varten, oli edetty 700 meripenikulmaa. Tiistaina lokakuun toinen päivänä. Etenimme 39 meripenikulmaa läntiseen suuntaan, vain 30 ilmoitettiin. Meri pysyi yhä rauhallisena ja hyvänä, Jumala olkoon tuhannesti kiitetty, virkkoi amiraali. Ruohoa uiskenteli idästä länteen, mitä suuntaa sillä ei ollut ennen ollut. Kaloja näkyi paljon, yksi pyydystettiin, näimme yhden valkoisen linnun, merilokin, kuten näytti. Keskiviikkona lokakuun kolmas päivänä. Tavanmukaiseen suuntaan kuljettiin 47 meripenikulmaa näkyi myrskylintuja, pardelas ja ruohoa, osaksi hyvin vanhaa, osaksi hyvin nuorta, joka tuntui hedelmöivän. Amiraali otaksui, että ne saaret, jotka oli piirretty hänen karttaansa, olivat jo takanapäin, hän sanoi, ettei hän menneellä viikolla eikä näinä päivinä, jolloin oli nähnyt näin paljon merkkejä maasta, ollut tahtonut pitkittää matkaa luovimalla, tosin hänellä oli todistuksia siitä, että näillä tienoilla oli tiettyjä saaria, mutta hän ei halunnut tuhlata aikaa koska hänen tarkoituksensa oli päästä Intiaan. Jos hän viivyttelisi täällä, niin hän ei olisi kaikettikaan järjissään. Torstaina lokakuun neljäs päivänä. Kuljettiin tavanmukaiseen suuntaan 63 meripenikulmaa, mutta vain 46 tiedoitettiin. Enemmän kuin 40 myrskylintua lensi parvessa amiraalin laivalle ja kaksi pelikaania, toisen niistä muuan karavelin poika tappoi kivenheitolla fregattilintu ja joku muu valkea lintu, joka muistutti lokkia, tulivat laivalle. Perjantaina lokakuun viides päivänä. Samaan suuntaan purjehdittiin 57 meripenikulmaa, kun tuuli yöllä hiukan helpotti, miehistölle ilmoitettiin vain 45. Meri oli tyven ja tasainen. Jumalalle olkoon ylistys ja kiitos, sanoi amiraali. Ilma oli lenseä ja leuto, ei ruohoja, paljon myrskylintuja, lentokaloja liiti paljon amiraalilaivalle. Lauantaina lokakuun kuudes päivänä. Suuntana pidettiin edelleenkin vueste eli oueste, mikä merkitsee samaa länsi, ja purjehdittiin 40 meripenikulmaa, vain 33 merkittiin. Martin Alonso sanoi tänä yönä, että olisi hyvä ohjata L1-4E. Amiraalista tuntui, että Martin Alonso sanoi tämän vain Sipangon saaren kahdeksan takia, mutta hän oli sitä mieltä, että jos he muuttaisivat suuntaa, he eivät niin pian pääsisi manterelle. Sunnuntaina lokakuun seitsemäs päivänä. Amiraali noudatti edelleenkin läntistä suuntaansa, edettiin 23 meripenikulmaa. Tänään auringon noustessa karaveli Nina, joka pikapurjehtijana oli toisten edellä, vaikkakin kaikki kolme purjehtivat niin kovaa kuin pääsivät nähdäkseen ensiksi maan ja voittaakseen siten sen palkinnon, jonka majesteetit olivat luvanneet sille, joka ensin näkee maata, kohotti lipun mastopuuhun ja laukaisi Lombardan laivakanunan merkiksi siitä, että he havaitsivat maata. Kuten amiraali oli käskenytkin. Samoin hän oli käskenyt, että auringon nousun ja laskun aikaan molempien muiden laivojen tuli pysytellä hänen läheisyydessään, koska näinä ajankohtina, missä usva sallii, näkyväisyys on laajin. Mutta kun Ninan miehistö iltaan mennessä ei voinut näyttää kenellekään maata, jonka he luulivat nähneensä, ja kun... Lisäksi paljon lintuja lensi pohjoisesta lounaaseen, mikä saattoi otaksumaan, että ne lensivät yöpymään maihin taikka olivat lähestyvän talven vuoksi, mikä näillä seuduin ei varmaankaan enää ollut kaukana, muuttamassa sieltä pois, ja amiraalin tietämiin portugalilaiset saivat kiittää enimpiä saarilöytöjään lintujen lennosta, hän suostui luopumaan läntisestä kurssista ja ohjaamaan luunaiseen. Päättäen kulkea siihen suuntaan kaksi päivää. Tämä tapahtui tuntia ennen auringonlaskua. Maanantaina lokakuun kahdeksas päivänä. Elettiin luunaiseen suuntaan 11 ja puoli tai 12 meripenikulmaa. Meri oli niin tyven kuin joki Sevillan kohdalla. Jumalalle ylistys ja kiitos, sanoi amiraali, ilmat ovat niin leutoja kuin Sevillassa huhtikuussa, mikä nautinto onkaan niitä hengittää, niin tuoksuvia ne ovat. Kuiva ruoho oli hyvin tuoretta, nähtiin paljon maalintuja, jotka lensivät etelään ja pyydettiin niistä yksi, myös variksia, sorsia ja yksi pelikaani. Tiistaina lokakuun yhdeksäs päivänä. Luunaiseen suuntaan 20 ja puoli meripenikulmaa. Koko yön kuultiin lintujen lentävän ohi. Keskiviikkona lokakuun kymmenes päivänä. Länsiluunaiseen suuntaan 59 meripenikulmaa, vain 44 merkittiin. Nyt miehistö ei enää halunnut jatkaa matkaa, he valittivat tien pituutta, mutta amiraali rohkaisi heitä niin paljon kuin voi, herättäen heissä edessäpäin olevan ison voiton toiveita. Hän lisäsi, että oli ihan turhaa valitella, koska hän oli vakaasti päättänyt purjehtia Intiaan ja jatkaisi matkaansa, kunnes hän herramme avulla olisi päässyt siihen maahan. Torstaina lokakuun 11. päivänä. Purjehdittiin länsiluunaiseen suuntaan. Allokko kävi korkeampana kuin koko matkan aikana. Amiraalilaivalta nähtiin myrskylintu ja västäräkki. Pintan miehistö näki putken, sauvan ja kepakon, joka näytti olevan raudalla leikattu, vielä putken ja muuta ruohoa, jota kasvaa maissa, sekä pienen laudan. Minan väki näki vielä muita maan merkkejä, myös villiruusun oksan. Nämä merkit elähdyttivät kaikkien mieltä ja he iloitsivat. Auringonlaskuun saakka kuljettiin 27 meripenikulmaa. Auringonlaskun jälkeen amiraali otti entisen läntisen suunnan, kahden tunnin kuluttua puoliöstä oli kuljettu 22 penikulmaa. Ja kun pinta oli nopea purjehtia ja kulki amiraalin edellä, se havaitsimaan ensin ja antoi sovitun merkin. Sen maan näki ensiksi merimies, jonka nimi oli Rodrigo de Triana. Kun amiraali kymmenen aikaan illalla, edellisenä iltana, oli seisonut aluksensa peräkastellilla, hän näki valon, mutta ei ollut asiasta kuitenkaan niin varma, että olisi uskonut sen olevan maata. Hän kuitenkin kutsui Pedro Gutierrezin, kuninkaallisten jalkamattojen kaitsijan, ja sanoi hänelle, että hän oli näkevinään valon, ja myöskin Gutierrez näki sen. Amiraali kertoi siitä sen jälkeen vielä sekovialaiselle Rodrigo Sanchetsille, jonka tehtäväksi kuningas ja kuningatar olivat jättäneet laivaston tilinpidon. Hän ei kuitenkaan sitä nähnyt, kun hän ei seisonut sellaisella kohdalla, mihin se näkyi. Amiraalin havainnon jälkeen se huomattiin vielä kaksi eri kertaa. Se oli kuin vahakynttilä, väliin korkeampana, väliin matalampana ja tuntui vain harvoista olevan maan merkki amiraali oli kuitenkin lujasti vakuuttunut, että he olivat maan läheisyydessä. Kun sitten matruusit lausuivat salven, rukouksen, minkä kukin joko lausui tai lauloi, kuinka osasi, kerääntyen siihen toimitukseen yhteisesti, amiraali pyysi ja kehoitti, että he pitäisivät keulakorokkeella hyvää vartiota ja huolellisesti tähystäisivät maan suuntaan, ja lupasi lahjoittaa sille, joka ensiksi näkisi maan, silkkisen ihokkaan kuninkaan ja kuningattaren määräämän palkinnon lisäksi joka oli 10.000 maravedin suuruinen vuotuisraha. Perjantaina lokakuun 12. päivänä. Kello kaksi puolen yön jälkeen maa ilmantui näkyviin kahden penikulman päässä. Kokosimme kaikki purjeet ja etenimme pelkällä treolla, iso nelikulmainen, reivitön purje, ja olimme piissä aina päivän koittoon asti, jolloin tulimme eräälle lakein ryhmän, yhdeksän, saarelle, jota intialaiset omalla kielellään nimittivät kuonahaniksi. Heti nähtiin ihan alastomia ihmisiä ja amiraali lähti aseistetussa veneessä yhdessä Martin Alonso Pintsonin ja hänen veljensä Vincente Janesin, Ninan kapteenin kanssa, maihin. Amiraali otti kuninkaallisen viirin ja kumpikin kapteeni viirin, jossa oli vihreä ristimerkkinä ja kruunatut F toisella ja Y toisella puolen ristiä Ferdinand ja Isabella. Maissa he tapasivat vihreitä puita, paljon vesistöjä ja erilaisia hedelmiä. Amiraali huudahti molemmille kapteeneille sekä muille, jotka olivat tulleet maihin, Rodrigo de Escovedolle, laivaston notaarille, ja sekovialaiselle Rodrigo Sansetsille. Hän vaati heitä todistamaan, että hän heidän kaikkien nähden otti saaren haltuunsa kuten nyt muodollisesti teki kuninkaan ja kuningattaren, heidän hallitsijainsa. Nimessä oikeudellisen todistusvoimaisesti kaikin muodoin, kuten kirjallisesti laadittuun pöytäkirjaan merkittiin. Pian kerääntyi ympärille paljon saaren alkuasukkaita. Seuraavat sanat ovat amiraalin omasta kädestä. Jotta he säilyttäisivät ystävällisyyden kanssamme ja koska hyvin tiesin, että tämä kansa paljon helpommin lempöydellä ja suostuttelulla kuin väkivallalla kääntysi pyhään uskoomme, annoin joille kuille heistä värikkäitä lakkeja, lasihelmiä, jotka he ripustivat kaulaansa sekä muita pikkuesineitä, joista he suuresti ilostuivat ja meistä tuli niin hyviä ystäviä, että se aivan ihmetytti. Sitten he uimalla tulivat veneille, joissa me olimme, toivat papukaijoja, pumpulilankakeriä, heittokeihäitä, asakaijas ja paljon muita tavaroita, vaihtaen niitä lasihelmiin ja tiukuihin, joita me annoimme heille. Lopulta he ottivat mitä tahansa ja mielellään antoivat kaiken, mitä heillä oli mukanaan. Mutta minusta näytti siltä, että he olivat aivan köyhää kansaa. He olivat ihan alasti, kuten äiti oli heidät synnyttänyt, myöskin naiset, näissä huomasin vain yhden ainoan, joka vielä oli hyvin nuori. Miehet, jotka näin, olivat vielä kaikki nuoruuden iässä, eikä yksikään 30 vuotta vanhempi, hyvin muodostuneita, kaunisvartaloisia ja sieväkasvoisia. Heidän tukkansa oli melkein yhtä musta kuin hevosen häntäjouhet, se oli lyhyt, vain silmäkulmiin saakka, ja pieni osa oli vedetty taaksepäin, ja sen he pitivät pitkänä ja koskaan leikkaamattomana. Jotkut heistä maalavat itsensä mustahkoiksi, heidän ihonvärinsä on samanlainen kuin Kanarian asukkaiden, kymmenen he eivät ole neekereitä eivätkä valkoisia, eräät maalavat itsensä valkoisiksi, toiset punaisiksi, muut mikä milläkin värillä, mitä löytävät. Toiset maalavat pelkästään kasvonsa, jotkut koko ruumiinsa, muutamat vain silmänsä ja eräät pelkän nenän. Heillä ei ole mitään aseita yksitoista, eivätkä he niitä tunnekaan, sillä, kun näytin heille miekkaa, he tarttuivat siihen terästä ja leikkasivat tietämättömyydessään itsensä. Rautaa heillä ei ole, heidän assekainsa ovat pelkkiä raudattomia keppejä, joilla kuilla on kärkenä kalanhammas tai jokin muu. He ovat järjestään toinen niin kuin toinenkin hoikkia ja pitkäkasvuisia, de Buena Estatura de Grandesa, hyvärakenteisia ja heidän liikkeensä ovat hienoja. Huomasin joitakuita, joiden ruumis oli arpien peittämä, kysyin heiltä eleillä, mitä ne olivat, ja he antoivat minun ymmärtää, että heille tuli ympärillä olevilta saarilta miehiä, jotka tahtoivat viedä heitä mukanaan ja että he puolustautuivat heitä vastaan. Uskoin ja uskon vieläkin, että Mannermaalta käydään täällä sieppaamassa näitä ihmisiä vangeiksi. Heistä tulee varmasti hyviä palvelijoita, heillä on hyvät lahjat, sillä huomasin, että he varsin pian lausuivat jäljessä kaikki, mitä heille sanottiin edeltä. Myöskin uskon, että heidät voisi helposti kääntää kristinuskoon, koska he, kuten minusta näyttää, eivät kuulu mihinkään uskontoon sekta jos Herramme sallii, otan täältä lähtiessäni mukaani heitä kuusi teidän korkeudellenne, jotta he oppisivat puhumaan. Tällä saarella en ole nähnyt minkäänlaista eläintä, paitsi papukaijoja. Lauantaina lokakuun 13. päivänä. Päivä oli tuskin koittanut, kun näimme rannalla joukon näitä miehiä, kaikki nuoria, kuten jo olen sanonut, hoikkia ja pitkiä, hyvin kauniita ihmisiä. Heidän tukkansa ei ole kähärä, vaan suora kuin hevosen harja otsa ja pää ovat heillä korkeammat kuin olen vielä millään kansalla nähnyt, heidän silmänsä kauniit eivätkä vähäkään pienet. Jalat ovat itsekullakin hyvärakenteiset, yhtään möhömahaa en nähnyt heidän joukossaan. He tulivat laivalleni kanooteilla, jotka olivat yhdestä puusta veistettyjä pitkiä veneitä, kaikki täkäläisittäin hyvin taidokkaasti tehtyjä, ja jotkut niin isoja, että niissä istui 40 tai 45 henkeä, toiset taas pienempiä, ja joissakuissa vain yksi mies. He soutivat eräänlaisilla leipälapioilla aivan ihmeteltävästi, ja kun kanootti meni kumoon, he kaikki heittäytyivät uimasilleen, käänsivät sen jälleen pystyyn ja ammensivat veden pois puukurpitsan kuorilla, joita sanottiin kalabasseiksi. He toivat jälleen mukanaan papukaijoja, puuvilalankaa ja muuta sellaista, mitä he vaihtoivat rihkamaan. Tein hyvin tarkkoja huomioita ja yritin saada selville, olisiko saatavissa kultaa huomasin, että jotkut käyttivät pientä kappaletta kellumassa nenään lävistetyssä reijässä, ja merkeillä sain heiltä tietää, että jos kääntyisin etelään tai purjehtisin heidän saarensa ympäri etelän puolelta, siellä olisi kuningas, jolla oli sitä isoja astiallisia, ja joka omisti sitä paljon. Koetin suostutella heitä lähtemään mukaani, mutta he eivät olleet halukkaita matkaan. Päätin viipyä seuraavaan iltapäivään ja lähteä sitten purjehtimaan lounaaseen päin, missä monelta saamieni merkkien mukaan on maata, samoin kuin etelässä ja luoteessakin. He kuvailivat, että luoteiset naapurit tulivat monesti sotimaan heitä vastaan ja kävivät usein myöskin lounaassa tuomassa sieltä kultaa ja jalokiviä. Kuonahanin saari on hyvin suuri ja laakea, siinä on paljon puita, paljon vesiä ja keskellä hyvin suuri järvi, mutta ei ainoatakaan vuorta, se on niin viheriöivä, että sitä aivan mielellään katselee. Asukkaat ovat oikein hyväluontoisia, mutta haluavat kovasti tavaroitamme. Kun he huomasivat, etteivät he saisi mitään, jos heillä ei ollut mitään antamista vastaan, he varastivat mihin pääsivät käsiksi ja uivat maihin tavaran kanssa. Mutta he antavat kaikkea omaansa vähäisimmästäkin, mitä he saavat, he tyytyvät kupin palasiin ja lasinkappaleihin, niin että näin, kuinka muuan intialainen vaihtoi 16 isoa kerää, painoltaan 25-40 naulaan, kolmeen portugalilaiseen sentaan, 12. Kielsin puuvillan vaihtokaupan enkä sallinut kenenkään sitä ottaa, samalla, kun varasin sen kaiken takavarikkoon teidän korkeuksianne varten, jos sitä täällä olisi runsaasti. Se on tämän saaren tuotetta, mutta se lyhyt aika, jonka aion täällä viipyä, ei salli minun ottaa siitä asiasta täyttä selkoa. Kultaa, jota he kantavat nenässään, löydetään myöskin tältä saarelta, mutta jotta en kuluttaisi aikaa, koetan päästä Sipangon saarelle. Ja nyt, kun tulee yö, kaikki intialaiset palavat kanoteissa maihin. Sunnuntaina lokakuun 14. päivänä. Päivän sarastaessa annoin varustaa alukseni veneen ja karavelin parkaasit ja lähdin kulkemaan saarta seuraillen koilliseen suuntaan tutustuakseni muihin seutuihin ja niiden asukkaisiin. Havaitsin vielä pari kolme asutusta, joiden väestö tuli rannalle huutamaan meille ja ylistämään taivasta. Jotkut toivat meille vettä, toiset ruokatavaroita. Kun he näkivät, ettei minulla ollut aikomusta laskea maihin, he heittäytyivät mereen ja uivat luoksemme. Oivalsimme heidän kysyvän meiltä, olimmeko tulleet taivaasta. Muuan vanha mies tuli ihan veneeseeni, muut huusivat kuuluvasti miehille ja naisille, tulkaa katsomaan ihmisiä, jotka ovat tulleet alas taivaasta. Tuokaa heille juotavaa ja syötävää. Paljon tuli miehiä ja naisia, ja kukin toi jotakin tullessaan, he kiittivät Jumalaa, heittäytyivät maahan, kohottivat kätensä taivaaseen päin ja huutelivat meille kutsuen meitä maihin, mutta minä pelkäsin haaksirikkoa, kun näin karjen kaikkialla ympäröivän saarta. Täällä on kuitenkin käytettävissä lahdelma, johon koko kristikunnan alukset mahtuisivat, sen sisääntuloväylä vain on liian ahdas. Epäilemättä täältä löytyy vielä useampiakin satamia, eikä meriliikku sen enempää kuin jos olisi kaivovettä. Tätä kaikkea tutkimaan lähdin matkaan tänä aamuna voidakseni antaa kertomuksen teidän korkeuksillenne tiedoksi ja ratkaistakseni, mihin kohtaan voitaisiin perustaa linnoitus. Panin merkille maakappaleen, jossa oli kuusi asumusta ja joka on melkein saari niin, että se kahdessa päivässä voitaisiin eristää saareksi, vaikka se mielestäni ei olekaan tarpeellista, kun tämä kansa on aseiden käyttöön hyvin perehtymätöntä, niin kuin teidän korkeutenne saattaa todeta niistä seitsemästä, jotka olen ottanut mukaani, jotta he oppisivat kieltämme ja palaisivat sitten tänne. Jos teidän korkeutenne käskevät, voidaan heidät kaikki tuoda Espanjaan tai käsitellä heitä vankeina heidän omalla saarellaan, koska minä 50 miehen kerran voisin pitää heidät kaikki alamaisuudessa ja pakottaa heidät tekemään kaikki, mitä heiltä vaaditaan. Tällä niemekkeellä näin puutarhassa puita, joissa oli niin vihreät lehdet kuin Espanjassa huhti- ja toukokuussa ja hyvin runsaasti vettä. Tutkin tarkasti sataman, palasin sitten alukselleni ja lähdin taas purjehtimaan. Näin niin paljon saaria, etten osannut päättää, mihin niistä ensiksi menisin. Mukaan jottamat alkuasukkaat selittivät merkeillä niitä olevan niin paljon, ettei niitä osaisi laskeakaan, ja sanoivat minulle useamman kuin sadan saaren nimen. Koetin saada selville, mikä niistä olisi suurin, ja päätin lähteä sille, kuten myöskin tein. Se on noin viiden meripenikulman päässä siitä, jonka olen nimittänyt San Salvadoriksi, toisia on lähempänä sitä, toisia taas kauempana. Kaikki ovat hyvin laakeita, vuorettomia, hyvin hedelmällisiä ja asuttuja. Alkuasukkaat käyvät sotaa toisiaan vastaan, he ovat hyvin yksinkertaisia, mutta hyvänmuotoisia ihmisiä. 13. Maanantaina lokakuun 15. päivänä. Viivyttelin tämän, yön uskaltamatta lähestyä maata, kun en tiennyt, oliko rannikolla lahtia ja löytäisimmekö sataman. Kun tämä saari oli pikemminkin seitsemän kuin viiden penikulman päässä siitä, jolta läksin, ja kun luode pidätteli minua, oli jo lähes puolipäivä, kun saavuin mainitulle saarelle. Mutta kun täältä näin vielä suuremman saaren olevan lännessä päin, annoin jatkaa matkaa ja purjehtia koko lopun päivää aina yöhön saakka. Auringon laskiessa tulin saarelle, jolle annoin nimen Santa Maria della Conspision. Tarkoituksenani oli tutkia, esiintyisikö täällä kultaa, kun ne intialaiset, jotka olin ottanut mukaani San Salvadorilta, olivat kertoneet, että täällä käytettäisiin käsivarsissa ja jaloissa isoja kultasolkia. Arvelin kylläkin, että kaikki, mitä he minulle selittivät, oli pelkkää pujausta, jonka perässä ei kannata juosta. 14. Ei siitä huolimatta en tahtonut sivuuttaa mitään saarta ottamatta sitä ensin haltuuni, jos kohtakin yhden saaren haltuunotolla ne tulivat kaikki vallatuiksi. Niinpä laskin täällä maihin ja viivyin tähän päivään saakka, tiistaihin, lokakuun 16, denteen, ja nousin täällä maihin aseistetulla parkassilla saaren länsikärkeen. Astuessani rannalle tapasin enemmän alkuasukkaita kuin San Salvadorilla, aivan ilman vaatteita ja samaa rotua kuin siellä. He sallivat meidän esteettömästi kierrellä saarella ja antoivat meille mitä heiltä halusimme. Mutta kun nousi vireä tuuli luunaisesta, en tahtonut vitkastella, vaan purjehdin laivalleni takaisin. Kun tulin sinne, oli karaveli Ninalle nostettu iso kanootti, jossa oli yksi intialainen San Salvadorilta. Hän paiskasi sen äkkiä mereen ja lähti soutamaan niin nopeasti, ettei ainoakaan laivaveneemme tavoittanut häntä ja sai meiltä pitkän etumatkan. Yrityksistämme huolimatta hän pääsi rantaan, mutta intialaiset antoivat kanootin takaisin. Yksi miehistä juoksi maihin tavoittamaan pakolaista, ja kaikki intialaiset juoksivat karkuun kuin kanat. Otimme kanootin mukaamme takaisin karavelille. Pian sen jälkeen näimme pienessä kanootissa yksinäisen intialaisen tulevan luoksemme vaihtamaan lankaa. Kun hän ei tahtonut tulla laivaan, hyppäsi joitakuita matruuseja mereen ja otti hänet kiinni. Alukseni peräkastelilta, missä seisoin, saatoin nähdä kaiken, tuotatin hänet luokseni, annoin hänelle punaisen lakin, joitakin vihreitä lasihelminauhoja rannerenkaiksi ja kaksi pientä tiukua korvakellukkeiksi. Sitten päästin hänet taas kanoottiinsa ja lähetin takaisin maihin. Olin utelias näkemään, mitä tapahtuisi intialaisen tullessa maalle, kun olin antanut hänelle lahjat ottamatta häneltä puuvillaansa. Kaikki muut ympäröivät hänet ja saivat häneltä kuulla suureksi ihmeekseen, kuten näytti, että olimme aivan hyviä miehiä, eikä se, joka oli meiltä paennut, ollut tehnyt meille mitään vahinkoa, vaikka olimmekin ottaneet hänet mukaamme. Syy, miksi meettelin hänen kanssaan tällä tavalla, käskemällä vapauttaa hänet ja antamalla hänelle lahjoja, oli se, että sen kautta voittaisin näiden ihmisten kunnioituksen, niin että jos teidän korkeutenne joskus tulevat näille saarille, te ette kohtaa täällä epäystävällistä seuraa. Kaikki mitä hänelle lahjoitin, ei lisäksi ollut monenkaan Maravedin arvoista. Jatkaessani purjehdusta kello oli tällä välin jo tullut kymmenen, eteläluunaisella tuulella purjehdin suurimmalle kaikista saarista ja kaikki intiaanit, jotka olin ottanut mukaan San Salvadorista, ilmaisivat minulle merkein, että täällä oli paljon kultaa ja että asukkaat käyttävät sitä renkaina käsissään, jaloissaan ja kaulassaan sekä kellukkeina nenässä ja korvissa. Tämä saari on hyvin tasainen ja vuoreton, ihan kuten San Salvador ja Santa Maria. Tällä rannalla ei ole kallioita, mutta rannan läheisyydessä veden alla on kaikkialla kareja, niin että maata lähestyessä täytyy pitää silmät hyvin auki eikä saa mennä liian likelle rantaa, vaikka meri onkin hyvin kirkas ja pohjan näkee selvästi. Kahden kanuunan kantomatkan päässä kaikista näistä saarista vesi on niin syvää, ettei pohjaa löydy. Kaikki nämä saaret ovat hyvin viheriöiviä, hedelmällisiä ja niiden ilmasto hyvin leutoa. Täällä voi olla vielä paljonkin sellaista, mistä en tiedä, koska en tahdo seisahtua, vaan käydä mahdollisimman monella saarella löytääkseni kultaa. Ja, kun nämä miehet ovat merkeillä antaneet minun ymmärtää, että siellä käytetään kultaisia ranne- ja nilkkarenkaita, ja ihan varmaan se on kultaa, sillä näytin heille kappaleen sitä metallia, niin vapahtajamme avulla en voi olla löytämättä sitä paikkaa, mistä sitä saadaan. Ollessani näiden kahden saaren välillä, nimittäin Santa Marian ja sen suuren saaren, jonka aion nimittää Fernandinaksi, tapasimme kanootissa yksinäisen miehen matkalla Santa Mariasta Fernandinaan. Hänellä oli nyrkin kokoinen leipäpala, kalabassillinen vettä, kappale punaista multaa, joka ensin oli hienonnettu ja sitten jälleen puristettu lujaksi sekä kuivattuja lehtiä, joita he varmaan pitävät hyvin arvokkaina, koska niitä oli tuotu minulle lahjaksi jo San Salvadorilla. Hänellä oli mukanaan myös pieni vasu, jossa oli joitakin lasihelmiä ja muutamia espanjalaisia rahoja, mistä huomasin hänen tulevan San Salvadorilta. Hän tuli laivani viereen, ja, kun hän halusi, otin hänet alukseen ja annoin nostaa hänen kanottinsakin laivaan ja käskin tallettaa kaikki tavarat, mitä hänellä oli. Annatin hänelle hiukan leipää ja hunajaa sekä vähän viiniä ja otin hänet mukaan Fernandinalle, missä luovutin hänelle takaisin kaiken hänen omaisuutensa, jotta saisimme hyvän maineen, niin että jos Jumala näkisi hyväksi, että teidän korkeutenne lähettäisi tänne ketä tahansa, ne, jotka tulevat tähän maahan, otetaan vastaan hyvin ja heille annetaan kaikkea, mitä täällä on. Tiistaina lokakuun 16. päivänä. Puolenpäivän vaiheilla lähdimme purjehtimaan Santa Maria Della Conspionin saaresta Fernandinan saareen, joka lännen puolelta näyttää hyvin suurelta. Kuljimme koko päivän ilman tuulta emmekä löytäneet heti sopivaa maihin nousupaikkaa, kun täällä pitää olla hyvin varovainen, ettei menetä ankkuriaan. Olimme sen vuoksi koko yön piissä, kunnes päivä valkeni, jolloin tulimme eräälle asutukselle, missä menin maihin. Täällä tapasin sen intialaisen, jonka olin eilen kohdannut yksinään merellä ja päästänyt pois lahjojen kera. Hän oli kertonut meistä niin paljon hyvää, että laivoillemme tuli kaiken yötä kanootteja, joissa intialaiset toivat meille vettä ja kaikkea, mitä heillä oli. Lahjoitutin jokaiselle jotakin, kuten esimerkiksi nauhoja, joissa oli 10 tai 12 lasihelmeä, pieniä messinkitiukuja, jotka Espanjassa maksavat Maravedin kappale, sekä joitakin nauhanpätkiä, kaikki selvästikin esineitä, joille he antoivat suuren arvon. Annoin jakaa heille myös sokerisierappia, joka heidän oli syötävä laivassa. Kello kolmelta lähetin maihin veneeni noutamaan vettä, alkuasukkaat osoittivat meikäläisille kernaasti, mistä he löytäisivät vettä, kantoivat itse täysinäiset nassakat veneeseen ja tekivät kaiken niin hyvin, että se oli meille mieleen. Tämä saari on hyvin iso ja olen päättänyt kulkea sen läpi, koska, mikäli olen ymmärtänyt, joko tällä saarella tai läheisyydessä on kultakaivos. Tällä hetkellä, jolloin kirjoitan näitä rivejä, nousee etelätuuli, jonka kanssa voin purjehtia saaren ympäri niin kauan, kunnes olen löytänyt samoet nimisen paikan, joka on se saari tai kaupunki, missä on kultaa, kuten intialaiset vakuuttivat minulle. Fernandinan asukkaat ovat samanlaisia kuin muidenkin saarten, sekä kieleltään että tavoiltaan, vain sillä erotuksella, että he näyttävät olevan sävyisempiä, valistuneempia ja sikäli ovelampia, minkä huomasin siitä, että he toivat laivaani puuvillaa ja muita pikkukapineita ja ovat taitavampia kauppamiehiä kuin muut. Tällä saarella näin myös puuvillasta kudottuja kankaita pitsipäihineiden tapaan valmistettuina, asukkaat ovat hyvin iloisia. Naisilla on esileenana pieni palanen puuvillakangasta, joka tuskin peittää heidän luontonsa, ke eskasamente äleäs kobia sunnuntai natura. Tämä saari on hyvin tasainen, vihreä ja hedelmällinen, ja uskon, että asukkaat täällä vuoden ympärinsä voivat kylvää tattaria, panitso, ja korjata satoa kuten paljosta muustakin. Olen nähnyt täällä paljon puita, jotka ovat ihan toisenlaisia kuin meillä, niissä on erilaisia oksia, vaikka ne kasvavat samassa rungossa. Lehtien muoto on keskenään niin erilainen, että se ihmetyttää. Niinpä jossakin oksassa lehdet ovat kuin ruoan, toisessa kuin mastiksipuun, ja sillä tavalla yhdessä puussa voi olla viiden tai kuudenlaisia lehtiä. Puut eivät ole millään lailla oksastettuja, niin että siten voisi selittää ympättyjen varpujen erilaisuuden, ne ovat metsissä, eivätkä asukkaat niitä hoida. 15 en ole huomannut, että heillä olisi mitään uskontoa ja luulen, että heidät olisi helppo kääntää kristityyksi, kun he ymmärtävät helposti. Kalat ovat muodoltaan niin toisenlaisia kuin meillä, että se hämmästyttää. On joitakuita, jotka kukon tapaan heloittavat maailman koreimmin värein muita tuhat kirjavia niin kaunisvärisiä, että niitä jokainen ihmeissään ja mielikseen katselee. Papukaijoja ja sisiliskoja lukuunottamatta en ole maalla nähnyt mitään eläimiä. Eräs pojista sanoi minulle nähneensä ison käärmeen. Minä en ole nähnyt lampaita, en vuohia enkä mitään muitakaan eläimiä. Olen tosin ollut täällä vain lyhyen ajan, ainoastaan puoli päivää, mutta jos täällä olisi karjaa, niin varmaan olisin niitä huomannut. Keskiviikkona lokakuun 17 päivänä. Puolen päivän aikaan amiraali lähti tältä asutukselta purjehtimaan saaren ympäri. Hän halusi lähteä matkaamaan etelään päin, koska intialaisten kertoman mukaan heidän samoetiksi nimittämänsä saaren, jossa on kultaa, pitäisi olla siellä päin. Martin Alonso Pintson, karaveli pintan kapteeni, jonka huostaan olin antanut kolme intialaista, huusi minulle, että miehet neuvoivat häntä purjehtimaan pohjoisluoteiseen suuntaan saaren ympäri kun tuuli kääntyi, lähdinkin siihen suuntaan. Kun olin tullut saaren kärjestä kahden penikulman päähän, huomasin sataman tai ehkä paremminkin kaksi, joissa olisi ollut tilaa sadalle alukselle. Ennen satamaan suuntautumista heitin ankkurin ja lähdin kaikilla veneillä tutkimaan niitä. Huomasimme, ettei siinä ollutkaan syvää, ja kun näin joen suun, käskin miehiäni ottamaan vettä, toiset ottivat mukaan tynnyrin, toiset lähtivät asein maihin. Maalla tapasin kahdeksan tai kymmenen intialaista, jotka näyttivät meille, missä heidän asutuksensa eli kylänsä oli. Täällä kävelin kaksi tuntia näiden puiden alla, ne ovat kauneinta mitä olen koskaan nähnyt. Niiden lehvistö on niin tuore ja täyteläinen kuin Andalusiassa toukokuussa, ja kaikki puut eroavat meikäläisistä niin kuin päiväyöstä, samoin myöskin hedelmät, kukkaset, kivet ja muutkin esineet. Asukkaat muistuttavat aivan niitä, joita olen nähnyt muilla saarilla, he liikkuvat alastomina ja antavat kaiken, mitä heillä on, rihkamasta. Laivapoikamme vaihtoivat lasinpalasilla heiltä itselleen assekaita. Ne, jotka olivat käyneet hakemassa vettä, kertoivat minulle pistäytyneensä asunnoissa, jotka he olivat sisältäpäin havainneet hyvin lakaistuiksi ja erinomaisen siisteiksi. Heidän vuoteensa ja ne laitokset, joissa he nukkuivat, näyttivät olevan puuvillalankaverkkoa. 16 heidän talonsa ovat rakennettu teltan tapaan, niissä on hyvät ja korkeat savupeiput. Lukuisissa asutuksissa, jotka täällä näin, missään ei ollut enempää kuin 12 tai 15 taloa. Panimme merkille, että naimisissa olevilla naisilla oli pienet esileinat, tytöillä ei, lukuunottamatta muutamia, jotka saattoivat olla 18 täyttäneitä. Täällä oli myös suurempia ja pienempiä koiria. Mieheni kohtasivat intialaisen, jonka nenässä oli kastillanin 17 kokoinen jonkinlaisella kirjoituksella varustettu kultakappale. Nuhtelin heitä kovasti siitä, etteivät he olleet vaihtaneet sitä kultakappaletta ja antaneet intialaiselle mitä vain hän olisi siitä pyytänyt, jotta olisimme nähneet minkälainen raha se oli. He vastasivat, etteivät he olleet uskaltaneet hänelle esittää vaihtokauppaa otettuani vettä menin laivaani ja jatkoin matkaa luoteiseen suuntaan. Kun kaikki intialaiset sanoivat, että Samoetin saari oli päinvastaisella taholla, käännyimme ja purjehdimme kaiken yötä väliin itään, väliin kaakkoon. Tarkoituksenani oli loitota maasta, kun oli hyvin pimeää. Satoi virtoina puolioista aamunkoittoon ja vieläkin taivas on niin pilvessä, että näyttää kuin saisimme lisää sadetta. Olemme palanneet Fernandinan kaakkoiseen kärkeen, jossa aion lähestyä maata ja laskea ankkurin siihen asti kuin tulee päivä, jotta tunnen saaret ja voin valita tieni. Siitä saakka kuin tulin tänne Intiaan, on joka päivä satanut enemmän tai vähemmän. Uskokaa minua, teidän ylhäisyytenne, tämä maa on hedelmällisin, leudoin, tasaisin ja paras, mitä maan päällä voi olla. Torstaina lokakuun 18. päivänä jatkoimme purjehdusta Fernandinan saaren ympäri poikkeamatta maihin. Perjantaina lokakuun 19. päivänä. Päivän koittaessa nostimme ankkurin. Emme olleet purjehtineet vielä kolmeakaan tuntia, kun näimme idässä saaren, jota kohti ohjasimme, ja kaikki kolme laivaamme ankkuroivat täällä aamupuolella pohjoiskärjen edustalle. San Salvadorin intialaiset, joita oli laivallani, sanoivat sitä samoetiksi, ja minä annoin sille nimen Isabella. 18. Tämän saaren rannat, niin pitkälle kuin voin nähdä, ovat kasvullisuuden peitossa. Siinä on joitakin kohoutumia, joita ei oikeastaan voi sanoa vuoriksi, mutta tasangosta erotessaan ne kuitenkin kaunistavat tienoota. Läntisen niemen kärjelle, johon nyt olen saapunut, annoin nimen Cabo Fermoso, kaunis niemeke, koska se on todella kaunis en menekään ankkuriin muualle, sillä jo ollessani merellä sen kohdalla näin kuinka kaunis se oli ja kuinka viheriöivä, niin kuin kaikki, mitä näillä ihanilla saarilla osuu eteemme, niin etten osaa päättää, niihin ensinnä menisin maihin, eivätkä silmäni väsy näkemään näin kaunista lehvistöä, joka perin paljon poikkeaa meikäläisestä. Myöskin luulen täällä olevan paljon yrttejä ja puita, joilla Espanjassa olisi arvoa väripuina, lääkitykseen ja mausteeksi, mutta minä en niitä tunne, mitä suuresti pahoittelen. Tullessani tälle niemekkeelle henki meitä vastaan niin miellyttävä ja suloinen tuoksu, että ihanampaa ei missään maailmassa voi olla. Huomenna menen maihin, asutus lienee syvemmällä sisämaassa, kuten intialaiseni sanovat, ja samoin kuningas, jolla pitäisi olla paljon kultaa. Mene niin kauas, kunnes kohtaan asukkaita, haluan myöskin tavata kuninkaan ja seurustella hänen kanssaan. Intialaiset ovat merkeillä minulle selittäneet, että hän hallitsee kaikkia näitä ympärillä olevia saaria, kulkee vaatteisiin pukeutuneena ja käyttää runsaasti kultaa. En kuitenkaan kiinnitä heidän kuvailemiseensa paljon huomiota, osaksi koska en ymmärrä heidän kieltänsä ja osaksi sen vuoksi, että kun heidän maassansa on niin vähän kultaa, se vähä, mitä heidän kuninkaolansa mahdollisesti on, tuntuu heistä paljolta. Ehkä tämä niemeke onkin vain saari, tarkoituksenani ei ole perehtyä kaikkeen ihan perinpohjin, koska en saisi sitä tehdyksi viidessä kymmenessäkään vuodessa. Sitä vastoin haluan löytää niin monta maata kuin suinkin ehdin ja olla jälleen huhtikuussa teidän korkeuksienne luona, jos Herra suo. Totena pysyy, että, kun löydän sen seudun, missä on runsaasti kultaa ja mausteita, viivyn vain niin kauan, että saan niitä niin paljon kuin suinkin mahdollista, se on kaikki, mitä lähden etsimään. Lauantaina lokakuun 20. päivänä. Vaikka intialaiset sanoivatkin, että tapaisin kuninkaan tällä saarella, samoetolla, en voinut jatkaa matkaa matalikkojen takia. Sunnuntaina lokakuun 21. päivänä. Kello 10 tulin saaren niemekkeelle ja laskin ankkurin. Syötyäni lähdin maihin. Rannalla en tavannut enempää asutusta kuin yhden ainoan talon, jossa ei ollut ketään. Luulen, että asukkaat olivat peloissaan paenneet, koska kaikki tavarat olivat paikallaan. Käskin jättää kaiken kajoamatta ja lähdin molempien kapteenien ja eräiden miesten kanssa katselemaan saarta. Kun jo muut näkemämme olivat hyvin viheriöiviä, kauniita ja hedelmällisiä, niin on tämä vielä enemmän. Täältä löysin ihmeen isoja metsien ympäröimiä järviä, puut ja yrtit ovat vihreitä kuin Andalusiassa huhtikuussa, ja linnut lauloivat, tuntui ihan mahdottomalta, että ihminen tahtoisi täältä matkustaa pois. Papukaijaparvet pimentävät auringon, ja kaikki linnut ovat niin toisenlaisia kuin meillä, että se on ihme, ja tuhannenlaiset puut, joilla kullakin on omalaatuisensa hedelmät, niin että olen ihan pahoillani, kun en tunne niitä kaikkia, sillä olen varma siitä, että ne ovat sangen arvokkaita. Otan mukaani näytteitä kaikista, yksinpä yrteistäkin. Kävellessäni erään järven rannalla näin käärmeen. 19 surmasimme sen, ja tuon nahan mukanani teidän korkeuksillenne. Se juoksi järveen, me perässä, koska vesi ei ollut syvää, ja tapoimme sen keihäillämme. Se on seitsemän vaaksan mittainen, luulen, että tässä järvessä on vielä paljon samanlaisia. Täällä näin myöskin paljon aaloeta, ja tuotan huomenna laivaan kymmenen sentneriä sitä, koska minulle sanottiin sen olevan hyvin arvokasta. 20. Etsiessämme hyvää juomavettä tulimme asutukselle puolen penikulman päässä maihin nousukohdastamme. Tuskin asukkaat saivat meidät nähdä, kun he jo juoksivat tiehensä, lähtivät taloistaan ja kätkivät tavaransa metsään. En sallinut kenenkään ottaa mitään, vaikka se olisi ollut vain nuppineulan arvoista. Sitten muutamia asukkaita palasi, muuan läheni rohkeasti, minä annoin hänelle joitakin kulkusia ja lasihelmiä, mistä hän ihastui suuresti. Ja kun ystävällisyys lisääntyi sitä mukaan mitä enemmän häneltä pyydettiin, pyysin häntä noutamaan vettä. Heti päästyäni laivalle intialaiset tulivat täysinäisine kalabasseineen rannalle ja luovuttivat ne meille erinomaisen hyvillään. Heille annettiin helminauhoja ja he lupasivat tulla seuraavana päivänä uudestaan. Halusin täyttää kaikki tynnyrit vedellä ja lähteä täältä niin pian kuin ilmat sallisivat purjehtimaan saaren ympäri, kunnes saisin puhutella kuningasta ja katsoa, voisinko saada häneltä kultaa, jota hänellä oli. Sitten ajattelen lähteä purjehtimaan toiselle isolle saarelle, jota minun intialaisteni puheitten nojalla täytyy pitää sipangona, he itse sanovat sitä nimellä kolva, kuuba. Siellä kuuluu olevan paljon ja isoja aluksia ja laivoja, ja jossakin sen lähistöllä on toinen iso saari nimeltä Bohio. Ohitse kulkiessani käyn myöskin välillä olevilla saarilla, ja jos löydän hyvän varaston kultaa ja mausteita, ratkaisen sitten edelleen. Joka tapauksessa olen päättänyt käydä Mannermaalla ja Kuisain 21 kaupungissa ja antaa teidän korkeutenne kirjeen surkaanille, pyytää häneltä vastausta ja lähteä sen kerä Maanantaina lokakuun 22. päivänä. Jäin tänne koko yöksi ja päiväksi odottamaan, että kuningas tai muut tämän saaren arvohenkilöt toisivat minulle kultaa tai muita arvoesineitä. Useita intialaisia tuli luoksemme, aivan muiden saarten asukkaiden kaltaisia, yhtä alastomia, yhtä maalattuja, jotkut valkeiksi, jotkut punaisiksi, jotkut mustahkoiksi ja monella muulla tavalla. He toivat assekaita ja puuvillakeriä ja vaihtoivat niitä lasinpaloihin ja rikkinäisistä kupeista jääneihin posliinin siruihin. Joilla Joillakuilla oli nenässään kultapala, jonka he mielellään luovuttivat saadessaan rihkamaa, mutta se on kuitenkin niin vähäistä, ettei se merkitse mitään. Vähäisinkin, mitä annan heille, panee heidät ihmettelemään, he luulevat meidän olevan taivaasta tulleita. Tiistaina lokakuun 23. päivänä. Aion tänään lähteä purjehtimaan Kuuban saarelle, joka varmastikin on sipango. En viivyttele täällä purjehtimassa tämän saaren ympäri enkä ajo, kuten ensin ajattelin, etsiä asutusta enkä tavata kuningasta tai valtiaita tai tuhlata täällä enää aikaani, koska näen, ettei täällä ole kultakaivoksia, kasveista ja kukista emme tunne ainoatakaan paitsi aaloita, jota olen täällä paljon ottanut laivaani teidän korkeuksianne varten, eilen satoi paljon. Yöt ovat niin lämpimiä kuin Espanjassa toukokuussa. Keskiviikkona, lokakuun 24. päivänä. Tänä yönä puolen yön aikaan annoin nostaa ankkurit lähteäkseni Kuuban saarelle, jossa intialaisteni kertoman mukaan harjoitetaan laajaa kauppaa ja jossa on paljon kultaa, mausteita, laivoja ja merenkulkijoita. Heidän tekemistään merkeistä käsitän, sillä en ymmärrä heidän kieltänsä, että se on Sipangon saari, josta kerrotaan ihmeasioita, ja niillä pallo, ja maailmankartoilla, joita olen nähnyt, se sijaitsee näillä tienoin, iltapäivän saakka meillä oli vähän tuulta, nyt nousi hyvin mieluisa, mai aamoroso, ja pullisti laivani kaikki purjeet, ison purjeen, molemmat reivipurjeet, bonetas, raimipurjeen, trinkviit, halkaisijan, sebadera, helmiäispurjeen, metsana, ja mesaanin, veladekavia. Sillä tavalla purjehdin länsiluunaiseen suuntaan aina yöhön saakka, jolloin olin Fernandina Cabo Verden kohdalla. Kun tuuli kiihtyi enkä tiennyt, kuinka kaukana Kuuban saaresta vielä oltiin, ja maihin nousu täällä on vaarallista, annoin koota kaikki purjeet paitsi raimin. Aika ajoin tuuli puhalteli navakasti, ja ajoi minua pitkät matkat en tiedä mihin. Tuli ihan pimeätä, ja satoi. Annoin koota raimipurjeenkin, emmekä tämän yön aikana edenneet enempää kuin kaksi meripenikulmaa kolmen päivän ajan, lokakuun 25., 26. ja 27. päivät, amiraali liikuskeli Fernandinan ja Kuuban välillä. Vasta lokakuun 28. päivänä hän tuli viimeksi mainitun saaren itärannikon läheisyyteen, missä hän käytti satamanaan erään suuren joen suuta. Hän matkasi veneellä virtaa ylös tunkeutuakseen syvemmälle maahan, jonka rikkaus ja kauneus häntä hyvin ihastuttivat, kuten näemme hänen päiväkirjastaan lokakuun 28. päivänä. Pitkin joen rantoja oli komeita puita, aivan erilaisia kuin meikäläiset, täynnä kukkia ja hedelmiä, niiden oksilla lauloivat pikkulinnut ja varpuset varsin hauskasti. Palmuja täällä on paljon, aivan toisenlaisia kuin Espanjassa ja Kineassa, ja asukkaat käyttävät niiden lehtiä talojensa katteeksi. Amiraali astui maihin ja löysi kaksi majaa, ilmeisesti kalastajain asuntoja. Hänen lähestyessään asukkaat pakenivat. Toisesta majasta hän löysi koiran, joka ei haukkunut, kuten eivät tehneet muutkaan tässä maassa. Molemmissa majoissa oli palmunkuiduista kudottuja verkkoja, isompia ja pienempiä luisia ongenkoukkuja, muita kalastusesineitä ja eri paikoissa nuotioita. Hän käski kaiken antaa olla koskematta ja palasi veneeseensä jatkaakseen matkaa jokea ylöspäin. Tämä saari tuntui hänestä kauniimmalta kuin kaikki mitä hän tähän saakka oli nähnyt, ja hänen kuultiin sanovan, hän ei pystyisi voittamaan kiusausta tulla tänne takaisin. Intialaiset ilmaisivat, että he tarvitsivat 20 päivää soutaakseen kanoteella tämän saaren ympäri, he vakuuttivat myöskin, että täällä oli kultakaivoksia ja helmiä. Amiraali löysi simpukoita, joita hän piti helmisimpukoina. Hän oli sitä mieltä, että Suurkaanin alukset tulivat tänne helmenkalastukseen ja että Mannermaa oli vain kymmenen päivämatkan päässä. Tälle joelle ja tälle satamalle hän antoi nimen San Salvador, valtasi saaren ja antoi sille nimen Juana, infantti Don Juonin mukaan. 22. Maanantaina lokakuun 29. päivänä. Amiraali nosti ankkurin ja purjehti länteen päin päästäkseen siihen kaupunkiin, missä intialaisten puheiden mukaan kuningas asui, erään isohkon joen suussa, jolle hän antoi nimen Rio DES de Mares, nykyään satamalas Nuevitas del Principe, hän lähetti kaksi venettä rannassa olevalle asutukselle ja antoi mukaan yhden intialaisen. Koska näitä jo saattoi vähän ymmärtää ja koska he ilmaisivat olevansa iloisia saadessaan elää kristittyjen seurassa. Tullessamme miehet, naiset ja lapset pakenivat. Amiraali astui itse maihin ja huomasi, että asumukset oli rakennettu paremmin kuin muilla saarilla. Talot ovat paviljonkimaisia, hyvin isoja ja muistuttavat leiritelttoja, mutta suoria katusuuntia ei ole. Päinvastoin ne ovat hajallaan siellä täällä, mutta sisältä ne ovat hyvin puhtaita ja hyvin kalustettuja. Niissä on kattona palmunlehtiä sisältä löysimme paljon naiskuvapatsaita ja naamiomaisia päitä, oikein hyvin tehtyjä. En tiedä, käytettiinkö sellaisia vain koristuksina vaiko Jumalan palvelukseen. Amiraali luuli erään löytämänsä kallon tuntevansa lehmänpääksi ja päätteli siitä, että sisämaassa olisi nautakarjoja. 23 lintujen laulua ja sirkkojen siritystä kuultiin koko yön, mitä kaikki ihmettelivät. Ilma oli leuto ja tuoksuva, vuoret täällä lievensivät kuumuutta. Tiistaina lokakuun kolmaskymmenes päivänä. Amiraali lähti Maresjoelta ja saapui niemekkeelle, jonka hän nimitti palmuniemeksi, Cabode Palmas. Pintalla olevat intialaiset sanoivat, että tämän niemen takana oli virta, josta oli vielä neljän päivän matka Kuuban kaupunkiin. Pintan kapteeni Alonso Pintson uskoi intialaisten puheesta päässeensä käsitykseen, etteivät he olleetkaan saarella, vaan laajahkolla manterella, joka kävi sotaa suurkaanin kanssa. Amiraali uskoi tähän luuloon, päätti etsiä sen joen ja lähettää kuninkaalle lahjoja ja Espanjan hallitsijan kirjeen. Sanansaattajaksi valittiin eräs laivuri, joka oli ollut samanlaisessa tehtävässä Gineassa, ja hänelle annettiin mukaan joitakin intialaisia. Täällä oltiin 21. asteella pohjoista leveyttä. Amiraali toisti, että hän ponnistaisi kaikkensa päästäkseen Suurkaanin luokse, joka asui tässä maassa Kätheen kaupungissa, 24, ja oli hyvin mahtava kuten hänelle oli vielä vakuutettu ennen lähtöään Espanjasta. Keskiviikkona, lokakuun 31. päivänä. Epäsuotuisa tuuli pakotti palaamaan Rio de Maresiin. Torstaina marraskuun ensimmäinen päivänä. Amiraali lähetti veneen maihin, kun asukkaat pakenivat, päästi hän maalle erään intialaisistaan, joka huuteli pakeneville, ettei näiden tarvitsisi pelätä mitään, vieraat olivat hyviä miehiä, eivät tehneet kenellekään mitään pahaa, eivät olleet suurkaanin alamaisia ja antoivat lahjoja kaikkialla saarelaiset ottivat intialaisen vastaan, kyselivät häneltä tarkoin ja saivatkin sen verran luottamusta, että pian he tulivat laivoille 17 kanootilla vaihtamaan puuvillaa ja muuta pientä. Amiraali kielsi ostamasta heiltä mitään, jotta he huomaisivat, ettei hän halunnut mitään muuta kuin kultaa, joka heidän kielellään oli nukai. Kaiken päivää kulki laivoilla paljon intialaisia, amiraali ei nähnyt yhtään kultaa, mutta yhden nenässä oli palamuokattua hopeaa. Asukkaat antoivat merkeillä tietoja, että kolmen päivän päästä tulisi sisämaasta laivoilla useita kauppiaita ostamasta kristityiltä kaikenlaista. Heidän välityksellään hän saisi viestin kuninkaalta, joka asui vain neljän päivän matkan päässä. Nämä intialaiset, sanotaan Amiraalin päiväkirjassa, ovat tavoiltaan ja käytökseltään samanlaisia kuin muutkin, jumalanpalvelusta ja rukousta en ole kenelläkään huomannut. He sanovat salve ja ave Maria taivasta kohti kohotetuin käsin, kuten heille on opetettu, ja tekevät myös ristinmerkin. Kaikki nämä intialaiset puhuvat samaa kieltä ja ovat keskenään ystäviä. Kaikkien näiden saarten asukkaat ovat sodassa surkaania vastaan, jota he nimittävät kavilaksi ja hänen maatansa bafaniksi. On varmaa, että olen täällä Mannermaalla enkä kauempana kuin sadan lekuan päässä saiton ja kuin kaupungeista. 25. Perjantaina marraskuun toinen päivänä. Amiraali päätti tänään päästää kaksi espanjalaista maihin, toinen heistä oli Rodrigo de Jerez, toinen Luis de Torres, juutalainen, joka osasi hepreaa, kaldeaa ja arabiaakin. Hän antoi kahden intialaisen mennä heidän mukaansa, antoi heille lasihelmiä vaihdettaviksi elintarvikkeisiin sekä maustenäytteitä, joiden kaltaisia heidän olisi tiedusteltava, ja määräsi heidän matkansa pisimmäksi ajaksi kuusi päivää. Heidän oli etsittävä tämän maan kuningas ja jätettävä hänelle Kastilian kuninkaan ja kuningattaren kirje ja lahjat tutustuttava hänen valtakuntansa laajuuteen ja valtansa suuruuteen, solmittava ystävyys hänen kanssansa ja palveltava häntä kaikin tavoin, mitä hän heiltä vaatisi. Amiraali laski, että tämän saaren etäisyys Ferron saaresta oli 1142 meripenikulmaa, todellisuudessa se oli 1105 mpk, ja vakuutti vielä kerran, että olimme täällä Mannermaalla emmekä saarella. Lauantaina marraskuun kolmas päivänä. Amiraali nousi eräälle ylänteelle tarkastellakseen maata, mutta tiheät metsät eivät suoneet minkäänlaista näköalaa. Hän ihaili kaunista vihreyttä ja lintujen laulua. Sunnuntaina marraskuun neljäs päivänä. Saatuan tiedon, että läheisyydessä oli keinipuumetsiä, amiraali lähti sinne, mutta niitä ei ollut. Hän näytti intialaisille kanelia ja pippuria, ja nämä selittivät merkein, että sellaisia kasvoi paljon lounaassa päin. Hän näytti heille myöskin kultaa ja helmiä, ja useimmat ukot vakuuttivat, että löytäisin niitä paljon pohjosta, jossa asukkaat pitivät niitä kaulassa, käsivarsissa, jaloissa ja korvissa. Siellä oli yksisilmäisiä ihmisiä ja koirankuonolaisia ihmissyöjiä, jotka leikkasivat vangeilta pään ja sukuosat ja joivat heidän verensä. Amiraali päätti palata laivalle odottamaan niiden kahden miehen palaamista. Tämä maa, kirjoittaa amiraali, on erinomaisen viljavaa. Täällä kasvaa mamesia, 26 eräänlaisia juurikkaita, jotka maistuvat melkein kastanjalta ja joita asukkaat viljelevät erittäin huolellisesti. Täällä on myöskin monenlaisia papuja ja puuvillaa, jota ei kylvetä, vaan kasvaa metsissä isoissa puissa ja melkein ympäri vuoden, sillä olen nähnyt samassa puussa avonaisia koteloita, toisia, jotka olivat aukeamaisillaan ja kukkiakin. Maanantaina marraskuun viides päivänä. Ninan ylipursimies pyysi amiraalilta palkkiota mastiksihartsin löytämisestä, mutta oli hukannut siitä näytteet. Amiraali antoi Rodrigo Sanchezin ja ylipursimiehen tehtäväksi etsiä mastiksipuut. He toivat vähän sitä hartsia ja amiraali pani sen talteen antaakseen sen kuninkaalle ja kuningattarelle. Hän otti mukaan myöskin sen puun oksia ja sanoi, että se oli todellakin mastiksia, mutta sen pihka on kerättävä oikeana vuoden aikana, silloin täältä voisi saada tuhat sentneriä vuodessa. Eräs intialainen sanoi, että se pihka on hyvää vatsankipuihin. Amiraali oli sitä mieltä, että Rio de Maresin satama sijaitsi otollisesti, jotta siihen voisi rakentaa linnoituksen, ja lisäsi, säätäköön herra, jonka kädessä ovat kaikki voitot, kaikesta niin kuin hyväksi näkee tiistaina marraskuun kuudes päivänä. Eilisenä yönä molemmat sisämaahan lähetetyt miehet palasivat. Kuljettuaan 12 penikulmaa he olivat kohdanneet asutuksen, jossa oli 50 taloa ja ehkä tuhatkunta asukasta, kun kussakin talossa asui useita yhdessä. Asukkaat ottivat heikäläisen tavan mukaan heidät vastaan suurin juhlallisuuksin, miehiä ja naisia tuli heitä katsomaan ja heidät vietiin parhaisiin asuntoihin. Intialaiset suutelivat heidän käsiään ja jalkojaan, ihmettelivät rajattomasti ja luulivat heidän olevan taivaasta tulleita. Sitten miehet nostivat heidät olkapäilleen, kantoivat heidät arvokkaimpaan taloon ja asettivat istuimelle, kun kaikki muut istuivat maassa. Myöhemmin miehet menivät ulos, naiset tulivat sisään, suutelivat myöskin heidän käsiään ja jalkojaan ja tunnustelivat heitä, olivatko he samoin kuin he itsekin lihaa ja luuta. Keinistä ja Pippurista, joista heillä oli mallit mukanaan, he eivät saaneet heiltä mitään täsmällisiä tietoja. Vois lähtiessä kaikki tahtoivat tulla mukaan katsomaan, kuinka he palaisivat taivaaseen. Muuan päällikkö, Principal del Pueblo, tuli heidän kanssansa, mukanaan poikansa ja palvelijansa. Amiraali seurusteli heidän kanssansa, ja hänen teki mielensä tuoda päällikkö poikineen kuninkaalle ja kuningattarelle, mutta mies oivalsi ajoissa lähteä pois, ja amiraali antoi hänen mennä. Kaksi espanjalaista kohtasi monia kotiin palaavia intialaisia, sekä miehiä että naisia. Miehillä oli kädessään palavia hiiliä ja joitakin yrttejä vetääkseen niistä sisäänsä haikua, para tomarsus sahumerios. Juuri noita kuivattuja lehtiä oli kääritty samanlaiseen kuivaan lehteen ja siten oli saatu sellainen paperitötterön näköinen, jonkalaisia lapsille tavallisesti annetaan helluntaiksi. He sytyttävät sen toisen pään ja imevät toisesta päästä ja vetävät savun henkeensä. Sillä tavoin he huumaavat itsensä, tulevat samalla kertaa vähän humalaan eivätkä tunne väsymystä. Niille lierioille he ovat antaneet nimen Tabakos. Espanjalaiset olivat eräästä talosta löytäneet puuvillavaraston, jossa oli yli 10 000 naulaa puuvilla. Vähäisestä maksusta asukkaat antoivat niin paljon kuin tahdottiin, pienestä nauhanpalasta kokonaisen korillisen. Tämä on, kirjoittaa amiraali, kansa, joka ei tunne vihaa, ei sodan halua, miehet ja naiset kulkevat tälläkin saarella alastomina, kuten Jumala on heidät luonut, vain naisilla on pieni esileina, he ovat kasvoiltaan kauniita, eikä heidän ihonvärinsä ole kovin musta, vaan melkein kuin Kanarian saarten asukkaiden. Olen vakuuttunut siitä, teidän korkeutenne, että kunhan vain hurskaat ja uskovaiset miehet ensin oppivat heidän kielensä, kaikki kääntyvät kristinuskoon. Ja niin toivon herraltamme, että teidän korkeutenne innokkaasti pitävät huolta näiden suurten kansojen johdattamisesta kirkkoon ja uskoon, samoin kuin olette kukistaneet ne, jotka eivät tahtoneet tunnustaa isää, poikaa ja henkeä. Vallitkoon sitten, kun teidän korkeuksienne päivät päättyvät, sillä kaikkihan me olemme kuolevaisia, syvä rauhallisuus kaikissa kuningaskunnissanne, kun ne on saatu puhdistetuiksi kerettiläisyydestä ja uskottomuudesta, ja suokoon ikuinen isä teille suopean vastaanoton, jonka lisäksi rukoilen, että hän teille soisi pitkän iän. Kuningaskuntienne ja valtioittenne runsaan laajentumisen sekä lisäksi antaisi myös halua ja intoa levittää pyhää kristillistä uskoa, kuten tähänkin asti olette tehneet. Aamen! Tänään olen jälleen laskenut laivani vesille sitten, kun olin tilkityttänyt sen, ja torstaina, jos Jumala tahtoo, aion purjehtia lounaaseen päin, etsimään kultaa ja mausteita ja löytämään maita. Epäsuotuisten tuulten takia lähtö lykkääntyi 12. päivään. Maanantaina marraskuun 12. päivänä. Amiraali jätti tänään sataman ja Rio de Maresin lähteäkseen saarelle, jolle intialaiset ovat antaneet nimen Babeke. Siellä, heidän kertomansa mukaan, asukkaat öisin soihtujen valossa etsivät rannalta kultaa ja vasaroitsevat sen tangoiksi. Edellispäivänä Amiraali oli jälleen ottanut laivaansa joitakin alkuasukkaita aikoen viedä heidät Espanjaan käyttääkseen heitä sitten myöhemmin tulkkeina. Kun nämä ihmiset, niin kuin näen ja tiedän, eivät tunne mitään jumalanpalvontaa eivätkä ole myöskään epäjumalanpalvelijoita, vaan hyvin lauhkeita, hyvin rehellisiä, eivät tapa toisiaan eivätkä riistä toisiltaan vapautta, eivät käytä aseita ja ovat niin pelokkaita, että sadat pakenevat yhtä ainoata meikäläistä jopa silloinkin, kun leikimme heidän kanssaan, kun he lisäksi ovat hyvin herkkäuskoisia. Uskovat taivaalliseen Jumalaan ja että me olemme tulleet alas taivaasta, oppivat helposti ne rukoukset, mitä heille opetamme, ja tekevät ristinmerkinkin perässämme, niin päättänevät teidän korkeutenne tehdä heistä kristittyjä, ja uskon, että kun vain ryhdytään toimeen. Voitaisiin lyhyessä ajassa kääntää monia kansoja pyhään uskoomme, ja teidän korkeutenne saisivat hankituksi suuria valtakuntia ja rikkauksia, samoin kaikki espanjalaiset alamaisennekin, sillä epäilemätöntä on, että näissä maissa on mitä suurimmat määrät kultaa, eikä ole perätöntä, mitä seurassani olevat intialaiset sanovat, näillä saarilla on seutuja, joissa kaivetaan kultaa, mitä asukkaat kantavat kaulassaan, korvissaan, ranteissaan ja nilkoissaan ja muovaavat raskaiksi soljiksi. Sitä paitsi on vielä jalokiviä ja kalliita helmiä ja paljon mausteita. Rio de Maresissa on paljon mastiksia ja voitaisiin helposti kasvattaa enemmänkin, koska nämä puut istutettaessa juurtuvat pian, niillä on samanlaiset lehdet ja hedelmät kuin mastiksipuulla, mutta ne ovat vain suurempia kuin ne, joista Plinius puhuu ja joita näin kioksella. Annoin tehdä uurtoja useihin puihin nähdäkseni, tihkuisiko niistä hartsia. Mutta kun täällä ollessani yhtä mittaa on satanut, sain kokoon vain vähän ja tuon sen teidän korkeuksillenne. Todennäköisesti ei ole ollut oikea aika viiltää puita, mikä on tehtävä, sikäli kuin tiedän, silloin, kun talvi on lopussa, ja ne alkavat kasvaa. Näistä maista saadaan myös paljon puuvillaa, ja voidaan se, kuten uskon, täällä myöskin hyvin edullisesti myydä, ainakin suurkaanin pääkaupungeissa, jotka epäilemättä löydämme, samoin kuin muiden suurten hallitsijain kaupungeissa, jotka pitävät onnenaan saada palvella teidän korkeuksianne. Näihin maihin voisi tuoda vaihdettaviksi tavaroita Espanjasta ja Itämailta, sillä nämä maat ovat meistä lännessä päin. Täällä on myös paljon aaloita, mutta siitä ei ole mitään voittoa. Eilen tuli laivalleni kanootti, jossa oli kuusi nuorta intialaista, heistä pidin laivallani viisi, jotka tuon mukanani. Lähetin miehiä erääseen länsirannalla olevaan asuntoon, josta tuotiin seitsemän naista, isoja ja pieniä, sekä kolme lasta. Teen tämän toivoen, että intialaiseni viihtyvät Espanjassa paremmin, kun heillä on mukanaan oman maansa naisia, kuin jos heillä ei olisi mitään. Sillä usein on sattunut, että miehet, joita on tuotu Kineasta Portugaliin oppimaan Portugalia, kun heistä odotettiin hyötyä hyvän kohtelun ja runsaiden lahjojen vastineeksi, karkasivat heti tuntiessaan koskettavansa kotoisen maansa kamaraa, eikä heitä sen koommin nähty. Nämä intialaiset eivät menettele siten, sillä kun heillä on vaimot mukanaan, he tekevät kaiken, mitä heidän tehtäväksensä annetaan. Nämä naiset samalla opettavat meidän naisillemme heidän kielensä. Se on kaikilla näillä saarilla sama, jota jokainen ymmärtää liikkuessaan kanoteillaan kaikilla saarilla. 27. Täällä ei ole kuin Kineassa, missä on satoja kieliä eikä toinen ymmärrä toista. Tänä yönä tuli erään intialaisnaisen mies, joka samalla on näiden kolmen lapsen isä laivalle ja pyysi minua sallimaan, että hän seuraisi mukana. Suostuin siihen, ja nyt kaikki ovat tyytyväisiä, mies on noin viiden vuoden ikäinen. Tiistaina marraskuun 13. päivänä. Amiraali purjehti pitkin Kuuban rannikkoa, kun hänellä oli halu mennä niille saarille, joita intialaiset sanovat vabekeeksi, ja jotka ovat täältä itäänpäin, ja missä pitäisi olla paljon kultaa, purjehdittiin siihen suuntaan. Keskiviikkona marraskuun 14. päivänä. Intialaiset olivat sanoneet amiraalille, että heidän saareltaan, Kuubalta, Babekuen saarille oli kolmen päivän matka. Se on laskettava heidän kanottiensa päivän matkoiksi, he soutavat päivässä seitsemän meripenikulmaa. Tänäänkin amiraali pysytteli Kuuban rannikon likellä, mutta purjehti kuitenkin 64 meripenikulmaa luoteista rantaa pitkin, jolloin hän tuli Avaraan satamaan. Täältä, kertoo Kolumbus, näin niin paljon saaria, etten pystynyt niitä laskemaan, niillä oli melkoisesti kukkuloita ja ne olivat palmulehtojen peitossa. Olin hyvin ihmeissäni nähdessäni niin paljon kauniita saaria ja voin vakuuttaa teidän korkeuksillenne, että ne vuoret, joita toissapäivästä lähtien olen nähnyt, ovat korkeimpia ja kauneimpia, mitä maailmassa on, ja lisäksi niin kirkkaan taivaan alla, missä niiden huippuja ei peitä sumu eikä lumi. Näiden vuorten juurella meri on hyvin syvää, ja luulen, että nämä ovat ne lukemattomat saaret, jotka maailman kartassa on merkitty Itämaiden loppuun. Noilla saarilla, niin luulen, on suuria rikkauksia, jalokiviä ja mausteita. Pyydän teidän korkeuksiltanne anteeksi näin ylistellessäni näitä saaria, mutta en vielä ole sanonut sadatta osaakaan siitä kuin on. Eräät vuoret kohoavat taivaaseen asti ja päättyvät timanttimaiseen kärkeen, toiset ovat määrätyllä korkeudella muodostuneet pöytämäisiksi. Meri on joka taholla hyvin syvää ja karitonta. Torstaina marraskuun 15. päivänä. Näiden eri saarien rantoja tutkittiin ja kaikkialla tavattiin mitä parhain ankkuripohja. Perjantaina marraskuun 16. päivänä. Mennessään tänään veneellä maihin amiraali huomasi rannalla kaksi isoa veistettyä tukkia, toinen toista pitempi ja niin oikein ristin muotoon saumattuina, ettei kukaan puusetta pystyisi säällisempää liitosta tekemään. Kun amiraali oli suorittanut hartauden harjoituksensa sen ääressä, hän käski valmistaa samanlaisista puista vielä isomman ristin. Hän löysi tältä rannalta ruoan, jota ei nähnyt täällä kasvavan, minkä takia hän päätteli sen tulleen tänne virran tuomana. Palatessaan laivalle hän tapasi intialaiset pyydystämässä isoja merisimpukoita, joita täällä on paljon, hän antoi heidän sukeltaa mereen etsimään helmisimpukoita. He löysivätkin todella semmoisia simpukoita mutta helmettömiä, kaiketi siksi, että se aika, jona helmet asettuvat, osuu touko ja kesäkuulle. Merimiehet tappoivat maalla eläimen, jota he arvelivat mäyräksi. Verkolla he pyydystivät vedestä kalan, joka oli muodoltaan kuin sika ja aivan kovan kuoren ympäröimä, vain pyrstö ja silmät olivat pehmeät. Amiraali suolautti kalan tuodakseen sen mukanaan Espanjaan. Lauantaina marraskuun 17. päivänä. Amiraali astui veneeseen ja kävi useilla pienemmillä saarilla. Hän kulki ylöspäin erästä jokea, jossa oli hyvin puhdasta ja viileää suolatonta vettä. Sen varrella oli kaunis niitty ja rantaa reunustivat ennen näkemättömän korkeat palmut. Amiraali löysi isoja intialaisia pähkinöitä, suuria rottia ja tavattoman kookkaita rapuja. Hän näki paljon lintuja ja tunsi myskin hajua. Niistä kuudesta nuorukaisesta, jotka otettiin mukaan Rio de Maresista, kahden onnistui karata ninalta. Sunnuntaina marraskuun 18. päivänä. Amiraali antoi tänään pystyttää sen ison ristin, jonka hän oli valmistuttanut, avoimelle kummulle erään sataman suulle, satamalle hän antoi nimen Puerto del Principe. Koska tänään oli sunnuntai, hän ei jatkanut matkaa. Maanantaina marraskuun 19. ja tiistaina marraskuun 20. päivänä. Laivasto nosti purjeet lähteäkseen Babekuen saarille. Vastatuuleet pakottivat laivat palaamaan prinssin satamaan keskiviikkona marraskuun 21. päivänä. Tämän seudun suuresta kuumuudesta amiraali päätteli, että täällä täytyy olla paljon kultaa, Martin Alonso Pintson, Karaveli Pintan kapteeni, erosi tänään molemmista muista laivoista tottelemattomana ja vasten amiraalin tahtoa. Hän teki sen ahneudesta, kun muuan intialainen oli luvannut näyttää hänelle paljon kultaa. Hän lähti purjehtimaan toisia odottamatta, vaikka myrsky ei ollut siihen pakottamassa, vaan koska häntä itseään halutti. Amiraali sanoi tällöin, se mies on tehnyt ja sanonut minulle paljon muutakin. Torstaina marraskuun 22. päivänä. Martin Alonso Pintson purjehti itäänpäin päästäkseen Babekuen saarille, jossa pitäisi olla kultaa. Hän purjehti amiraalin näkyvissä, ollen neljän penikulman päässä. Amiraali antoi lyhtyjen palaa kaiken yötä, kun hänestä tuntui, että Pintson olisi voinut purjehtia hänen päälleen, mikä olisi voinut tapahtua sangen helposti, kun yö oli hyvin kirkas ja tuuli suotuisa. Perjantaina marraskuun 23. päivänä. Amiraali ohjasi etelään maata kohti, mutta virta ajoi häntä takaisinpäin. Intialaiset sanoivat heidän edessään olevaa maata pohjoksi. He sanoivat sitä hyvin isoksi ja kertoivat, että sen asukkailla oli vain yksi silmä keskellä otsaa. He sanoivat heitä ihmissyöjiksi ja näyttivät pelkäävän heitä kovasti. Heti kun he huomasivat amiraalin purjehtivan siihen suuntaan, he eivät pelosta uskaltaneet puhua mitään, sillä he olivat kertoneet heidän olevan ihmissyöjiä ja asestettuja. Sunnuntaina marraskuun 25. päivänä Amiraali astui veneeseen ja soudatti erään pikkusaaren joen suuhun. Laivamiehet huudahtivat, että he näkivät pinjoja, ja se ilmeni todeksi. Amiraali piti tätä löytöä hyvin arvokkaana, sillä nyt häneltä ei enää voinut puuttua laivanrakennuspuuta, jopa hän aikoi perustaa sahan. Päiväkirjaansa hän merkitsee, että hän joka päivä huomaa jotakin yhä kauniimpaa. Kun nämä ihmeelliset asiat, kirjoittaa hän, herättävät suurta ihmetystä niissä, jotka näkevät niitä, niin vaikuttavat ne varmaankin paljon enemmän niihin, jotka kuulevat kuvauksia niistä, mutta kukaan ei saata sitä uskoa, kun ei ole itse nähnyt. Maanantaina marraskuun 26. päivänä. Päivän koitteessa nostettiin ankkurit Santa Katelinan satamassa, joka sijaitsee Isla Ilanaksi, tasaiseksi saareksi, nimitetyllä saarella. Amiraali purjehti luunaiseen suuntaan ja arveli vihdoinkin olevansa vastapäätä Bohion saarta. Hän huomauttaa, kaikki saarelaiset, joita tähän päivään asti oli tullut tuntemaan, pelkäsivät tavattomasti kanibalaisia, jotka asuvat Bohiolla. Näitä kanibalaisia, lisäähän tähän, pelätään ihmissyöjinä, ja laivassamme olevat intialaiset, nähdessään meidän suuntaavan suoraan kohti Bohiota, eivät pystyneet sanomaan enää sanaakaan pelosta, että heidät syötäisiin, eikä mikään saanut heitä luopumaan siitä pelosta. He kertoivat jo aikaisemmin minulle, että näillä kanibalaisilla oli vain yksi silmä ja koiran kuono. Sitä arvelen kuitenkin valheeksi, ja luulen, että nämä kanibalaiset ovat suurkaanin alamaisia, jotka käyvät sotia näitä saarelaisia vastaan, ja vievät heitä vankeuteen. Tiistaina marraskuun 27. päivänä. Purjehdittuaan pitkän aikaa edes takaisin tällä rannikolla amiraali laski hyväsiäntiseen satamaan, Barakoa. Lavealla tasangolla havaittiin useita tulia, lukuisia asumuksia ja oivallisesti viljeltyjä tiluksia. Amiraali päätti sen vuoksi mennä täällä maihin ja jollakin lailla päästä asukkaiden kanssa ymmärrykseen. Hän astui veneeseen ja meni joen suuhun, joka oli erinomaisen syvä. Jälleen minua ihastutti, kirjoittaa hän, ilmaston raikkaus, joen rannalla olevien pinjojen ja palmujen kauneus, virranlaineiden kristallinkirkkaus ja lintujen laulu tekivät tämän paikan erinomaisen kauneiksi. Tuhannet kielet voivat yhtä vähän kuin minunkaan käteni saattaa kuninkaalle ja kuningattarelle kuvailla tätä kaikkea, sillä täällä luulee olevansa lumouksen ja taikuuden keskellä. Näkisivätpä hyvin monet muutkin sivistyneet ja arvokkaat miehet nämä ihmeet. He eivät tulisi niistä vähemmän liikuttuneeksi kuin minä. Kuinka suuri se etu on, mitä tästä kaikesta voidaan saada, siitä en kirjoita mitään. Varmaa on, armollisimmat valtiat, että missä tällaisia maita on, siellä täytyy myös olla hyvin hyödyllisiä tavaroita, mutta minä en viivy kauan missään satamassa, koska haluan nähdä niin paljon maita kuin vain on mahdollista, esittääkseni niistä kertomuksen teidän korkeuksillenne. Mutta minä en ymmärrä näiden ihmisten kieltä, eivätkä he ymmärrä minun enempää kuin kenenkään miehenikään puhetta. Hyvin usein saan heidän puheistaan aivan vastakkaisen käsityksen kuin ne intialaiset, jotka ovat mukanamme, tarkoittavat, myöskään heitä en usko, koska he usein ovat yrittäneet meiltä karata. Mikäli Herramme suo, tahdon nähdä niin monta maata kuin mahdollista, sekä vähitellen opetella ymmärtämään täkäläistä kieltä ja opetuttaa sitä seurueeni miehille, sillä olen huomannut sen olevan kaikkialla samaa, teidän korkeutenne perustanevat tänne kaupunkeja ja linnoituksia, ja silloin tämä maa saadaan pian kokonaan käännytetyksi vakuutan teidän korkeuksillenne, ettei missään auringon alla voi olla maita, joiden hedelmällisyys ja ilmasto olisivat siunatumpia ja vesi terveellisempää, koska tässä ei, kuten Kinean vesissä, ole lainkaan ruttotautia. Sillä, kiitos siitä olkoon Herrallemme, tähän päivään asti ainoakaan miehistäni ei ole sairastanut edes päänsärkyä, ainoakaan ei ole sairauden vuoksi maannut vuoteessa lukuunottamatta yhtä miestä, joka koko ikänsä on sairastanut kivitautia, ja joka parani oltuamme täällä kaksi päivää. Lähettäkö teidän korkeutenne, jos Herra suo tänne oppineita miehiä, he huomaavat kaiken todeksi. Ja kun olen ennemmin puhunut kaupungin ja linnoituksen perustamisesta Delas-Nuevitaksen satamaan, niin on varmaa, että kaikki, mitä olen sanonut, on totta, joskaan ei mitenkään voida verrata tätä maata ja merta rakkaisiin naisiimme. Mutta tässä maassa täytyy olla suuria asutuksia, lukematon kansa ja suurta voittoa antavia tavaroita, ja tämä kaikki on vastaisten löytöjen varassa, sillä aion tutkia vielä paljon, ennen kuin palaan Espanjaan. Tänne tulee koko kristikunta solmimaan kauppasuhteita, eikö siis ennen muita Espanja, jonka alaisuudessa kaikki tulee olemaan. Sanon vielä, että teidän korkeutenne eivät saa sallia, että joku vieras harjoittaisi kauppaa ja asettuisi asumaan tänne, vaan olkoon katolinen kristitty, sillä se oli yritykseni pää ja ponsi, että se koituisi kristillisen uskon lisääntymiseksi ja kunniaksi, ja ettei tähän maahan kukaan tulisi, joka ei ole kunnon kristitty. Nämä ovat amiraalin omat sanat. Hän matkasi edelleen ylös virtaa, joka jakaantui useihin haaroihin ja tapasi vielä useita mainioita istutuksia ja yhden ihanan puutarhan. Hän löysi sieltä myös yhdestä ainoasta puunrungosta tehdyn kanootin, joka oli niin iso kuin 12-tuhtoinen vene ja hyvin kaunis, teloilta katoksen alta, joka oli tehty puunrungoista ja katettu palmulehvillä niin etteivät aurinko eikä vesi päässeet sitä vahingoittamaan. Ja hän sanoi, että tässä olisi hyvä paikka perustaa kaupunki tailinnoitus hyvän sataman, hyvän veden, hyvän maan, hyvien naapureiden ja runsaan puutavaran takia. Keskiviikkona marraskuun 28. päivänä. Sadesäätä. Jotkut miehet menivät maihin pesemään paitojansa. He tapasivat kaikki majat tyhjinä. Torstaina marraskuun 29. päivänä. Sadesäätä. Alukset seisoivat alallaan. Merimiehet löysivät eräästä majasta vahakakun, jonka amiraali varasi hallitsijoille ja sanoi, missä on vahaa, siellä täytyy olla tuhansia muitakin hyviä asioita. Merimiehet löysivät eräästä asunnosta myöskin ihmisenpään vasusta, joka oli suljettu toiseen vasuun ja riippui patsaassa. Amiraalin käsityksen mukaan sen täytyi olla jonkun päällikön pää, koska sellaiset asumukset olivat niin isoja, että niihin mahtui paljon ihmisiä, jotka kuuluivat samaan perheeseen perjantaina marraskuun 30. päivänä. Epäsuotuisa tuuli esti lähtemisen. Amiraali lähetti kahdeksan omaa miestänsä ja kaksi intialaista maihin pyrkimään yhteyteen asukkaiden kanssa. Talot olivat tyhjiä. He näkivät neljän pojan kaivavan kedolla, pojat kuitenkin pakenivat. He tapasivat yhdestä ainoasta puusta veistetyn kanootin, joka oli 95 kyynärän pituinen ja johon mahtui istumaan 150 henkeä lauantaina joulukuun ensimmäinen päivänä. Epäsuotuisa tuuli ja sade estivät amiraalia matkustamasta eteenpäin. Hän antoi pystyttää suuren ristin sataman suulle kalliolle ja antoi satamalle nimen Puerto Santo. Sunnuntaina joulukuun toinen päivänä. Epäsuotuisaa tuulta, satamassa alukset kuitenkin olivat suojassa, muuan laivapoika toi joen suusta löytämiänsä kiviä, jotka näyttivät sisältävän kultaa amiraali otti ne itselleen näyttääkseen niitä kuninkaalle ja kuningattarelle. Maanantaina joulukuun kolmas päivänä. Kun tuuli oli liian epäsuotuisa, jotta matkaa olisi päästy jatkamaan, amiraali päätti käydä niemekkeellä, joka oli vain noin neljännes tunnin päässä satamasta kaakkoon. Hän lähti sinne muutamin venein ja asestetuin miehistöin, tuli erään joen, Bomajoen, suuhun ja kulki edelleen virtaa ylös. Sieltä hän löysi eräästä poukamasta neljä purtta, joita intialaiset sanovat kanooteiksi, niin kauniisti tehtyjä, että niitä ilokseen katseli, kuten amiraali sanoi. Maa oli kaikkialla viljeltyä. Hän nousi maihin ja lähti kulkemaan erästä polkua, joka johti aluksen rakennuspaikalle. Se oli niin hyvin suojattu, etteivät aurinko eikä sade päässeet vahingoittamaan täällä rakenteella olevia kanootteja. Yksi niistä, joka oli tehty yhdestä puusta kuten muutkin, vastasi kooltaan 18 tuhtoista venettä, mielikseen ihmetteli työtä, jolla se oli koristeltu. Amiraali nousi vuorelle ja löysi sen laelta tasaisen paikan, johon oli istutettu kaikenlaisia hedelmiä, myöskin pallokurpitsoja, niin että sitä riemukseen Gloria katseli. Sen keskellä oli suuri asumus, äkkiä hän oli asukkaiden keskuudessa, mutta miehet ja naiset pakenivat pois, Amiraalin mukana olevat intialaiset menivät heidän peräänsä ja vakuuttivat heille, että vieraat olivat kunnon miehiä. Amiraali antoi lahjoittaa heille tiukuja messinkisormuksia ja lasihelmiä, joista he hyvin ilostuivat. Kun hän näki, ettei heillä ollut kultaa eikä muutakaan arvokasta, hän katsoi sopivaksi jättää heidät rauhaan. Kuninkaalle ja kuningattarelle hän ilmoittaa, että kymmenen espanjalaista riittäisi ajamaan kymmenen tuhatta asukasta pakosalle. He ovat niin arkoja ja pelkureita, kirjoittaa hän, ettei heillä ole mitään muita aseitakaan kuin keppi, jonka kärki on tulessa kovetettu. He vaihtoivat mielellään näitä keppejä kaikkeen, mitä heille vain antoi. Kun olimme nousseet veneisiimme, juoksi rantaan suuri joukko intialaisia. Muuan heistä astui virtaan, tuli lähelle venettä ja piti pitkän puheen, mistä kukaan ei ymmärtänyt mitään, mutta panimme merkille, että tuon puheen kestäessä toiset intialaiset huutain kohottivat kätensä taivasta kohti. Amiraali arveli heidän sillä tavalla ilmaisevan ilonsa heidän vierailustaan, mutta hän huomasi, että hänen intialaistensa väri muuttui, he tulivat kalpeiksi kuin vaha, vapisivat kovasti ja antoivat hänelle merkkejä, että hänen olisi lähdettävä virtaa alas niin pian kuin mahdollista, muutoin he löysivät hänet kuoliaaksi. Intialainen otti sitten erään kristityn Jousen ja näytti sitä intialaisille selittäen, sikäli kuin amiraali ymmärsi, että he kaikki saisivat surmansa, sillä tämä Jousi ampui kauas ja tappoi. Sitten hän otti miekan, veti sen huotrasta, näytti heille ja sanoi samaa, minkä jälkeen he kaikki pakenivat, mutta intialaisemme vapisivat yhä edelleen, sillä hän pelkäsi ja oli arka, vaikka olikin kookas ja vahva mies. Amiraali ei tahtonut lähteä joelta, vaan hän kulki sinne asti, missä tapasi intialaiset kaikki yhdessä ja punaisiksi maalattuina, niin alastomina kuin äiti oli heidät maailmaan saattanut, joilla kuilla sulkatöyhtö päässään, kaikilla assekaikin pukädessään. Lähenin heitä, annoin heille joitakin leivänpaloja, pyysin heiltä assekaita ja annoin heille niistä kenelle pienen tiun, kenelle messinkisormuksen ja toisille lasihelmiä, niin että kaikki rauhoittuivat, Tulivat veneille ja luovuttivat kaikki, mitä heillä oli, hyväksyen vastineeksi mitä tahansa saivat. Merimiehet olivat tappaneet kilpikonnan, jonka kuori oli rikottu palasiksi. Laivapojat antoivat intialaisille siitä kynnenkokoisia palasia ja saivat vastaan kokonaisia assekainippuja. Nämä intialaiset ovat aivan kuin toisetkin, uskovat samaten meidän olevan kotoisin taivaasta, antavat kaiken omansa vähäisimmästäkin pitämättä sitä arvottomana, ja olen varma, että jos heillä olisi kultaa ja mausteita, he samoin luovuttaisivat niitäkin. Näin sievän talon, pienen, kaksiovisen, kuten ne kaikki ovat, ja löysin sieltä ihmeteltävän teelmän, sekä pölkkyjä, jotka oli koristeltu määrätyllä tavalla, jota en osaa kuvata mutta kattoon oli ripustettu isoja simpukoita ja muita esineitä. Luulin paikkaa temppeliksi ja kysyin merkeillä, rukoiltiinko täällä. He sanoivat, ei äkkiä tuli muuan, joka antoi minulle kaikki, mitä hänellä oli, ja viittasi ylöspäin. Tiistaina joulukuun neljäs päivänä. Heikossa tuulessa amiraali lähti satamasta, jolle oli antanut nimeksi Puerto Santo, ja jatkoi tutkimuksiaan pitkin rannikkoa. Keskiviikkona joulukuun viides päivänä. Jatkaessaan tänään matkaansa amiraali havaitsi maata lounaassa. Se oli hyvin iso saari ja oli intialaisten antamien tietojen mukaan varmaankin pohjo. Hän päätti lähteä Kuubalta eli Huonalta, jota hän tähän saakka oli pitänyt mantereena sen suuruuden vuoksi, ja lähteä lounaaseen, missä maa oli näkynyt. Luuli piristyi ja amiraali nostatti kaikki purjeet, meri oli rauhallinen ja virta tuki matkantekoa, niin että aamusta kello yhteen iltapäivällä kuljettiin kahdeksan, italialaista, penikulmaa tunnissa, eikä tämä aika ollut täyttä kuuttakaan tuntia, sillä täällä sanotaan yön kestävän lähes 15 tuntia. Myöhemmin hän kulki kymmenen penikulmaa tunnissa, niin että hän auringonlaskuun mennessä oli edennyt 88 penikulmaa eli 22 lekua yhä luunaiseen suuntaan. Kun yö tuli, hän määräsi karaveli Ninan, joka oli pikapurjehtija, menemään edeltä, jotta ehtisi satamaan vielä päivänvalolla. Kun se tuli sataman suulle ja huomasi sataman niin isoksi kuin Kaditsin lahti, se lähetti edellänsä veneen, koska oli jo tullut pimeä, opastamaan soihdulla. Ennen kuin amiraali ehti paikalle, missä Nina luovi edestakaisin odottaen veneestä merkkiä purjehtiakseen sisään satamaan, veneen soihtu sammui. Kun karaveli ei nähnyt enää mitään valoa, se purjehti avomerelle ja sytytti soidun amiraalia varten, jolle hänen lähestyessään kerrottiin, mitä oli tapahtunut. Tällä välin sytytettiin veneessä uusi soihtu, Nina purjehti sisään satamaan, mutta amiraali luovi kaiken yötä sen ulkopuolella. Torstaina joulukuun kuudes päivänä. Kun tuli päivä, oli amiraali neljän lekuan päässä satamasta, jolle hän antoi nimen Puerto Maria, miehistö oli nähnyt yöllä useita tulia, jotka paloivat vielä aamulla. Niitä ylläpitivät kaikesta päättäen vartiot suojakseen sellaista väkeä vastaan, joiden kanssa he olivat sotajalalla. Vesperhetkellä amiraali purjehti satamaan, jolle hän antoi tämän päivän pyhimyksen mukaan nimen Puerto Se San Nikolaa. 28 häntä hämmästytti sen kauneus ja erinomaisuus, ja vaikka hän olikin ylistänyt Kuuban satamia erinomaiseksi, hän sanoi, ettei tämä jäänyt niistä jälkeen, vaan jopa saattoi olla parempikin, ja ettei ollut sen veroista toista. Sillä on ulottuvaisuutta eteläkaakkoiseen suuntaan kaksi lekua. Sataman suussa on etelän puolella niemeke, jossa on erilaatuisia hedelmiä tuottava kaunis puistutus. Amiraali arveli niitä mauste ja muskottipuiksi, mutta kun hedelmät eivät olleet kypsiä, siitä ei saatu varmuutta. Amiraali mittasi sataman syvyyden ja havaitsi sen soveliaksi kaikkein suurimman laivastonkin suojapaikaksi. Sataman vastapäätä on ihastuttava laakso, jonka läpi virtaa joki. Täällä on varmasti suuria asutuksia, kuten voi päätellä intialaisten matkoillaan käyttämistä kanooteista, joista enin osa koltaan vastaa 15 tuhtoisia veneitä. Kaikki intialaiset pakenivat heti, kun saivat nähdä aluksemme. Ne, jotka amiraalilla vielä oli mukana saarilta otettuina, osoittivat niin suurta kaipausta palata kotimaahansa, että amiraali sanoi olevansa pakotettu heti tältä saarelta lähdettyään saattamaan heidät kotiinsa, sillä hän oli jo alkanut epäillä heitä, kun hänelle ei ollut näytetty tietä heidän asutustensa läpi, ja sitä paitsi hän oli tullut vakuuttuneeksi sitä, etteivät he puhuneet hänelle aina totta. Lisäksi he eivät ymmärtäneet häntä eikä hän heitä, ja vielä he pelkäsivät näiden saarten asukkaita. Päästäkseen neuvottelemaan viimeksi mainittujen kanssa amiraali piti tarpeellisena viipyä joitakin päiviä tässä satamassa, mitä hän ei kuitenkaan tehnyt, kun aikoi vielä löytää lisää maita, koska hän epäili, tokko hyviä ilmoja kestäisi vielä kauan. Hän toivoi Jumalan nimessä, että ne intialaiset, joita hänellä oli mukanaan, oppisivat hänen kielensä, ja hän heidän, sitten hän palaisi, ja saattaisi keskustella näiden saarten asukkaiden kanssa. Myöskin hän toivoi, että Herra soisi hänen ennen Espanjan palaamistaan löytää paljon kultaa. Perjantaina joulukuun seitsemäs päivänä. Päivän koittaessa amiraali lähti San Nikolaan satamasta ja jatkoi tutkimusmatkaansa pitkin saaren itärantaa. Hän pani merkille useampia niemekkeitä, joensuita, viljeltyjä laaksoja, kello oli vasta yksi iltapäivällä, kun hän laski satamaan, jolle antoi nimellä konspision. Kun taivas vetäytyi pilveen, hän laskeutui veneeseen ja soudatti itsensä joen suuhun mennäkseen maihin. Hän antoi heittää verkon, ja vielä ennen kuin hän ehti maihin, hän veti veneeseen merilahnan, Lisa, mikä häntä riemastutti, koska hän ei vielä ollut nähnyt täällä yhtään kalaa, joka olisi ollut Espanjan kalojen näköinen. Merimiehet saivat vielä useita samanlaisia kaloja kuin Espanjassa. Hän meni vähän matkaa maalle, joka oli hyvin viljeltyä, siellä hän kuuli satakielen ja muiden lintujen laulua kuten Espanjassa. Viisi ihmistä huomattiin, mutta he eivät jääneet odottamaan, vaan pakenivat. Amiraali löysi myrttejä ja muita samanlaisia puita ja kasveja kuin Kastiliassa. 29. Lauantaina joulukuun kahdeksas päivänä. Epäsuotuisa sää pakotti pysyttelemään satamassa. Sunnuntaina joulukuun yhdeksäs päivänä. Tänään satoi ja meillä oli talvisää kuin Espanjassa lokakuussa. Saari on hyvin suuri ja amiraali sanoi, ettei hän ihmettelisi, vaikka sen ympärys olisi vähintään 200 tuntia. Se on kokonaan viljelty, mutta asutukset tuntuvat olevan etähköllä merenrannasta ja rakennettu siten, että niiden asukkaat saattavat havaita tulijat jo kaukaa. He olivat paossa, olivat vieneet kaikki tavaransa mukaansa ja käyttivät tulimerkkejä kuin sotilaat. Tähän satamaan laskee kaksi jokea, joissa on vain vähän vettä, niitä vastapäätä on ihastuttavia tasankoja, kastilian maisemien kaltaisia, mutta niitä verrempiä, ja siksi tämä saari saa nimen Isla Espanola. Maanantaina joulukuun kymmenes päivänä. Ankarakoillinen pakotti pysymään paikallaan. Amiraali lähetti kuusi hyvin asestettua miestä maihin, käskien heitä menemään kaksi tai kolme tuntia sisämaahan päin ja koettamaan puhua jonkun kanssa. He menivät ja palasivat näkemättä taloja ja löytämättä asukkaita. He näkivät vain muutamia majoja, hyvin laveita liesiä ja paikkoja, joissa oli poltettu isoja nuotioita. He löysivät maailman kauneimpia tiluksia ja paljon mastiksipuita, joista he toivat mukanaan hartsiakin, vaikka nyt ei olekaan sen keräämiseen oikea vuoden aika. Tiistaina joulukuun 11. päivänä. Luoteinen jatkui eikä sallinut merelle lähtöä. Intialaistemme sanonnan mukaan tämä on tie Babekuen saarelle, jonka pitäisi olla hyvin iso, paljon suurempi kuin Kuuba, eikä veden ympäröimä. Tästä voi päätellä heidän puhuvan mantereesta, jonka pitäisi olla Espanolan takana, ja jonka nimi heidän kielellään on karitava tai kaniba, sen asukkaita he pelkäävät alituisesti. Kaniba, virkkoi amiraali, ei ole mitään muuta, kuten jo olen sanonut, kuin suurkaanin kansa, lauantai Gente del Gran C.A.N., jonka täytyy asua täällä lähellä ja lähettää tänne aluksiansa kappaamaan asukkaita, ja kun nämä eivät palaa, he kuvittelevat näiden tulleen syödyiksi. Joka päivä, huomauttaa amiraali, ymmärrän näitä intialaisia yhä paremmin, vaikka vieläkin käsitämme jotakin toisin kuin pitäisi. Merimiehet saivat eräitä kaloja, joille he antoivat nimiä Espanjassa tuntemiensa kalojen mukaan. Keskiviikkona joulukuun 12. päivänä. Epäsuotuisan tuulen takia jäimme vielä täksi päiväksi tänne. Amiraali pystytti suuren ristin sataman suuhun länteen päin laajasti näkyvälle ylävälle paikalle, tunnukseksi, sanoi hän, että tämä maa kuuluu teidän majesteeteillenne ja erittäinkin Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme merkiksi ja kristinuskon kunniaksi. Sitten kolme merimiestä kiipesi vuorelle tutkimaan puita ja kasveja. He löysivät paljon väkeä koolla, kaikki alastomina, heille huudettiin, mutta he pakenivat. Lopuksi he sieppasivat yhden naisen eivätkä mitään muuta, sillä olin käskenyt heitä, lisää amiraali tähän, kaappaamaan joitakuita osoittaaksemme heille kunniaa, karkottaaksemme heistä pelon ja kuullaksemme heiltä, oliko täällä mitään arvokkaita tavaroita, koska muutoin ei voi olla maan kauneudesta päätellen. He toivat alukselleni naisen, joka oli hyvin kaunis ja nuori, tämä keskusteli intialaisteni kanssa, sillä he puhuvat kaikki samaa kieltä. Amiraali puetti hänet, lahjoitti hänelle lasihelmiä, tiukuja ja messinkisormuksia. Sen jälkeen hän lähetti hänet kaikin kunnioin, kuten hänen tapansa oli, takaisin maihin ja hänen mukanaan kolme omaa miestänsä ja kolme intialaista, jotta nämä voisivat keskustella alkuasukkaiden kanssa. Häntä saattavat merimiehet kertoivat, ettei hän olisi tahtonut lähteä veneestä, vaan olisi jäänyt espanjalaiseen laivaan toisten intialaisnaisten kanssa, jotka amiraali oli ottanut juonan saarelta. Amiraali lisäsi tähän, että kaikki intialaiset, jotka olivat näiden intialaisnaisten kanssa yksissä, olivat tulleet samassa kanootissa, jollaiset heillä ovat karaveleina heidän kulkiessaan saarelta toiselle. Heti, kun he tulivat joen suusta satamaan ja saivat nähdä vieraat laivat, he kääntyivät takaisin, jättivät kanoottinsa ja menivät jalkaisin kylänsä, jonka intialaisnainen meille näytti. Hänellä oli sieraimissaan kultapalanen, merkki siitä, että tällä saarella on kultaa. Torstaina joulukuun 13. päivänä. Ne kolme miestä, jotka amiraali oli lähettänyt intialaisnaisen mukaan, palasivat kolmen aikaan yöllä. He eivät olleet menneet hänen mukanaan asutukselle saakka joko siksi, että sinne oli kovin pitkä matka, taikka sitten pelosta, ja he toivat viestin, että huomenna laivalle tulisi paljon miehiä, kun he nyt olivat rauhoittuneet naisen antamista tiedoista. Kun amiraali tahtoi tietää, olisiko tästä maasta saavutettavissa mitään hyötyä, ja halusi keskustella mielellään näiden miesten kanssa tuottaakseen heille, koska tämä maa oli kaunis ja hedelmällinen, onnen päästä Espanjan hallitsijain alamaisiksi, hän päätti lähettää asutukselle toisetkin sanansaattajat. Sillä intialaisnaisen kertomus ystävällisestä vastaanotosta ja kristittyjen hyvyydestä antoi hänelle luottamusta. Hän valitsi tähän yhdeksän miestä hyvin asestettuina ja tällaiselle asialle hyvin soveliaita ja antoi heidän mukaansa yhden laivalla olevan intialaisen. He menivät asutukselle, joka oli neljän ja puolen tunnin päässä Kaakossa. He löysivät hyvin vauraassa laaksossa sijaitsevan kylän, mutta tyhjillään, sillä heti kun asukkaat saivat tiedon kristittyjen saapumisesta, he kaikki lähtivät pakoon haudattuaan kaiken omaisuutensa. Asutuksessa oli tuhat asumusta ja enemmän kuin kolme tuhatta asukasta. Kristittyen mukana ollut intialainen juoksi heidän peräänsä ja huusi heille, ettei heidän tarvitsisi pelätä mitään, kristityt eivät olleet kanibalaisia, ennemminkin he olivat tulleet taivaasta ja antoivat kaikille, keitä tapasivat, hyvin kauniita kapineita. Se, mitä hän heille sanoi, teki heihin sellaisen vaikutuksen, että heissä heräsi luottamus ja yli 2000 palasi kristittyjen luokse. Kaikki astuivat heidän luokseen ja laskivat kätensä heidän päänsä päälle, mikä oli suuren kunnioituksen ja ystävyyden ilmaus, mutta vielä kauan he vapisivat pelosta, kunnes vihdoin saivat täydellisen varmuuden. Heti, kun heidän pelkonsa oli voitettu, he menivät asuntoihinsa ja toivat kristityille kaikkea, mitä suuhunpantavaa heillä oli, erittäinkin leipää, joka oli tehty niamesjuurista, 30 nauriin kokoisista juurikkaista, joita he kylvävät ja kasvattavat kaikilla vainioillaan ja jotka muodostavat heidän pääravintonsa. He leipovat niistä leipää, keittävät ja paistavat niitä. Nämä hedelmät maistuvat niin kastanjoilta, että se, joka niitä syö, ajattelee, nyt minulla on syötävänäni kastanjapuun hedelmiä. Asukkaat antoivat miehillemme leipää ja kalaa ja kaikkea, mitä heillä vain oli. Kun intialaiset saivat kuulla amiraalin haluavan papukaijaa, he kaikki juoksivat tiehensä, toivat paljon papukaijoja ja antoivat kaikkea, mitä heiltä vain toivottiin, vaatimatta mitään vastaan. He pyysivät meikäläisiä olemaan palaamatta vielä samana iltana ja lupasivat tuoda heille vielä paljon, mitä olivat piilottaneet metsään. Kun tämä väenpaljous vielä seisoi kristittyjen ympärillä, he näkivät paljon ihmisiä tulevan sen vaimon kanssa, jota amiraali oli kohdellut hyvin ystävällisesti ja lähettänyt takaisin, ja heidän mukanaan oli myöskin vaimon mies. He kantoivat naista olkapäillään ja tulivat kiittämään lahjoista ja osoitetusta kunniasta. Kristityt sanoivat amiraalille, että nämä ihmiset olivat tähän asti käytyjen saarien asukkaista kaikkein kauneimpia ja seuranhaluisimpia. Mutta amiraali virkkoi, ettei hän käsittänyt, kuinka he voisivat olla seuranhaluisempia kuin toiset, koska kaikilla saarilla, missä he tähän mennessä olivat käyneet, asukkaat olivat olleet erinomaisen hyvän tahtoisia. Kauneudesta kristityt sanoivat, ettei voinut verratakaan keskenään näitä ja muun saarelaisia, enempää miehiä kuin naisiakaan, koska nämä olivat paljon vaaleampia kuin muut, ja he olivat jopa nähneet kaksi niin vaaleaihoista naista kuin vain Espanjassa saattoi tavata. He väittivät myös, että Kastilian kauneimmatkaan tienoot eivät vetäneet vertoja niille, joita he juuri olivat nähneet, tämän ja Kordovan seudun välillä oli ero kuin yöllä ja päivällä. He lisäsivät, että kaikki maa oli viljeltyä ja että laakson keskellä virtaava joki riitti kaikkien tilusten kasteluun. Kaikissa puissa oli lehtiä ja hedelmiä, kukkaset olivat aivan auenneita, tiet olivat oikein leveitä ja hyviä, sää kuin Kastiliassa huhtikuussa, satakielet ja muut linnut lauloivat aivan kuin Espanjassa tuossa ihanassa kuussa, se oli kerrassaan kaunista. Muutamat linnut lauloivat suloisesti öiseen aikaan, sirkat ja sammakot antoivat äänensä kuulua, kalat olivat samanlaisia kuin Espanjassa. Näimme paljon mastiksipuita, aaloe ja puuvillapensaita kultaa emme löytäneet, mikä ei ollutkaan ihme, kun viivyimme täällä vain vähän aikaa. Amiraali halusi täällä laskea päivän ja yön pituuden ja kuinka monta tuntia kului auringon noususta auringonlaskuun. Hän havaitsi, että hiekkakello valui 20 kertaa ja kuhunkin tyhjentymiseen kului puoli tuntia. Mutta hänen mielestään jossakin oli vikaa, joko niin, ettei hiekkakelloja heti käännetty tai täytetty, kun ne olivat juosseet tyhjeen, taikka sitten osa hiekasta ei juossut läpi. Kvadrantillaan hän laski etäisyyden päivän tasaajasta 34 asteeksi. 31. Perjantaina joulukuun 14. päivänä. Amiraali lähti maatuulta hyväkseen käyttäen Lakonspionin satamasta, mutta tuuli kääntyi jälleen, kuten amiraali näillä vesillä päivittäin koki. Hän purjehti pohjoiskoillisella tuulella Tortukasaarta kohti, kun hänellä oli vastatuuli, ja hän havaitsi, ettei hän pääsisi Babekee saarelle. Hän päätti palata Lakonspionin satamaan. Hän ei ehtinyt päästä joelle, joka on kahden leguan päässä tästä satamasta. Lauantaina joulukuun 15. päivänä. Amiraali lähti vielä kerran Lakonspionin satamasta jatkaakseen matkaansa, mutta pian nousi vahva itätuuli, joka oli hänelle vastainen. Hän suuntasi kulkunsa sen vuoksi Tortukasaarelle, jonne hän pääsikin, ja yritti nousta eräiseen jokeen, johon ei ollut onnistunut eilen pääsemään. Tänäänkään se ei onnistunut, hän katsoi olevansa pakotettu laskemaan satamaan puolen penikulman päähän joesta. Kun hän oli kiinnittänyt laivat, hän astui veneeseensä ja meni ensiksi joen erääseen haaraan, joka ei kuitenkaan ollut joen varsinainen suu. Vihdoin hän pääsi sillekin, eikä sen syvyys ollut enempää kuin syli, kuusi jalkaa, virta oli vinha. Hänen aikomuksensa oli käydä kylässä, jossa hänen lähettämänsä miehet jo toissapäivänä olivat käyneet. Hän heitätti maalle köyden hinauttaakseen itseään jokea ylös, ja merimiesten onnistui kiskoa venettä kaksi pyssyn kantamaa ylöspäin, kauemmas ei virran vuolauden vuoksi päästy. Amiraali näki joitakin taloja ja valtavan laakson, jossa ne asumukset olivat, ja hän sanoi, ettei ollut koskaan elämässään nähnyt mitään niin kaunista kuin se laakso oli. Hän huomasi joen suussa useita intialaisia, mutta vieraita nähdessään he heti lähtivät karkuun. Amiraali ilmaisi mielipiteenään, että näitä ihmisparkoja on varmaan perin paljon kiusattu, kun he ovat niin pelokkaita ja heti sytyttävät kaikille korkeille vuorille tulia. Se tapa oli tortuka ja Espanolasaarilla vielä paljon yleisempi kuin muilla. Hän antoi tälle laaksolle nimeksi Parateisilaakso ja joelle nimen Kuadalkuivir, koska se oli aivan yhtä suuri kuin sen niminen joki Kordovan kohdalla. Rannalla näkyi olevan kauniita kiviä, joki tuntui purjehduskelpoiselta sunnuntaina joulukuun 16. päivänä. Puolen yön maissa amiraali lähti satamasta kohtalaisella maatuulella. Keskellä lahtea hän kohtasi kanootin, jossa oli yksi ainoa intialainen, ja joutui siitä perin ihmetykseen, sillä hän ei saattanut käsittää, kuinka mies pystyi sellaisella tuulella pysyttelemään vesillä. Hän antoi ottaa sekä kanootin että intialaisen laivaan, kestitsi häntä ja antoi hänelle lasihelmiä, tiukuja ja messinkisormuksia ja vei hänet sitten laivassa kylän kohdalle, joka oli neljän penikulman päässä siitä paikasta, missä mies oli tavattu. Kun amiraali löysi sieltä hyvän sataman, hän laski ankkurin asutuksen läheisyyteen, kylässä oli järjestään uusia taloja. Intialainen meni kanootillaan maihin ja kertoi siellä amiraalista ja kristityistä, joiden lempeyttä ja hyvyyttä hän ylisti, mutta samat asiat olivat täällä tulleet jo tunnetuiksi toisten kylien asukkaiden kautta, jotka olivat tavanneet kristityt. Niinpä enemmän kuin 500 intialaista juoksi paikalle, ja heidän joukossaan oli myöskin heidän kuninkaansa. He tulivat ensin yksitellen, sitten yhä suuremmissa joukoin amiraalilaivalle tuomatta mitään, joilla kuilla heistä oli nenässään ja korvissaan puhtaimmasta kullasta valmistettuja koruja, joista he mielellään luopuivat. Amiraali käski osoittaa heille kaikkea kunnioitusta, koska he, kirjoittaa hän, ovat maailman parhaita ja ystävällisimpiä miehiä, ja kun minulla on hyvä toivo, että teidän korkeutenne tekevät heistä kristittyjä ja alamaisiansa sellaisiksi minä heidät katson jo nyt. Amiraali huomasi rannalla olevan kuninkaan ja havaitsi kaikkien kunnioittavan häntä. Hän lähetti kuninkaalle lahjan, jonka tämä otti vastaan juhlallisin muodollisuuksin, Konmutso Estado. Hän oli nuori, korkeintaan yksi vuotias mies, joka piti luonaan vanhaa neuvonantajaa ja muita, jotka antoivat hänelle opastusta ja vastasivat hänen puolestaan. Hän itse puhui peräti vähän eräs amiraalin mukana olevista intialaisista puheli kuninkaan kanssa, sanoen hänelle, että kristityt olivat kotoisin taivaasta, etsivät kultaa ja olivat menossa Vabekuen saarelle. Hän vastasi, että se sopi hyvin, siellä oli paljon kultaa, osoitti amiraalin Alguatsilille, joka oli tuonut hänelle lahjan, suunnan sille saarelle, ja sanoi, ettei heidän tarvinnut kulkea kuin kaksi päivää, ja jos he tarvitsisivat jotakin hänen maastaan, niin hän antaisi sen heille suurimmalla mielihyvälle. Kuningas ja kaikki muutkin kulkivat ihan alastomina, myöskin naiset ja ihan kainostelematta. Mutta niin miehet kuin naisetkin olivat niin kauniita, ettei tähän saakka oltu sellaista nähty. Heidän ihonvärinsä on vallanvaaleja, harto blankos, niin että jos he pitäisivät pukimia ja suojaisivat itsensä auringonpahteelta, he olisivat aivan yhtä valkeita kuin espanjalaisetkin. Maassa on paljon ylänköjä ja laaksoja, niin että ylängöillä voisi laiduntaa härkiä, koko Espanjassa ei ole seutua, joka vetäisi näille vertoja kauneudessa ja miellyttävyydessä. Koko tämä saari, samoin kuin Tortukasaarikin, on kokonaan viljelty kuten vainiot Kordovan luona. Asukkaat viljelevät siellä ajesia, niistä istutetaan pieniä vesoja, joiden tyveen kasvaa porkkanan tapaisia juuria, joita he rastavat ja vaivaavat, leipoen niistä leipiä saman. Vesan he sitten istuttavat toiseen paikkaan, ja se kasvattaa uudestaan neljä tai viisi juurta, jotka ovat hyvin mehukkaita ja maltaan muistuttavat meidän kastanjaamme. Amiraali sanoi, että samanlaisia juuria kasvaa myöskin Kineassa, tässä maassa ne kasvavat sääden vahvuisiksi. Tämän kylän asukkaat olivat hyvin ravittuja ja voimakkaita eivätkä heiveröisiä kuten muissa asutuksissa, he keskustelevat miellyttävästi ja pehmeästi, mutta heillä ei ole mitään uskontoa. Suorastaan ihastuksella katselee näitä laaksoja, jokia ja virtoja, kaikenlaisen viljan ja vihannesten kasvattamiseen sekä karjanpitoon soveltuvia, vaikka näillä tiluksilla ei karjaa näy ensinkään. Tänne voisi perustaa puutarhojakin, jotka tuottaisivat kaikkea, mitä ihminen vain suinkin osaisi toivoa. Illalla kuningas tuli amiraalin luokse laivalle, ja amiraali otti hänet vastaan kaikella hänen arvoaan vastaavalla kunnioituksella, ja antoi selittää hänelle olevansa Espanjan kuningasparin palveluksessa, jotka olivat maailman mahtavimmat hallitsijat. Mutta eivät laivalla olevat intialaiset, jotka toimivat tulkkeina, enempää kuin kuningaskaan, sitä uskoneet, vaan ajattelivat meidän olevan taivaasta tulleita, ja että Kastilian kuningaskunta ja kuningaspari olivat taivaassa eivätkä tässä maailmassa. Amiraali tarjoilutti kuninkaalle espanjalaisia ruokia, ja hän söi niitä vain vähän ja antoi sitten lopun neuvonantajilleen ja muille seuralaisilleen. Uskokaa, teidän korkeutenne, kirjoittaa amiraali, nämä maat ja erikoisesti tämä Espanolan saari ovat niin hedelmällisiä ja oivallisia, ettei sen kuvaamiseen löydä sanoja, eikä kukaan voisi sitä näkemättä uskoa. Ja uskokaa, Teidän korkeutenne, nämä saaret ja kaikki muutkin kuuluvat teille yhtä hyvin kuin Espanja, sillä näiden hallitsemiseen ei tarvita mitään muuta kuin tulla ja asettua tänne ja käskeä mielin määrin, sillä voisin ihan yksin laivamiehistöni kanssa, mikä ei suinkaan ole lukuisa, kulkea näiden saarten halki ilman, että minulle tapahtuisi mitään monestikin näin vain kolmen merimiehen astuvan maihin, ja heidät nähdessään suuri joukko intialaisia pakeni, vaikkeivat he tehneet heille minkäänmoista pahaa. Heillä ei ole minkäänlaisia aseita, eivätkä he niistä mitään ymmärrä, he kulkevat kaikki alastomina, ja ovat niin pelokkaita, ettei tuhat heikäläistä uskalla asettua kolmea meikäläistä vastaan. Sitä paitsi he ovat hyvin omiansa käskettäviksi työhön, viljelemään maata ja tekemään kaikkea, mitä heillä teetetään. Heille on vain rakennettava kaupunkeja ja opetettava heitä pukeutumaan ja omaksumaan meidän tapamme. Maanantaina joulukuun 17. päivänä. Tänä yönä nousi vahva itäkoillinen, mutta allokko ei käynyt kovin korkeana satamassa, missä amiraali oli ankkurissa, koska sitä suojasi edessä oleva tortukasaari. Amiraali jäi täksi päiväksi tänne ja lähetti merimiehet kalastamaan. Intialaiset olivat mielissään saadessaan mennä heidän mukaansa. He toivat heille kannibalaisten eli kannibaalien nuolia, jotka oli tehty pitkistä ruovoista ja varustettu tulessa teroitetuilla ja kovetetuilla puukarilla. Asukkaat näyttivät heille kahta miestä, joiden ruumiista oli poissa kappale lihaa ja kertoivat kannibaalien pureen sen ja syöneen, mutta sitä amiraali ei ottanut uskoakseen. Hän lähetti kylään muutamia kristittyjä, he vaihtoivat lasihelmillä kultapaloja, jotka oli kääritty hyvin ohuihin lehtiin eräällä intialaisella, jota amiraali arveli tämän maakunnan päämieheksi ja jota asukkaat sanoivat katsikeeksi, hän näki kämmenen kokoisen kultapalan, jonka hän näytti haluavan vaihtaa. Sitä varten hän meni majansa, missä hän jakoi sen kultalevyn pieniin palasiin ja toi ne toisen toisensa perään kristityille vaihtain muihin esineihin. Vaihdettuaan viimeisen kultapalan hän antoi merkin lähettäneensä hakemaan lisää kultaa, joka tuotaisiin hänelle seuraavana päivänä. Kaikki tämä, huomauttaa amiraali, meitä kohtaan osoitettu käytös ja tavat, heidän ystävällisyytensä ja viisautensa, ilmaisevat, että nämä intialaiset ovat yrittelijämpiä ja nokkelampia kuin mitkään tähän asti tuntemamme. Illalla tuli Tortukasaarelta kanootti, jossa oli 40 miestä. Heidän lähestyessään rantaa kaikki rannalla olevan kylän asukkaat kävivät maahan istumaan, mikä oli rauhan merkki sitten astui joitakin kanootissa olevia maihin, sitten kaikki. Mutta katsikue yksinään nousi ja käyttäen sanoja, jotka tuntuivat uhkauksilta, ajoi heidät takaisin kanoottiin. Hän roiskutti heidän päälleen vettä ottaen rannalta kiviä ja heitellen niitä veneeseen, ja sitten, kun kaikki olivat kuuliaisesti nousseet kanoottiin, katsikue otti kiven ja pani sen alkuatsilin käteen, jotta hän heittäisi sillä vieraita, mitä tämä ei kuitenkaan tehnyt. Tässä tilaisuudessa nähtiin, kuinka suosiollinen katsikue oli amiraalille. Kanootin lähdettyä sanottiin amiraalille, että Tortukasaarella oli enemmän kultaa kuin Espanolalla, koska se oli likempänä Babekeeta. Amiraali arveli, että Tortukasaarella enempää kuin täälläkään ei ollut omia kultakaivoksia, vaan kaikki kulta saatiin, joskin pienissä erissä, Babekeesta, koska näillä kummallakaan saarella ei ollut sanottavasti vaihdettavaa. Muuten maanlaatu on niin hedelmällistä, ettei heidän tarvitse toimeentulokseen paljon tehdä työtä, vielä vähemmän heillä on huoltavaatteista, kun he kaikki käyvät ihan alastomina. Amiraali uskoi, että aivan lähellä oli seutuja, missä maaperä kätki sisäänsä suurimmat aarteensa, ja että herramme johdattaisi hänet kyllä paikkaan, missä kulta kasvaa. Hän oli saanut tietoja, että siitä satamasta, missä hän nyt oli, matka Babekueen kesti neljä päivää. Se merkitsi 30-40 meripenikulmaa, jonka suotuisalla tuulella voisi purjehtia yhdessä päivässä. 32. Tiistaina joulukuun 18. päivänä. Amiraali pitkitti tyvenen pakosta viipymistään täällä Ankkurissa vielä tämän päivän. Hänellä oli toinenkin peruste. Katsikue oli hänelle sanonut tuovansa kultaa, ja vaikka amiraali ei uskonut täällä olevan sitä paljon, koska täällä ei ollut kultakaivoksia, hän oli hyvin utelias kuulemaan lisätietoja sen paikan sijainnista, mistä kultaa saatiin. Päivänkoitteessa hän nostatti laivan ja karavelien liput ja viirit oon pyhän neitsyt Marian kunniaksi, jonka päivä tänään oli. 33. Kanunat laukaistiin useaan kertaan. Tämän Espanolan saaren kuningas on amiraalin päiväkirjaan kirjoitettu, oli lähtenyt hyvissä ajoin asuinpaikaltaan, joka on noin viiden lekuan päässä. Kello kolmen maissa hän tuli kylään, johon amiraali oli lähettänyt joitakin miehiä katsomaan, tulisi kultaa. He huomasivat, että kuninkaalla oli seuranaan enemmän kuin 200 miestä, joista neljä toi häntä kantotuolissa. Hän oli vielä nuori, kuten jo tuli huomautetuksi. Amiraalin syödessä puolista aluksensa peräkorokkeella tuli kuningas hänen luokseen kaikki ne miehineen. Teidän korkeuksianne, kirjoittaa Amiraali kuninkaalle ja kuningattarelle, olisi varmasti hyvin huvittanut kulkueen loisto ja se kunnioitus, mitä kaikki osoittivat hänelle. Kun kuningas astui laivaan, hän tapasi minut pöydästä peräkastelilta. Hän tuli suoraan luokseni, istuutui viereeni eikä sallinut minun nousta pöydästä ennen kuin olin aterioinut. Olettaen, että liharuokamme maittaisivat hänelle, käskin tarjoilla myöskin hänelle. Kun hän astui peräkorokkeelle, hän antoi kädellään merkin, että kaikkien toisten tuli jäädä ulkopuolelle. He tottelivat täsmällisesti tätä määräystä ja suurinta kunnioitusta osoittain istuutuivat kannelle, kabierta, ottamatta kahta iäkkäämpää vanhusta, joita pidin hänen neuvonantajinaan, he istuutuivat hänen jalkojensa juureen ruokalajeista, joita tarjoilutin hänelle, hän ei maistanut enempää kuin kohteliaisuus vaati, paraheisörla salva, ja lähetti sitten lopun seuralaisilleen, jotka söivät kaikki. Samoin hän teki juomille, hän vain kostutti niillä huuliaan ja antoi sitten muille. Kaikessa hän menetteli ihaltavan arvokkaasti ja vähin sanoin, jotka olivat, mikäli minä käsitin, hyvin ajateltuja ja älykkäitä. Hänen jaloissaan istuvat katsoivat hänen suuhunsa, puhuivat hänen puolestaan ja hänen kanssansa aina mitä suurimmalla kunnioituksella. Aterian päätyttyä eräs hänen palvelijoistaan toi vyön sinto, joka oli samankaltainen kuin ne, joita Espanjassa käytetään, vaikka toisella tavalla tehty. Hän antoi minulle sen sekä kaksi pientä tauttua kultakappaletta. Luulen, että he täällä kokoavat tätä metallia vähän, vaikka ovatkin likellä niitä seutuja, missä sitä tuotetaan ja missä sitä esiintyy runsaasti. Havaitsin vuodettani peittävän maton miellyttävän häntä suuresti, lahjoitin sen hänelle samoin kuin meren vahahelmeni, jotka olivat kaulassani, värilliset kengät ja lasillisen appelsiinimehua, mistä hän ihmetellen iloitsi, mutta hän, samoin kuin hänen neuvonantajansa ja seuralaisensa, olivat hyvin pahoillaan siitä, etteivät he ymmärtäneet minua enkä minä heitä. Kaiken kaikkiaan tajusin vain, että hän ilmaisi minulle, jos minua täällä jokin miellyttää, niin koko saari on minun käskettävissäni. Tuotin hänelle nähtäväksi erään ketjuni, siinä muistoksi kannan isoa kultakappaletta, johon on kiinnitetty teidän korkeuksienne kuvat. Näytin sitä hänelle ja toistin mitä olin eilen sanonut, että teidän korkeutenne hallitsivat suurinta osaa maailmasta, eikä ollut toisia niin mahtavia ruhtinaita kuin te. Näytin hänelle myöskin kuninkaallisen viirin ja ristiviirin, joille hän osoitti suurta kunnioitusta. Kuinka mahtavia hallitsijoita täytyykään teidän korkeuksienne olla, sanoi hän neuvonantajilleen, kun te olitte aivan huolettomasti lähettäneet minut tähän maahan, joka oli kaukana ja etäällä taivaasta. Hän puhui vielä paljon muutakin, mitä en ymmärtänyt, mutta panin merkille hänen ihmetyksensä. Kun oli jo myöhäistä ja katsikue halusi palata kotiin, päästi amiraali hänet menemään kaikella kunnioituksella laukaisten musketeilla useita kunnialaukauksia. Maalle päästyään hän istuutui kantopaareillensa ja lähti kotimatkalle koko seurueineen, jossa oli yli 200 miestä, kuten jo olen sanonut. Hänen pikkupoikansa seurasi intialaisen arvohenkilön Hombre Mai Honorado kantaessa häntä olallaan. Missä ikään hän tapasi merimiehiä ja laivojen väkeä, hän antoi heille ruokaa ja osoitti suurta kunnioitusta. Eräs häntä vastaan tullut merimies kertoi nähneensä, että kaikkia amiraalin antamia lahjoja kannettiin hänen edellään, kutakin lahjaa vei eri mies, kaikki arvohenkilöitä. Heti katsikuen eli kuninkaan jälkeen seurasi hänen poikansa yhtä suuren saattuen kera ja sitten kuninkaan veli omine saattueineen, mutta hän kulki jalan. Viimeksi mainittu tuli kuninkaan jälkeen laivalle, ja amiraali teki hänen kanssaan pienen vaihtokaupan, kaikkiankin saatiin kultaa tänään vain vähän, mutta eräältä ukolta amiraali sai tietää, että korkeintaan sadan lekuan päässä oli joukko saaria lähellä toisiansa, ja niillä oli paljon kultaa, kuulipa hän sanottavan, että yksi niistä oli ihan kokonaan kultaa, ja muillakin oli kultaa niin paljon, ettei tarvinnut muuta kuin lapioida kokoon ja seuloa. Siellä sitä sulatetaan, valetaan tangoiksi ja muokataan tuhansiksi esineiksi, joita vanhus merkeillä lähemmin selitteli. Hän selosti amiraalille seudun ja vedet, joissa ne saaret olivat. Amiraali päätti heti lähteä matkalle sinne ja sanoi, että jos Ukko ei olisi niin huomattavassa asemassa kuninkaan luona oleva henkilö, niin hän pitäisi hänet laivalla. Tai jos osaisi heidän kielensä, olisi pyytänyt häntä seuraamaan mukana, minkä mies varmaan olisi tehnytkin, kun hän näytti olevan niin hyvä ystävä hänen kristityn kanssa. Mutta kun hän jo nyt kuljetti mukanaan kylliksi näitä miehiä vasalleiksi Kastilian kuningasparille, eikä halunnut tehdä heille väkivaltaa, hän päästi ukon menemään. Hän pystytti keskelle tätä kylää hyvin ison ristin, ja intialaiset koskettivat sitä käsillään, ja, kuten amiraali otaksui, lausuivat rukouksensa ja kunnioittivat sitä. Kaikesta päätellen kaikki nämä saaret, kuten amiraali herralta toivoi, tulevat kristityiksi. Keskiviikkona joulukuun 19. päivänä. Tänä yönä lähdettiin purjehtimaan pois Lahdesta, jonka Tortukasaari ja Espanola muodostavat. Aamulla tuuli vakaantui itään, minkä takia tänään ei päästy näistä saarista eroon, pienelle saarelle, jonka amiraali löysi, hän antoi nimen Santo Tomas, ja kauas mereen pistävälle niemekkeelle nimen Cabo de Caribata, sää oli kuin Espanjassa maaliskuussa, puut niin vihreitä kuin toukokuussa, yöt kestivät 14 tuntia. Torstaina joulukuun 20 päivänä. Tänään auringon laskiessa amiraali laski Ankkurin satamaan, joka on Santo Tomasin saaren ja Cabo de Caribatan välissä. 34 ja satama on oikein hyvä ja niin iso, että siihen mahtuisivat kaikki kristikunnan laivat, tähän satamaan näkyy suuri, viljelty laakso, ja sitä ympäröivät vuoret näyttävät kohoavan taivaaseen asti. Epäilemättä niiden joukossa on joitakin, jotka ovat korkeampia kuin Teneriffan pikodeteyde, jota pidetään korkeimpana. 35. Perjantaina joulukuun 21. päivänä. Amiraali tutki tänään sataman tarkemmin. Hän havaitsi sen niin hyväksi, ettei hän voinut verrata sitä mihinkään, mitä hän tähän asti oli nähnyt. Hän sanoi ylistäneensä muita satamia niin paljon, ettei tiennyt, mitä laatusanoja tästä olisi käyttänyt ylistääkseen tätä asianmukaisesti, ja pelkäsi joutuvansa ylenpalttisen liioittelijan Manifitador Exivo kirjoihin, ja hänen katsottaisiin sanoneen enemmän kuin oli totta. Sen vuoksi hän lisäsi tähän, minulla on mukanani vanhoja merenkulkijoita, jotka sanovat samaa kuin minä ja tulevat aina sanomaan, kuten kaikki, jotka merta kulkevat, nimittäin, että kaikki se ylistys, jota olen näihin satamiin kohdistanut, on totta, ja myöskin, että viimeksi mainittu satama on paras kaikista. Päiväkirja jatkuu sitten, 32 vuotta olen ollut merellä, kun lasketaan se aika, jonka todellisuudessa voin laskea, olen nähnyt koko idän ja koko lännen ja tehnyt matkan pohjoiseen, nimittäin Englantiin, ja käynyt myöskin Kineassa, mutta missään maassa en ole nähnyt niin täydellisiä satamia kuin täällä, missä olen tavannut toinen toistaan kauneimpia. Olen tarkasti perehtynyt kaikkeen, mistä kirjoitan, ja myöskin viimeksi mainittuun satamaan, kuten saatan vakuuttaa, ja toistan vielä, että se on kaikkia muita parempi, että siinä on tilaa maailman kaikille laivoille, ja että se voitaisiin sulkea yhdellä vanhalla laivan touvilla. Suusta pohjaan saakka sen pituus on viisi penikulmaa. 36. Amiraali pani merkille jonkun verran viljeltyä maata. Hän käski kahden miehen mennä maihin, nousta kukkulalle ja tarkastaa, oliko näkyvissä kylää, sillä mereltä käsin ei nähty sitä. Tänä iltana kymmenen maissa tuli laivalle joitakin intialaisia kanotilla katsomaan amiraalia ja kristityitä kuin ihmeitä. Hän antoi heille joitakin pikkuesineitä, mistä he tulivat peräti iloisiksi. Molemmat kristityt palasivat laivaan ja näyttivät paikan, mistä he olivat nähneet ison kylän vain vähäisen matkan päässä merestä. Amiraali käski laivan siirtyä sinnepäin vain pienen matkan päähän maasta. Hän näki heti joitakuita intialaisia, jotka lähenivät rantaa, kun he näyttivät pelokkailta. Hän käski pysähtyä, jotta hänen laivallaan olevat intialaiset saisivat puhua heidän kanssaan ja vakuuttaa, ettei heille aiottu tehdä mitään pahaa. Sen jälkeen intialaiset tulivat vielä likemmäs merta ja Amiraali läheni maata. Kun he olivat päässeet pelostaan, tuli niin paljon, että koko ranta oli heitä täynnä, ja miehet niin hyvin kuin naiset ja lapsetkin osoittivat meille tuhat huomaavaisuutta. Toiset juoksivat sinne, toiset tänne tuoden meille leipää, jota he valmistavat niamesista, heidän kielellään se on ajes, joka on hyvin valkoista ja hyvää. He toivat meille myös vettä kurpitsapulloissa ja saviruukuissa, jotka ovat samanlaisia kuin espanjalaisetkin, sitten he toivat kaikkea, mitä ikään heillä oli maailmassa ja minkä he uskoivat amiraalia ilahduttavan, ja sen kaiken he tekivät niin halukkaasti, kun UN koratson tämän largo ja ilomielin, että sitä ihan ihmetteli. Ei voi sanoa huomauttaa amiraali, heidän antaneen niin mielellään tavaroitansa siksi, että ne olivat niin vähäarvoisia, sillä ne, joilla oli kultaesineitä, antoivat ne yhtä mielellään meille kuin sellaisetkin, jotka toivat kurpitsapulloissa vettä, on hyvin helppo havaita, milloin joku antaa jotakin mielellään. Tällä kansalla ei ole karttuja, eikä heittokeihäitä, eikä minkäänmoisia aseita, sama on laita kaikkien muidenkin asukkaiden, jotka asuvat tällä nähdäkseni hyvin isolla saarella. Miehet ja naiset kulkevat alastomina, kuin ovat syntyneet. Huonalla ja joillakin muilla saarilla naiset käyttävät, eritoten täytettyen 12 vuotta, pieniä pumpulikankaisia esiliinoja, mutta täällä niitä eivät käytä vanhat eivätkä nuoret. Muilla saarilla miehet mustasukkaisina piilottavat vaimonsa kristityiltä, täällä tehdään päinvastoin. Täällä naiset ovat kaunisvartaloisempia, ja he ensimmäisenä kiittävät taivasta saapumisestamme, tuoden kaikkea, etenkin syötävää, leipää, pähkinöitä ja viiden, kuudenlaisia hedelmiä, joista käskin joitakin kuivata tuodakseni ne kuningasparille. Muutoin naiset juuri olivat olleet aluksi avuliaita, sitten he pysyttelivät piilossa. Sen vuoksi annoin väelleni käskyn, ettei se saanut tehdä kenellekään mitään pahaa, eikä ottaa keneltäkään mitään vasten heidän tahtoaan, ja kaikesta saadusta oli maksettava. Lopultakin huomauttaa amiraali, on kai kenenkään vaikea löytää ihmisiä, jotka ovat niin hyväsydämisiä, niin anteliaita ja samalla kertaa niin pelokkaita kuin nämä intialaiset, jotka antavat kristityille ihan kaiken, mitä heillä on, ja vieläpä tulevat heitä vastaan tuomaan tavaransa. Sitten amiraali lähetti kuusi kristittyä käymään kylässä. Heille osoitettiin kaikkea mahdollista kunnioitusta, heille annettiin kaikkea mitä vain oli annettavaa, sillä kukaan ei epäilyt, etteivät amiraali ja hänen väkensä olleet kotoisin taivaasta. Niitä intialaisia, jotka olivat laivoilla, ei oltu myöskään saatu luopumaan siitä uskomuksestaan. Kuuden kristityn palattua tuli useissa kanoteissa intialaisia erään päällikön puolesta, de un senor, kutsumaan amiraalia käymään hänen kylässään. Kun tämä kylä oli lähellä eräällä maankielekkeellä, meni amiraali hänen luokseen. Palatessaan hän näki koko rannan niin tiheässä kansaa, että hän hämmästyi. Miehet, naiset ja lapset juoksivat hänen luokseen ja huusivat, ettei hän lähtisi heidän luotansa. Toisen päällikön lähetit odottivat häntä kanoteessa tuoden hänelle kutsun, jota amiraali noudatti. Tämä päällikkö odotti suuren muonavaraston kanssa. Tuskin hän oli saanut kuulla amiraalin saapumisesta, kun hän käski kuljettaa kaikki elintarvikkeet espanjalaisiin laivoihin. Nähtyään, että amiraali otti vastaan, mitä hänelle oli tuotu, asukkaat juoksivat takaisin kylänsä tuomaan vielä lisää ruokatarpeita, papukaijoja ja muuta, ja heti lahjoittivat kaikki niin sydämellisesti, että se oli ihmeellistä. Amiraali antoi heille vastaan lasihelmiä, messinkisormuksia ja tiukuja, ei siksi, että he olisivat niitä pyytäneet, vaan koska se oli hänestä tarkoituksenmukaista ja koska hän piti heitä jo, nämä ovat Amiraalin omat sanat kristittyinä ja Espanjan kuningasparin alamaisina paremmin kuin espanjalaisia itseään. Ei puutu enää mitään muuta, sanoo hän, kuin että ymmärtäisimme heidän kieltänsä, voidaksemme käskeä heitä, sillä he tottelisivat vastaan sanomatta. Amiraalin palatessa laivalle kaikki intialaiset huusivat, ettei kristittyjen pitäisi poistua heidän luotansa vaan jäädä tänne, ja intialaisia täynnä olevat kanootit tulivat hänen perässään laivalle. Amiraali osoitti heille kunnioitusta, syötti heitä ja antoi heille lahjoja. Hänen poissaolessaan oli lännestä päin tullut vieläkin yksi päällikkö, ja vaikka laiva oli puolen tunnin päässä rannasta, tulivat monet intialaiset sinne uimalla. Kun tämä päällikkö ei odottanut amiraalin paluuta, lähetettiin hänen jälkeensä joitakuita henkilöitä hankkimaan häneltä tietoja saarista. Hän otti heidät vastaan hyvin ystävällisesti, vei heidät kylänsä ja antoi heille joitakin kultakappaleita. Jatkaessaan matkaansa he tulivat suurelle joelle, jonka poikki intialaiset uivat, kristityt eivät siihen pystyneet ja tulivat takaisin. Tässä maassa on niin korkeita vuoria, että ne näyttävät ulottuvan taivaaseen saakka. Teneriffan saarella olevat tuntuvat näihin verrattaessa vaatimat omilta. Ne ovat kauniisti puiden ja ruohojen peitossa. Niiden välissä on ihania tasankoja, ja tämän sataman pohjassa on laakso, jonka suuruutta silmä ei pysty mittaamaan. Se näyttää olevan 15 tai 20 tunnin matkan pituinen. Sen läpi virtaa joki, se on kokonaan viljelty ja pellot ovat niin vihreitä kuin Espanjassa toukokuussa, vaikka yö onkin 14 tunnin pituinen ja maa on siis verrattain kaukana pohjoisessa. Tämä satama on hyvästi suojassa kaikilta tuulilta, luoteissivulla on kolme saarta ja tunnin matkan päähän niemekkeestä laskee iso joki. Amiraali antoi satamalle nimen Puerto de la Mar de Santo Tomas, koska tänään oli sen pyhimyksen päivä. Mereksi hän nimitti sen suuruuden vuoksi. Lauantaina joulukuun 22. päivänä päivänkoitossa amiraali lähti purjehtimaan etsiäkseen ne saaret, joissa intialaisten kertomuksien mukaan on kultaa ja joista jotkut heidän tietämäänsä sisältävät enemmän kultaa kuin maata. Ilma ei sallinut sitä ja meidän oli palattava ankkuripaikallemme. Tämän maan päällikkö, joka omistaa kylän tässä lähellä, lähetti miehitetyn veneen amiraalin luo kutsumaan häntä laivoineen lähemmäksi, jotta hän voisi antaa hänelle kaiken, mitä hänellä oli. Hän lähetti kanootin mukana hänelle vyön, jossa kukkaron sijasta oli naamio erinomaisen suurin kuvin, jotka samoin kuin nenä ja kielikin olivat tautusta kullasta. Nämä ihmiset, sanotaan päiväkirjassa, ovat niin hyväsydämisiä, että he, jos heiltä jotakin pyytää, antavat sen maailman parhaimmalla tahdolla, heille suorastaan osoittaa suosiota, kun heiltä jotakin pyytää. He lähenivät venettä, antoivat vyön eräälle merimiehelle, ja lähetystön nousi sitten laivaan. Kului osa päivää, ennen kuin ymmärrettiin heidän asiansa. Yksinpä nekään intialaiset, joita meillä oli laivassa, eivät ymmärtäneet heitä, kun heillä oli tykkänään toiset nimitykset asioille, vihdoin arvattiin heidän eleistään, että heidät oli lähetetty kutsumaan amiraalia. Hän päätti lähteä sunnuntaina katsikuen luo, vaikka hänellä ei ollutkaan tapana sunnuntaisin liikuskella, ei taikauskon takia, vaan hurskauden vuoksi. Hän teki sen myöskin tällä kertaa, kuten hän sanoi, vain toivoen, että asukkaat heidän osoittamansa hyvän tahdon vuoksi tulisivat kristityiksi ja Espanjan kuninkaan uskollisiksi alamaisiksi. Hän lisäsi siihen, että hän piti heitä jo sellaisina, ja jotta he rakkaudella suhtautuisivat hänen hallitsijaansa, hän tahtoi heidän parastaan ja koetti toimia heidän tyytyväisyydekseen. Tänään ennen lähtöä amiraali lähetti kuusi miestä erääseen kolmen tunnin päässä lännessä olevaan kylään, jonka päällikkö, eli Katsikue, oli näinä päivinä käynyt hänen luonaan ja sanonut, että hänellä oli useita kultaisineitä. Kun kristityt tulivat sinne, niin päällikkö antoi kättä amiraalin notaarille, jonka hän oli lähettänyt matkaan, ettei intialaisille harjoitettaisi mitään ilkeyttä. He ovat tosiaankin sangen hyväsydämisiä, mutta espanjalaiset niin ahneita ja häpeämättömiä, etteivät he tyydy ottamaan narunpätkää, lasin tai porsliinin sirpaletta vastaan kaikkea, mikä heitä miellyttää, vaan jopa tahtovat tavaraa ilmaiseksikin ja vievät mukanaan maksamatta siitä mitään, vaikka amiraali on sen yhtä mittaa kieltänyt. Vaikka kultaa lukuun ottamatta kaikki intialaisten lahjat ovat vähäarvoisia, niin amiraali, heidän hyväsydämisyyteensä katsoen ja koska he luovuttavat kultaa lasihelmejäkin vastaan, on kieltänyt ottamasta heiltä mitään antamatta vastalahjaa. Kun päällikkö oli antanut notaarille kättä, hän vei hänet asuntoonsa koko asujaimiston seuraamana, joka oli Sangen lukuisa. Hän käski antaa lähettiläille aterian ja intialaiset toivat hänelle puuvillakannasta ja lankaa. Kun hän illalla laski heidät menemään, lahjoitti hän heille kolme lihavaa hanhea, tres ansares mai kordas, ja joitakin kultaisineitä. Heitä seurasi suuri väkijoukko kantaen niitä esineitä, joita olivat saaneet vaihdoksi, ja väki tahtoi kantaa lähettilästä olkapäillään, ja saivatkin tehdä sen purojen kohdalla ja rämepaikoissa. Amiraali käski antaa lahjoja päällikölle, joka ihastui niistä suuresti, kuten kaikki hänen alamaisensakin, koska he vakaasti uskoivat espanjalaisten olevan taivaasta tulleita. Asukkaat olivat onnellisia jo siitäkin, kun saivat meitä katsella. Yksistään tänään tuli 120 kanoottia, joista jokainen toi jotakin, pääasiallisesti leipää, kaloja tai vettä saviruukuissa. He toivat myöskin erään juurikasvin siemeniä, sellaisen siemenen he heittävät vesikuppiin ja juovat heti sen. Intialaiset selostivat amiraalille, että se oli jollakin tavalla hyvin terveellistä. Sunnuntaina joulukuun 23. päivänä. Tyvenen vuoksi amiraali ei voinut laivoilla lähteä sen päällikön maahan, joka oli lähettänyt hänelle kutsun, mutta hän antoi jäljelle jääneiden kolmen lähetin seuraksi veneissä useita omia miehiään. Niiden joukossa notaarin sillä välin hän lähetti kaksi intialaistaan siihen kylään, missä oli itse käynyt, he palasivat pian laivalle tuoden mukanaan kylän päällikön. Tämä kertoi, että tällä saarella 37 oli niin paljon kultaa, että muualta tultiin sitä ostamaan ja että sitä löytyi täältä niin paljon kuin vain halutti. Tuli vielä muitakin, jotka vahvistivat sen tiedon ja kuvasivat, millä tavalla kultaa kerättiin. Sen kaiken ymmärtäminen oli perin vaikeata, mutta sen verran kävi kuitenkin selville, että täällä täytyy olla paljon kultaa, ja kun vain saataisiin selville paikka, mistä he sitä kokosivat, sitä voisi saada halvalla tai ihan ilman korvausta. Meidän herramme, kirjoittaa amiraalipäiväkirjaansa, jolla on vallassaan kaikki asiat, tukekoon ja varjelkoon minua niin kuin hän tahtoo ja niin kuin hänen palveluksekseen parhaiten sopii. Tähän mennessä laivalla on käynyt tuhansia intialaisia ja jokainen on aina tuonut jotakin. Ehtimättä ihan vielä laivallekaan, puolen nuolen kantaman päässä, he jo nousevat se isomaan kanooteissaan, näyttävät, mitä heillä on kädessään, ja huutavat, ottakaa. Ottakaa. Luullakseni enemmän kuin 500 tuli laivalle uiden, kanoottien puutteessa, vaikka rannasta oli noin tunnin matka laivalle otaksuttavasti viisi katsikueta poikineen, puolisoineen ja lapsineen oli käynyt laivalla. Amiraali antoi jakaa heille kaikille lahjoja ja sanoi, että se oli hyvää tuhlausta. Herra laupeudessaan kirjoittaa hän, tukekoon minua, niin että löytäisin sen kullan, tarkoitan sen kultakaivoksen, sillä täällä on miehiä, jotka sanovat tietävänsä, missä se on. Veneet palasivat yön aikana, ne olivat käyneet hyvin kaukana ja olivat tavanneet monta kanoottia, joissa olleet intialaiset tahtoivat nähdä amiraalin. Hän piti varmana, että jos hän vielä viipyisi tässä satamassa joulun, niin kaikki tämän saaren asujaimet, ja hän piti tätä saarta, erheellisesti, suurempana kuin Englanti, 38 tulisivat tänne häntä katsomaan. Intialaiset seurasivat kristittyjä kyläänsä, joka näiden antaman tiedon mukaan oli kaikista suurin ja säännöllisimmin rakennettu. Kun kanootit melomalla kulkevat erittäin joutuisasti, ehtivät he veneistä edelle ja ilmoittivat katsikvelle kristittyjen tulosta. Amiraali huomauttaa tässä, ettei hän vielä tiedä, merkitseekö katsikue samaa kuin kuningas vai onko se vain maaherra. Heitä kohdeltiin ylhäisinä miehinä ja mainittiin nimityksillä Nitauno, mutta ei ymmärretty, merkitsikö se aatelista, hidalko, maaherraa vai ritaria. Katsikue tuli vihdoin heidän luokseen ja yli kaksituhantinen asunsemisto kerääntyi torille, joka oli hyvin puhtaaksi lakaistu. Hän osoitti miehillemme suurta kunniaa ja jokainen intialainen toi heille jotakin syötävää tai juotavaa. Kuninkaalta kukin sai palan puuvillakangasta, papukaijoja amiraalille vietäväksi ja joitakin kultakappaleita. Intialaiset lahjoittivat myöskin merimiehille puuvillakangasta tai mitä muuta heillä kotona oli. Ne pikkuesineet, joita he saivat vastaan, he ottivat niin suurella riemulla kuin ne olisivat olleet pyhänjäännöksiä. Kun espanjalaiset illalla tahtoivat lähteä pois, kuningas pyysi heitä jäämään seuraavaan päivään ja hänen pyyntöönsä yhtyi koko kansa. Mutta kun he näkivät, että heidän paluupäätöksensä oli varma, he seurasivat heitä ja kantoivat kaikkea, mitä katsikue ja muut asukkaat olivat heille lahjoittaneet. Maanantaina joulukuun 24. päivänä. Amiraali antoi nostaa ankkurin ennen auringon nousua. Niiden lukuisten intialaisten joukosta, jotka olivat edellisenä päivänä tulleet laivaan ja merkeillä selittäneet, että tällä saarella oli kultaa, mainitsemalla myöskin paikkoja, mistä he sitä keräsivät, amiraali pani merkille erään, joka näytti Sangen hyväntahtoiselta ja hänen kiintyneeltä, koska hän jutteli huomattavasti mieluummin amiraalin kanssa kuin muiden. Amiraali kestitsi häntä ja pyysi häntä lähtemään oppaakseen kultakaivoksille. Tämä intialainen toi vielä erään ystävänsä tai sukulaisensa, ja muiden seutujen ohella, joita he mainitsivat kullankerupaikkoina, esiintyi myöskin Sipango, jolle he omalla kielellään antoivat nimen sivao. He vakuuttivat, että siellä on kultaa suuria määriä, ja että katsikuellakin oli tautusta kullasta tehty viiri, mutta se paikka oli hyvin kaukana lännessä päin. Tällä kohtaa ovat päiväkirjassa seuraavat kuninkaalle ja kuningattarelle kohdistetut rivit. Koetan saada teidän korkeutenne uskomaan, että koko maailmassa ei ole parempaa ja rauhallisempaa väkeä kuin nämä intialaiset. Teidän korkeutenne saavat olla täynnä iloa, kun saatte heidät pian käännetyiksi kristinuskoon ja muovatuiksi heidät kuningaskuntanne tapojen mukaisiksi, sillä missään ei voi olla parempia ihmisiä eikä parempaa maata. Kansa on niin lukuisa ja maa niin laaja, etten voi löytää siihen mitään sanoja, kun jo olen äärimmäisesti ylistänyt Juonan saarta, jota intialaiset nimittävät Kuubaksi. Mutta sen ja tämän välillä on ero kuin yöllä ja päivällä, enkä usko olevan olemassa ketään, joka ei sanoisi samaa, kun on nähnyt nämä molemmat on todellakin suorastaan ihmeteltävä, kuten sanon, kaikkea täällä, suuria kyliä tällä saarella, jolle minä olen antanut nimeksi Espanola, vaikka asukkaat sanovat sitä bohioksi. Kaikki täällä ovat verrattoman rakastettavia, de mai singularisimo tracto amoroso, he puhuvat miellyttävästi, aivan toisella lailla kuin muut, joiden puhe aina kuulostaa jyrinältä. Miehet ja naiset ovat kauniskasvuisia eivätkä mustaihoisia on totta, että he kaikki maalavat itseään, toiset mustiksi, toiset muunvärisiksi, useimmat punaisiksi. He tekevät sen, kuten kuulin, varjellakseen itseään auringonkilolta. Kylät ja talot ovat hyvin sieviä, jokaisessa kylässä on oma päällikkönsä eli tuomarinsa, jota kaikki tottelevat niin auliisti, että se on ihan ihme. Kaikki nämä valtiat puhuvat hyvin vähän ja heidän olentonsa on hyvin leppeä, mailindas kostumbres. Hyvin usein he käskevät vain kättään heilauttamalla, ja heitä ymmärretään heti niin, että se oikein kummastuttaa. Nämä ovat amiraalin omia sanoja. Tiistaina joulukuun 25. päivänä, joulujuhlana. Edellisenä päivänä oli lievässä tuulessa lähdetty Santo Tomasin satamasta ja purjehdittu puntasantaan saakka, ja kello oli 11 illalla, kun amiraali päätti asettua lepäämään, sillä hän ei ollut nukkunut kahteen vuorokauteen. Kun meri oli levollinen, kävi myöskin peränpitäjä nukkumaan ja jätti peräsimen nuorelle laivapojalle, minkä amiraali oli koko matkan aikana nimenomaisesti kieltänyt. Meidän herramme näki hyväksi, että puolen yön tienoissa, sitten, kun amiraali oli mennyt nukkumaan, tuli täysi tyven, ja meri oli niin tyyni kuin liemimaljassa. Kaikki menivät nukkumaan, peräsin jäi laivapojan käsiin, ja virta kuljetti laivan hiekkasärkälle, mutta niin pehmeästi, että sitä tuskin pani merkille. Laivapoika, joka tunsi peräsimen juuttuneen kiinni ja kuuli maininkien loiskeen, päästi huudon. Amiraali nousi heti ja niin nopeasti, että hän oli ensimmäinen, joka huomasi laivan ajautuneen kiinni. Hän käski heti laskea veneen, kuljettaa ankkurin ulos ja kiinnittää laivan perään. Perämies ja useita muita hyppäsi veneeseen, ja amiraali luuli heidän lähtevän täyttämään hänen käskyään, mutta sen sijaan he ajattelivatkin vain pelastautua karaveliin, joka oli heistä vain puolen meripenikulman päässä. Karaveli ei kuitenkaan ottanut heitä vastaan, missä se menetteli ihan oikein. He tulivat myöhemmin takaisin, mutta jo ennen heitä saapui karavelin vene. Kun amiraali huomasi, että hänen perämiehensä ja muut olivat paenneet, että meri kävi yhä matalammaksi ja laiva kallistui sivulle, hän ei nähnyt muuta pelastumiskeinoa kuin katkaista isonmaston, jotta laiva keventyisi ja pääsisi jälleen uimaan. Mutta kun meri perääntyi yhä enemmän ja laiva kallistui vielä lisää, ei ollut mitään toivoa aluksen pysymisestä pinnalla. Onneksi meri pysyi tyvenenä, laiva itse säilyi ehjänä, mutta saumat aukenivat ja vesi tunkeutui sisään. Amiraali miehineen pelastautui karavelille. Kun sitten virisi vähäinen maatuuli, yö ei ollut vielä pitkälläkään kulunut eikä tiedetty, kuinka kauas särkkä ulottui, päätti hän seisahtua päivänkoittoon saakka ja lähti sitten takaisin laivalleen. Jo sitä ennen hän oli lähettänyt kordovalaisen Diego de Aranan, laivuen Alguatsilin, ylituomarin ja Pedro Gutierrezin, kuninkaallisen talouden ovenvartijan, veneellä maihin ilmoittamaan onnettomuudesta kuningas, katsikue, Kuokanagarille, joka lauantaina oli kutsunut amiraalin aluksineen satamaansa ja kyläänsä, joka oli puolen meripenikulman päässä tältä särkältä. Kuultuaan tiedon katsikue itki, kuten he sanoivat, ja lähetti kaikki miehensä hyvin tilavilla kanoteilla laivalle pelastamaan lastia. Kuninkaan itsensä osoittaman innon vuoksi se kävi hyvin nopeasti. Hän itse henkilökohtaisesti velineen ja sukulaisineen huolehti tarkkuudella karilleajaneessa laivassa sekä maalla sinne tuotujen tavaroiden vartioimisesta ja että kaikki pelastettiin mitä parhaiten. Tuon tuosta hän lähetti erään sukulaisensa, joka ei koko aikana lakannut itkemästä, amiraalin luokse lohduttamaan häntä ja vakuuttamaan, ettei amiraalin tarvitsisi lainkaan murehtia, katsikue antaisi hänelle kaikki, mitä hänellä oli. Amiraali vakuuttaa heidän korkeuksilleen, ettei missään päin Espanjassa niin tarkoin huolehdittaisi haaksirikkoutuneen laivan lastista, niin ettei nuppineulaakaan katoaisi. Kuningas käski sijoittaa tavarat asuntojen läheisyyteen, kunnes joitakin niistä tyhjennettiin ja tavarat sijoitettiin niihin, missä niitä voitiin vartioida hyvin. Hän käski asettaa ympärille asemiehiä, jotka seisoivat vartiossa kaiken yötä. Kuningas niin kirjoittaa amiraalipäiväkirjaansa ja kaikki kansa itkivät kovasti. He ovat ihmisiä, jotka ovat täynnä rakkautta, vailla ahneutta ja niin herkkiä kaikelle, että vakuutan teidän korkeuksillenne. Koko maailmassa ei ole parempaa kansaa eikä maata. He rakastavat lähimmäisiänsä kuin itseään, heidän kielensä on maailman kauneinta ja sointuvinta, aina ystävällisesti puhuttua. Miehet ja naiset käyvät sellaisina kuin Jumala on luonut heidät, mutta teidän korkeutenne saavat uskoa, että näiden ihmisten tavat ovat esimerkillisiä. Kuninkaalla on myös ihmeteltävä hovi Estado, ja hän on niin erikoisen vähäpuheinen, että sitä on ilo nähdä. Näiden ihmisten muisti on hyvä. He tahtovat nähdä kaiken ja kysyvät mihin mitäkin käytetään. Nämä kaikki ovat amiraalin sanoja. Keskiviikkona joulukuun 26. päivänä. Päivän koittaessa maan kuningas, se on kylän katsikue, tuli karaveli ninalle, jossa amiraali oli, ja vakuutti hänelle melkein itkusuin, ettei hänen tulisi surra mitään, katsikue antaisi hänelle kaiken omistamansa kuten hän jo olikin niille kristityille, jotka olivat joutuneet maihin, tyhjentänyt kaksi taloa ja tyhjentäisi vielä lisää, jos tarvittaisiin. Hän vakuutti myös, että amiraalin käskettävissä oli niin monta kanoottia ja niin paljon miehiä kuin hän tarvitsi tavaroiden kuljettamiseen maihin, kuten jo eilenkin oli ollut, ilman että yhtä ainoatakaan leivänmurua olisi amiraalilta mennyt. He ovat niin rehellisiä, kirjoittaa Kolumbus päiväkirjassaan, etteivät ensinkään ahnehdi vieraan tavaraa, ja tässä siveä kuningas voitti kaikki muut. Amiraalin keskustellessa katsikuen kanssa tuli toiselta paikkakunnalta kotoisin oleva kanootti, jonka miehistö pyysi vaihtaa muutamia kultakappaleita tiukuun, sillä se lelu näyttää olevan heille erikoisesti mieleen. Sillä ennen kuin he ehtivät edes laivan luokse, he jo kaukaa näyttivät kultakappaleitaan ja huutelivat, tsuk, Tsuk. Siten he nimittivät tiukuja, joista he pitävät ihan hupsuuteen saakka. Erään toisen seudun intialaiset, jotka näkivät tämän vaihtokaupan, pyysivät säilyttämään heillekin sellaisen tiun, jonka vastikkeeksi he seuraavana päivänä lupasivat tuoda hänelle kämmenen kokoisen kultakappaleen. Amiraali iloitsi kuullessaan sellaista, maltakin palasi muuan merimies, joka sanoi ihmettelevänsä, minkälaisia kultakappaleita siellä voidaan vaihtaa ihan tyhjällä, sillä he olivat saaneet nuppineulasta niin ison kultapalan, että se oli kahden kastillanon arvoinen, mutta kuukauden perästä olisi asianlaita jo toinen. Kuningas oli iloinen nähdessään amiraalin niin tyytyväisenä, ja kun hän kuuli amiraalin haluavan vielä lisää kultaa, teki hän merkkien avulla ymmärrettäväksi, että hän ihan lähellä tiesi paikan, missä sitä oli suurin määrin. Amiraalin sopi vain olla hyvällä tuulella, katsikue toimittaisi sitä hänelle niin paljon kuin hän vain halusi. Tästä amiraali huomauttaa päiväkirjassaan, kuningas puhui eritotenkin Sipangosta, jolle hän antoi nimen Sivao, missä on kultaa niin paljon, ettei sitä siellä pidetty minään. Hän antaisi noutaa sitä sieltä, vaikka sitä oli kyllä tällä Espanolan saarella, jota he nimittävät vohioksi, hyvin paljon, ja tässä Karibatan maakunnassakin sitä oli vielä lisää. Kuningas aterioitsi amiraalin kanssa karavelilla ja lähti sitten hänen kanssaan maihin, jossa hän osoitti hänelle suurta kunnioitusta ja järjestytti aterian kahdesta tai kolmesta lajista ajesia, lisänä merirapuja, riistaa ja muita ruokalajeja kuten myöskin heidän leipäänsä, jota he sanovat katsaviksi eli kassavaksi. Aterian jälkeen hän vei amiraalin talon lähellä oleville puistutuksille, heitä seurasi enemmän kuin tuhat henkeä, kaikki alasti, mutta kuninkaalla oli paita ja käsine, jotka amiraali oli lahjoittanut hänelle. Paidan hän pian kyllä riisui, mutta ei liikahtanut mihinkään ilman käsinettä, josta hän piti enemmän kuin mistään muusta lahjasta. Hänen erikoisesta ruokailutavastaan ja hänen puhtaudestaan kirjoittaa amiraali saattoi huomata hänen olevan ylhäissyntyinen mies. Aterian jälkeen, joka kesti hyvin kauan, hänelle tuotiin ruohoja, joilla hän hieroi käsiänsä, jotta ne, kuten amiraali arveli, pysyisivät notkeina, minkä jälkeen hänelle tuotiin pesuvettä. Sitten hän vei amiraalin rannalle, missä amiraali käski erään miehensä, taitavan jousella ampujan, ampua turkkilaisella jousella ja nuolella, mikä pani intialaisen päällikön ihan ihmeisiinsä, koska täällä ei tunneta aseita eikä käytetä niitä. Tämä antoi aihetta keskusteluun kanivan asukkaista, joita täällä sanotaan karibeiksi, ja jotka täällä käyvät ottamassa asukkaita vangeiksi. He käyttävät jousia ja nuolia, vaikka ilman rautakärkiä, sillä täällä ei ole rautaa eikä terästä eikä mitään muutakaan metallia paitsi kultaa ja vaskea, joskin amiraali näki viimeksi mainittua vain harvoin. Amiraali antoi merkkien avulla katsikuen ymmärtää, että Espanjan kuningaspari käskisi hävittää kaikki karibit ja että hän toisi heidät kaikki katsikuen eteen sidotuin käsin. Hän laukaisutti myöskin kanuunan ja pyssyn, joiden vaikutus ja voima saattoi katsikuen ihmeisiinsä, kun hän näki, mitä hävitystä ne saivat aikaan, mutta kaikki intialaiset pelästyneenä heittäytyivät maahan pitkäkseen. He toivat amiraalille ison naamion, jonka korvissa, silmissä ja muuallakin oli isoja kultakimpaleita. Kuningas antoi sen hänelle muiden lahjojen kanssa, jotka hän asetti amiraalin päälaille tai ripusti hänen kaulaansa, ja samoin hän antoi lahjoja muillekin kristityille. Täten amiraali sai suurta lohtua hänelle sattuneesta onnettomuudesta ja piti Jumalan sallimuksena, että hän oli antanut hänen ajautua täällä rantaan. Tämä onnettomuus, kirjoittaa hän päiväkirjaansa, tuotti minulle niin paljon tavaraa, että minun täytyy sitä oikeastaan sanoa onnenpotkaukseksi. Sillä jos en olisi ajautunut täällä maihin, olisin purjehtinut edelleen pysähtymättä tänne, enkä myöskään olisi jättänyt tänne miehitystä. Itse asiassa monet mieheni ovat pyytäneet lupaa saada jäädä tänne. Olen antanut käskyn rakentaa tornin ja linnoituksen sekä tilavan kellarin kyllin lujiksi, ei siksi, että pitäisin tätä varovaisuutta tarpeellisena näiden asukkaiden takia, koska minä miehineni helposti voisin vallata koko tämän saaren, vaikka se lieneekin isompi kuin Portugali ja vaikka siinä on asukkaita kaksi sen vertaa kuin siinä kuningaskunnassa. Mutta he ovat alastomia ja ilman aseita, eivätkä he mitenkään pysty voittamaan pelkoaan. Silti on tarpeen, että rakennutan tämän linnoituksen, koska olen näin kaukana teidän korkeuksistanne, jotta nämä intialaiset oppisivat näkemään, mihin teidän alamaisenne pystyvät, ja olisivat teille kuuliaisia rakastain ja peläten. Nyt jo kaadetaan puita, joista linnoitus rakennetaan. Jätämme tänne leipä- ja viinivarastoja enemmäksi kuin vuodeksi, siemenviljaa, veneen, tilkitsijän, kirvesmiehen, pyssysepän, tynnyrintekijän ja muita miehiä, jotka innolla palvellakseen teidän korkeuksianne ja minun tyytyväisyydekseni hyvin halukkaasti pyrkivät ottamaan selville, missä kultakaivos sijaitsee. Onnettomuutemme sattui siis erinomaisen sopivaan aikaan päästäksemme täällä alkuun, ja sitä paitsi meille oli hyvä onni, että, kun laiva ajoi matalikolle, se tapahtui melkein huomaamattomasti, kun ei ollut allokkoa eikä tuulta. Jos alus olisi saatu irroitetuksi särkältä, emme olisi milloinkaan niin perinpohjaisesti tulleet tutustuneiksi tähän maahan kuin tapahtuu sen kautta, että miehistöä jää tänne, sillä aikomukseni oli etsiä yhä uusia ja uusia maita pysähtymättä mihinkään kauemmaksi kuin yhdeksi päiväksi, paitsi jos vastatuulet meitä pidättäisivät. Haaksirikkoutunut alus oli myöskin hyvin raskasliikkeinen, ei oikein soveltuva löytöretkille, minkä merkitsemme paloksen asukkaiden viaksi, jotka eivät noudattaneet teidän, kuninkaan ja kuningattaren antamaa käskyä varustaa tällaiselle retkelle soveltuvia aluksia. Lopuksi Kolumbus huomauttaa tässä päiväkirjassaan, ettei yhtään ainoata köydenpätkää, ei lautaa eikä naulaa menisi hukkaan, koska alus muutoin oli yhä vielä yhtä hyvässä kunnossa kuin matkalle lähdettäessä, paitsi että siihen oli täytynyt tehdä muutamia aukkoja vesitynnyreiden ja tavaroiden poistamiseksi, mutta kaikki oli hyvin säilynyt. Toivon jumalalta lisähän tähän, että palatessani Espanjasta tänne tapaisin tonnin kultaa tänne jättämieni miesten vaihtokaupalla hankkimana, ja että he siihen mennessä olisivat löytäneet myöskin kultakaivoksen ja mausteita, vieläpä niin suurissa määrin, että kuningas ja kuningatar vielä ennen kolmen vuoden kulumista saattaisivat ryhtyä pyhän haudan valtaamiseen. Para IRA Konkuistarla Kaasa Santa. Olen myöskin jo aikaisemmin luvannut teidän korkeuksillenne, että yritykseni koko voitto tulisi käytetyksi Jerusalemin vapauttamiseen. Teidän korkeutenne tulevat siitä varmaan riemuitsemaan, se rieron, ja sanomaan, että se on teidän mieleenne, ja että te ilman sitäkin, lähtemättä Jerusalemin retkelle, saatte siitä suurta iloa. Torstaina joulukuun 27. päivänä. Auringon noustessa kuningas tuli karavelille ja kertoi amiraalille lähettäneensä noutamaan kultaa niin paljon, että hän voi ennen amiraalin lähtöä peittää hänet kullalla ja pyysi häntä lykkäämään lähtöänsä vähän aikaa. Kuningas, hänen veljensä ja vielä lisäksi yksi sukulaisensa, joka oli hänen uskottunsa, aterioitsivat amiraalin kanssa ja molemmat viimeksi mainitut selittivät olevansa halukkaita lähtemään Espanjaan. Tuotiin tieto, että karavelipinta, jolla Pintson oli paennut, olisi eräällä joella saaren toisessa päässä. Katsikue panetti heti kuntoon kanootin, sillä hän rakasti amiraalia niin suuresti, että se aivan ihmetytti, tämä käski erään merimiehen seurata mukana ja valmisteli kaikella kiireellä palumatkaa Espanjaan. Perjantaina joulukuun 28. päivänä saadakseen vihdoinkin järjestystä ja vauhtia linnoituksen rakentamiseen ja määrätäkseen palveluksen tänne jäävälle miehistölle amiraali meni maihin. Hänestä näytti, että kuningas näki hänen menevän veneeseen, mutta oli kuin ei olisi nähnyt, ja riensi nopeasti takaisin taloonsa, mistä lähetti erään veljensä amiraalia vastaan opastamaan häntä hyvin isoon ja kauniiseen taloon, jonka hän oli luovuttanut espanjalaisille. Sinne oli levitetty palmumattoja, joille amiraalia pyydettiin istuutumaan. Kuninkaan veli lähetti sitten palvelijan ilmoittamaan amiraalin saapumisesta, aivan kuin kuningas ei olisi tietänyt mistään mitään, osoittaakseen siten amiraalille vielä suurempaa kunniaa. Heti kun palvelija oli tuonut ilmoituksen, kuningas lähti suoraan amiraalin luo ja ripusti hänen kaulaansa suuren kultapalan, joka hänellä oli kädessään. Hän jäi hänen luoksensa iltaan saakka keskustelemaan, mitä edelleen olisi tehtävä. Lauantaina joulukuun 29. päivänä. Kuninkaan veljenpoika, hyvin nuori mies, joka oli erinomaisen nokkela ja yrittelijäs, tuli päivän koittaessa karavelille. Amiraali, joka kaikin tavoin koetti saada tietoonsa, missä kultakaivokset olivat, tiedusteli joka mieheltä, mutta ei saanut ketään käsittämään merkkejänsä. Tämä nuorukainen sanoi hänelle, että neljän päivämatkan päässä idässäpäin oli saari, jonka nimi oli Kuarioneks, ja vielä toisia, joiden nimet olivat Makorix, Meionik, Fuma, Sibao ja Koksoai, joilla oli paljon kultaa. Amiraali kirjoitti ne nimet muistiin. Hän sai jälkeenpäin tietää, että saatuan veljeltään kuulla nuorukaisen ilmoittaneen amiraalille näistä, kuningas oli ankarasti moittinut veljenpoikaansa. Lisäksi amiraali kuuli, että kuningas halusi salata häneltä sen paikan, missä kultaa esiintyy ja mistä sitä kerätään, jotta amiraali ei tekisi kauppoja ja vaihtoja kenenkään muun kanssa kuin hänen. Mutta tällä Espanolan saarella, huomauttaa amiraali, on kultaa niin paljon ja niin monissa paikoissa, että se aivan kummastuttaa. Oli jo ilta, kun kuningas lähetti hänelle kultaisen naamion ja pyysi häneltä pesumaljan ja vesikannun, jotka amiraali heti lähetti hänelle toivoen, että hän tilaisi niitä enemmänkin. Tiistaina joulukuun 30. päivänä. Amiraali lähti maihin aterioitsemaan kuninkaan kanssa. Samaan aikaan hänen kanssaan astui sisään viisi kuokanakarin alaisuuteen kuuluvaa kuningasta, kaikilla kruunu ja he käyttäytyivät niin juhlallisesti, että teidän korkeutenne olisivat suuresti ilahtuneet nähdessään heidän käytöksensä ja kohteliaisuutensa. Heti, kun amiraali astui maihin, kuningas tuli ottamaan häntä vastaan ja kädestä johdatti hänet samaan taloon, missä hän edellisenäkin päivänä oli majailut ja missä hänelle oli valmiiksi mattoja ja istuimia. Kuningas riisui kruununsa ja asetti sen amiraalin päähän, ja amiraali puolestaan otti kaulastaan värillisistä kivistä tehdyn helminauhan, joka oli hyvin kaunis ja ripusti sen kuninkaan kaulaan. Vieläpä hän kunnioitti kuningasta hienolla punaisella manttelilla, joka hänellä oli tänään yllään, tuotti hänelle värilliset saappaat, jotka vedätti kuninkaan jalkaan, ja kuninkaan sormeen hän pujotti hopeasormuksen, koska tiesi kuninkaan hetaasti kärttäneen sormusta eräältä merimieheltä, jolla oli sellainen sormessaan. Kuningas oli siitä hyvin iloinen ja onnellinen, ja molemmat muut katsikuet lahjoittivat amiraalille kumpikin kultalevyn. Eräs merimies ilmoitti amiraalille löytäneensä raparperikasveja. Maanantaina joulukuun 31. päivänä. Tämä päivä käytettiin puiden ja veden ottamiseen kotimatkaa varten Espanjaan, jonne amiraali halusi kiireimmittäin viedä tietoja kuninkaalle ja kuningattarelle, jotta he voisivat lähettää aluksia etsimään, mitä vielä olisi löydettävää, sillä tämä asia näyttää olevan niin suuri ja tärkeä, että sitä on ihmeteltävä, sanoi amiraali. Hän lisäsi vielä, ettei aikonut lähteä pois ennen kuin oli nähnyt koko maan itäänpäin ja purjehtinut pitkin rannikkoa, jotta hän saisi tietää sen etäisyyden Espanjasta voidakseen kuljettaa sinne karjaa ja muuta. Kun hänellä nyt enää oli jäljellä vain yksi ainoa laiva, hänen mielestään ei ollut viisasta enää antautua löytöretkien vaaroihin, ja hän valitti, että tämä haitta aiheutui pintan karkaamisesta. Tiistaina tammikuun ensimmäisenä päivänä 1493. Puolen yön tienoissa lähetettiin vene Amikan Niemimaalle etsimään raparperia. Miehistö palasi iltapäivällä ja toi tullessaan täyden suuren kantovakallisen. He eivät voineet kuljettaa enempää, kun heillä ei ollut mukanaan lapiota kaivamista varten. Amiraali talletti koko tämän korillisen näytteeksi kuninkaalle ja kuningattarelle. 39. Pinta etsimään lähetetty kanootti, sanotaan päiväkirjassa, palasi tapaamatta karavelia matkalla mukana ollut merimiehemme kertoi tavanneensa 20 penikulman päässä täältä kuninkaan, jonka päässä oli ollut kaksi isoa kultalevyä. Ne hän oli riisunut heti, kun kanootissa olleet intialaiset olivat keskustelleet hänen kanssaan, muillakin asukkailla hän oli nähnyt paljon kultaa. Amiraali oli siinä uskossa, että kuningas oli kieltänyt ketään myymästä kultaa kristityille, jotta kaikki kulkisi hänen käsiensä kautta. Lisäksi hän sai jälleen kuulla, että joissakin paikoin kultaa oli niin paljon, että sille ei annettu mitään arvoa. Samoin hän oli saanut tietoonsa paikan, mistä saatiin mausteita, jotka olivat paljon arvokkaampia kuin pippuri ja paratiisijyvät manekueta. Amiraali antoi tänne jäävien tehtäväksi hankkia niitä niin paljon kuin suinkin mahdollista. Keskiviikkona tammikuun toinen päivänä. Amiraali meni tänään maalle sanomaan jäähyväiset kuningas Kuokanagarille ja lähteäkseen matkalle Jumalan nimeen. Hän lahjoitti muistoksi kuninkaalle yhden paitansa. Hän näytti kuninkaalle myöskin, kuinka väkeviä kanuunat olivat, latauttamalla yhden ja laukaisuttamalla sen haaksirikkoutuneen laivan kupeeseen. Tämä näytös johdatti puheen karibeihin, joiden kanssa kuningas on sodassa. Hän pani hyvin merkille, kuinka kiviset kanunankulat puhkaisivat aluksen kyljen ja putosivat kauas mereen. Amiraali esitytti laivan väellä myöskin kahakan, una eskaramutsa, ja sanoi katsikvelle, ettei tämän tarvitsisi enää pelätä karibeja, vaikka he tulisivatkin hänen saarelleen. Tein tämän kaiken, huomauttaa amiraali, että kuningas eläisi jäljelle jäävien kristittyjen kanssa hyvissä väleissä ja karkoittaakseni hänestä pelon. Kuningas vei amiraalin ja hänen mukanaan olevat aterialle kotiinsa. Amiraali antoi Ankaran käskyn, että Diego de Arantza, Pedro Gutierrez ja Rodrigo de Escovedo, jotka jäivät hänen luutnantteinaan komentamaan tänne jäävää miehistöä, olisivat velvolliset hoitamaan kaiken hyvin ja pitämään järjestyksessä, siten palvellakseen Jumalaa ja heidän korkeuksiansa. Katsikue osoitti suurta mieltymystä amiraaliin ja pahoitteli hänen poislähtöään vallankin amiraalin siirtyessä laivalle. Eräs kuninkaan uskotuista sanoi amiraalille, että katsikue oli käskenyt valmistaa amiraalille kultaisen patsaan, niin ison kuin hän itse, ja se tuotaisiin kymmenen päivän kuluttua. Amiraali astui laivaan aikoen heti aloittaa matkan, mutta tuuli ei sallinut. Tälle Espanolan saarelle, joka asukkaiden kielellä on bohio, rakennettuun linnoitukseen jätettiin 39 miestä, heidän joukossaan oli monta kuningas Kuokanakarin hyvää ystävää. Päällikköinä olivat amiraalin nimessä Diego de Arantza Tordovasta, Pedro Gutierrez ja Rodrigo de Escovedo Segoviasta, joille kaikille hän siirsi kuninkaan ja kuningattaren hänelle antaman vallan. 40 hän jätti heille kaikki kuningasparin vaihtokauppaa varten ostamat tavarat, joita oli melkoisesti ja joilla heidän piti vaihtaa kultaa, luovutti myös kaiken, mitä Karille ajautuneessa aluksessa oli, leipää ja korppuja vuodeksi, viiniä ja useita kanuunoita. Ja koska enin osa heistä oli merimiehiä, hän antoi heille myös veneen, jotta he, jos katsoisivat tarkoituksenmukaiseksi, voisivat lähteä etsimään kultakaivosta, ja Amiraali palatessaan tapaisi sitä paljon, ja hänellä olisi paikka, mihin voisi perustaa kaupungin. Sitä satamaa, missä he nyt olivat, amiraali ei sanonut edulliseksi, koska kulta tuotiin tänne idästä päin, ja mitä idemmäs mentiin, sitä likempänä Espanjaa oltiin. Hän jätti myöskin siemenvilja, kirjurinsa ja alkuatsilin, laivan kirvesmiehen, tilkitsijän, tynnyrintekijän, lääkärin ja vaatturin, jotka kaikki olivat meriväkeä. 41. Torstaina tammikuun kolmas päivänä. Amiraali ei voinut lähteä vielä tänään purjehtimaan, kun kolme intialaista, jotka hän oli ottanut mukaansa ensiksi löydetyiltä saarilta, tulivat ilmoittamaan hänelle, että vielä joitakin intialaisia vaimoineen tulisi laivalle tänään auringon noustessa. Aallokko kävi korkeana eikä vene pystynyt menemään maalle, ja amiraali päätti Jumalan avulla aloittaa matkan huomisaamuna. Jos minulla olisi ollut luonani karavelipinta, kirjoittaa hän, olisin taatusti saanut kerätyksi tonnin kultaa, koska silloin olisin voinut purjehtia saaren ympäri, mitä en nyt saattanut tehdä, kun olin yksin, pelosta, että minulle voisi sattua jokin onnettomuus, ja estää minut palaamasta Espanjaan esittämään kuninkaalle ja kuningattarelle kertomusta löytöretkestäni. Jos voisi olla varmaa, että Pinta Alonso Pintsonin kerä pääsisi onnellisesti Espanjaan, jatkaisin vielä löytöretkiäni, mutta kun en ole saanut häneltä minkäänmoisia tietoja, ja kun hän lisäksi voisi valheillaan eksyttää kuningasparia ja välttää rangaistuksen, jonka hän on ansainnut kehnolla menettelyllään, karatessaan luotani ilman lupaa ja siten tärvellen kaiken hyvän. Mitä tästä retkestäni voitiin toivoa, minun täytyy viipymättä palata Espanjaan, ja toivon, että herramme. Suomeille matkan ajaksi kauniinseen ja että voitamme kaikki vastukset. Perjantaina tammikuun neljäs päivänä. Auringon noustessa ankkuri nostettiin lievässä tuulessa ja vene hinasi laivan leveämmän väylän kautta kuin satamaan tullessa oli käytetty, läpi Karikon, joka ulottuu Santon niemen tällä puolen vielä kolme meripenikulmaa ulos merelle. Suunta otettiin itään kohti korkeata vuorta, joka on näytään kuin paviljonki. Amiraali antoi sille nimen Monte Cristi. Hän suosittelee kaikille, jotka tulevat katsomaan Navidadin kaupunkia. Hän näki hengessään jo kaupungin täällä, missä vielä ei ollut valmiina hirsirakennuskaan, niin sanottu linnoitus, ensiksi käyntiä Monte Cristillä. Tipango huomauttaa hän, on tällä saarella, täällä on yllinkyllin kultaa, mausteita, mastiksia ja raparperia. Lauantaina tammikuun viides päivänä. Päivän koittaessa amiraali lähti purjehtimaan. Monte Krististä Eteläkaakkoon hän havaitsi sataman ja pienen saaren. Hän nousi siellä maihin ja näki lohkareen kirjavaa kiveä, mikä näytti hänestä hyvin sovittielialta kirkkojen ja kuninkaallisten palatsien rakentamiseen. Monte Kristi muodolta on muodoltaan kaunis, tasaisen maavyöhykkeen ympäröimä ja kaukaa katsottuna näyttää saarelta. Sisämaassa hän huomasi vielä yhden vuorijonon, joka muistuttaa Kordovan sierraa. Laaksot ovat viheriöiviä, runsasvetisiä, kaikki niin kaunista, sanoo amiraali, ettei hän usko siitä voivansa edes tuhannesosankaan verran liioitella, keno kreja enkarekerlolla milesima parte. Sunnuntaina tammikuun kuudes päivänä. Auringon nousun jälkeen jatkettiin rannikon purjehdusta itäänpäin. Täällä on huolellisesti varottava monia hiekka- ja kivisärkkiä, joiden takana on kuitenkin mainioita satamia. Amiraali käski matruusin nousta mastokoriin tähystämään matalikkoja ja kareja. Odottamatta tämä huomasi pintan, joka hyvässä itätuulessa purjehti suoraan amiraalia kohden. Kun täällä ei voinut käydä ankkuriin, palasi amiraali seitsemän meripenikulmaa Monte Cristille ja pinta seurasi sinne. Martin Alonso Pintson tuli Ninalle pyytämään anteeksi ja sanoi amiraalille joutuneensa aivan vasten tahtoaan erilleen hänestä ja selitteli sen syitä mutta amiraali vastasi, että ne olivat sulja valheita, vaan Pinson oli lähtenyt hänen luotaan pelkästä uhmasta ja ahneudesta, eikä hän käsittänyt, mistä johtui kaikki se ylpeys ja kunnioituksen puute, minkä Pinson oli omaksunut häntä kohtaan koko matkan aikana, ja mitä hän, amiraali, ei ollut ollut huomaavinaan, ettei antaisi sijaa paholaisen tihutöille. Mitkä alusta alkaen tähän saakka olivat retkeä vaanineet? Amiraali sai kuulla, että eräs niistä intialaisista, joita pintalla oli, oli sanonut Alonso Pinsonille, että Babeke-nimisellä saarella olisi hyvin paljon kultaa. Pinson, jolla oli keveä alus, oli silloin tahtonut lähteä sinne yksin, ja tämä oli se syy, miksi hän oli päättänyt erota amiraalista ja jättää päällikkönsä, jonka tarkoituksena oli purjehtia pitkin juona ja saarten rannikkoa. Kun Martin Alonso ei löytänytkään Babekelta kultaa, hän lähti Espanolalle, mistä hän intialaisten kertomusten nojalla, jotka sanoivat saarta bohioksi, ajatteli löytävänsä rikkaita kultakaivoksia ja paljon tätä metallia. Se syy oli jo 20 päivää sitten tuonut hänet tänne, 15 lekuan päähän Navidadista. Tästä käy ilmi, että intialaisten tuoma tieto, jonka nojalla kuningas Kuokanagari oli lähettänyt kanootin matkaan ja amiraali antanut siihen mukaan yhden merimiehen, oli ollut tosi, että pintan tosiaan oli täytynyt olla siellä kanootin käydessä. Karaveli, huomauttaa amiraali, vaihtoi kuitenkin paljon tavaraa kultaan, narunpätkästä kapteeni sai kelpo kappaleita, sormenmittaisia, jopa usein kämmenen kokoisia. Martin Alonso piti puolet itse ja jakoi toisen puolen miehistölle. Amiraali lisää tähän kuninkaalle ja kuningattarelle tarkoitetut lauseet, kaiken nojalla, kaikkein armollisimmat valtiaani, minusta tuntuu, että herramme ihmeellisellä tavalla tahtoi laivamme haaksirikkoutuvan täällä, koska tämä on koko saaren paras rannikko ja meillä on asutuksemme täällä aivan kultakaivosten läheisyydessä. Juonasaaren takana etelässä kuuluu olevan toinen iso saari, jossa on vielä enemmän kultaa ja niin isoissa määrin, että sieltä voi kerätä pavunkin kokoisia kappaleita, kun ne Espanolalla eivät ole ohranjyvää suurempia. 42. Sen saaren nimi on Jameje, Jamaika, sen lähellä idässäpäin on saari, jossa asuu pelkästään naisia, ja hyvin monet miehet tietävät, että Espanola, ja Jama-yleis-esikuntasaaret ovat mantereesta vain kymmenen päivän matkan päässä kanootilla soutaen, mikä on noin 70 meripenikulmaa. Sikäläiset asukkaat käyttävät vaatteita. Maanantaina tammikuun seitsemäs päivänä. Tänään kiilattiin karavelissa vuoto ja tilkittiin se. Matruusit kävivät maissa kaatamassa puita. Amiraali sanoi heille, että heidän sopisi löytää paljon mastiksipuita ja aaloita. Tiistaina tammikuun kahdeksas päivänä. Kovan kaakkoistulen takia ei tänään lähdetty matkaan, sen vuoksi amiraali käski varustaa laivaa vedellä, puilla ja kaikella matkalle tarpeellisella. Hän oli aikonut purjehtia Espanolan rannikkoa pitkin niin kauas kuin sopisi poikkeamatta matkan suunnasta, mutta monia seikkoja oli tullut tämän yrityksen tielle veljekset Martin Alonso ja Vincente Janes Pintson, jotka hän oli pestannut karavelien kapteeneiksi, sekä monet hänen miehensä, jotka ylpeydestä ja voitonpyynnöstä olivat asettuneet heidän puolellensa uskoen, että kaikki olivat vain heitä varten, unohtivat amiraalin heille suomat kunnianosoitukset. He eivät ainoastaan kieltäytyneet täyttämästä hänen käskyjään, vaan vieläpä rohkenivat sekä sanoin että teoin asettua vastustamaan häntä. Lopuksi Martin Alonso oli marraskuun 21. päivästä tammikuun 6. päivään saakka ollut poissa amiraalin seurasta ilman mitään syytä ja aihetta, pelkästä tottelemattomuudesta. Amiraali oli sietänyt sen kaiken ja ollut vaiti saadakseen matkan onnellisesti päätökseen. Hän olisi mielellään halunnut päästä eroon sellaisesta seurasta, jota vastaan hänen oli asettuttava heidän tottelemattomuutensa vuoksi, ja vaikka hänen puolellaan olikin useita kunnollismielisiä miehiä, ei kuitenkaan aika ollut otollinen syyllisten rankaisemiseen. Tämän takia hän päätti palata Espanjaan mahdollisimman nopeasti ja missään pysähtymättä. Hän meni veneeseen ja soudatti joelle, joka laskee mereen vain hyvän leguan päässä Kaakkoon Montekrististä, siellä matruusit ottivat vettä. Amiraali huomasi, että tämän joen hyvin leveässä ja syvässä suussa hiekan seassa oli kultajyväsiä niin paljon, että se herätti kummastusta, vaikka jyväset olivatkin kovin pieniä. 43. Amiraali arveli, että kultanokareet joen virratessa lähteeltään suuhun saakka olivat kieriskelleet ja jauhautuneet tomuksi, sillä lähempää hän löysi pienen herneen kokoisia, mutta enimmäkseen se oli hienoa kuin lentohiekka. Kun meri nousi ja suolattomaan veteen sekaantui merivettä, hän käski soutaa pyssyn kantaman matkan jokea ylöspäin. Miehet täyttivät tynnyrit vedellä ja, kun palattiin karavelille, löydettiin urteista pieniä kultahitusia. Amiraali antoi tälle joelle nimen Rio de Oro. Kultahiekasta, huomautti hän, hän ei ottaisi mukaan mitään, kun se on teidän korkeuksienne oman talon ja kaupunkinne Navidadin porttien edessä. Sitä joutuisammin hänen aikomuksensa oli matkustaa tuomaan teille sanaa ja vapautumaan kehnosta seurasta, joka ympäröi häntä ja josta hän oli aina sanonut, että se oli aivan kelvotonta roskaväkeä. Keskiviikkona tammikuun yhdeksäs päivänä. Keskiön aikaan amiraali lähti purjehtimaan suuntanaan itäkoillinen. Kymmenen ja puolen meripenikulman päässä hän asettui ankkuriin kolmeksi tunniksi. Täällä on joka puolella kosolti kilpikonnia, matruusit löysivät yhden, joka oli yhtä iso kuin kiinalainen kilpi. Amiraali näki eilen ollessaan Rio de Orolla kolme seireeniä, jotka kohottautuivat hyvin korkealle vedestä, mutta eivät olleet läheskään niin suloisia kuin miksi heidät tavallisesti näkee kuvattavan. Heillä on tavallaan ihmiskasvot. Hän lisää nähneensä samanlaisia Gineassa pippurirannikolla. Hänen aikomuksensa oli purjehtia tänä yönä Jumalan avulla pysähtymättä eteenpäin, koska hän oli löytänyt mitä etsi eikä halunnut enää antautua kiistaan tämän Alonso Pinsonin kanssa, kunnes heidän korkeutensa saisivat selostuksen hänen matkastaan ja siitä, mitä hän oli suorittanut. Mutta sitten, huomauttaa hän, en enää siedä näitä kelvottomia miehenkuvatuksia, joiden kuntouden laita on perin kehnosti, koska he tahtovat asettua niin epäkunnioittavasti minua vastustamaan, huolimatta heitä kohtaan osoittamastani huomaavaisuudesta. Torstaina tammikuun kymmenes päivänä. Amiraali nosti ankkurin ja tuli auringon noustessa joelle, jolle hän antoi nimen Rio de Grazia, armonvirta. 44 esen suuhun hän kävi ankkuriin, koska täällä on oivallinen satama, jolla on vain se paha puoli, että täällä esiintyy runsaasti kairaajatoukkia. Pinta, jolla Martin Alonso pintson vietti täällä 16 päivää, kärsi niistä toukista pahasti. Sinä aikana, sanotaan päiväkirjassa, pintson sai vaihtokaupalla paljon kultaa, ja sitä hän halusikin. Mutta heti saatuaan intialaisilta kuulla amiraalin olevan saman Espanolan saaren rannikolla, ja tietäen osuvansa hänen kanssaan yhteen hän lähti amiraalia vastaan. Hän oli vaatinut miehistöään vannomaan, etteivät he olleet viipyneet täällä enempää kuin kuusi päivää, mutta hänen kehnoutensa, Sunnuntai Maldad, oli niin ilmeinen, ettei hän enää pystynyt sitä peittelemään. Hän oli määrännyt, että kaikesta vaihtokaupalla saatavasta kullasta puolet oli annettava hänelle. Vois lähtiessään hän vei väkivalloin mukaansa neljä intialaista ja kaksi tyttöä, mutta amiraali annatti heille vaatteita ja päästi heidät maihin, niin että he saattoivat palata kotiinsa. Siten vaatii, kirjoittaa Kolumbus, teidän korkeutenne palvelus, sillä miehet ja naiset kuuluvat kokonaan teidän korkeuksillenne niin tällä erikoisella saarella kuin muuallakin. Etenkin pitää täällä, missä teidän korkeuksillanne jo on siirtola, asukkaille osoittaa kaikkea kunniaa ja suopeutta, sillä tällä saarella on paljon kultaa, hyvää maata ja mausteita. Perjantaina tammikuun 11. päivänä. Puolen yön aikaan lähdimme Rio de Grazion satamasta ja purjehdimme ensin itäiseen, sitten kaakkoiseen suuntaan. Näimme vuoren, jolle annettiin nimi Hopeavuori, Monte de Plata, koska sen laki oli hopeaharson kaltaisen sumun verhoama. Sen juurella on oivallinen satamapaikka, Puerto de Plata. Vuori on korkea, sen rinne on asuttu ja jokien halkoma, ja siinä on varmaan paljon kultaa. Tuuli ja virtaus olivat suotuisat, ja etenimme runsaan taipaleen. Lauantaina tammikuun 12. päivänä. Jo ennen päivänkoittoa etenimme kohtalaisella tuulella itää kohti. Päivän tullessa olimme jo jättäneet taaksemme 20 penikulmaa ja seuraavien kahden tunnin aikana etenimme vielä 24. Maata näkyi etelässä samanan niemi ja, kun ei ollut mitään pelättävää, jatkettiin matkaa läpi yön. Eräälle niemelle, Jatsualin saari, joka oli jakaantunut kahteen vuoreen, isompaan ja pienempään, amiraali antoi nimen isän ja pojan niemi. Tuulen ollessa suotuisa jatkettiin matkaa edelleen. Seuraava niemi, joka oli kokonaan kalliohuippujen muodostama, sai nimen rakastetun niemi, Cabodel-Enamorado, nykyinen Cap Cabron, sieltä saavuttiin kolmannelle, vielä korkeammalle niemelle ja hyvin tilavalle, kolmen meripenikulman laajuiselle lahdelle, jossa on pieni saari, Keio de vantaados Siellä laivat laskivat ankkurin, amiraali lähetti maihin veneen noutamaan vettä ja kuulustelemaan asukkaita, mutta he pakenivat kaikki. Amiraali ihmetteli, kuinka iso Espanolasaaren ympärys oli. Sunnuntaina tammikuun 13. päivänä. Suotuisan tuulen puutteessa amiraali jäi tähän satamaan, vaikka hän olisi etsinyt paremman, kun tämä oli niin vähän suojainen ja kun hän tahtoi täällä odottaa, mitä toisivat mukanaan kuun konjunktio auringon kanssa, jonka pitäisi osua tämän kuun 17. päivälle, kuun oppositio Jupiterin kanssa ja sen konjunktio Merkuriuksen kanssa sekä auringon oppositio Jupiterin kanssa. Mikä aina tietää suuria myrskyjä? 45 amiraali lähetti veneen maihin noutamaan ajesia syötäväksi. Hänen miehensä kohtasivat täällä intialaisia, jotka olivat asestautuneet jousin ja nuolin, he keskustelivat heidän kanssaan ja ostivat heiltä yhden jousen ja joukon nuolia. Yksi näistä intialaisista tuli veneen mukana karavelille. Tällä, huomautetaan päiväkirjassa, oli paljon rumemmat kasvot kuin kaikilla muilla, mitä olimme ennen nähneet, hän oli kokonaan mustattu hiilellä, kun täällä on yleisenä tapana maalata ihoa väreillä. Hänellä oli hyvin pitkä tukka, joka oli sidottu takaa yhteen ja pistetty eräänlaiseen papukaijansulista tehtyyn verkkoon, hän oli alaston kuten muutkin. Amiraali otaksui hänet karibiksi, jotka ovat ihmissyöjiä. Amiraali tiedusteli häneltä, oliko hänen edellisenä päivänä näkemällään saarella kultaa, intialainen myönsi ja näytti laivan perää, joka oli sangen kookas, verraten sitä niihin kultakimpaleihin, joita sieltä löydetään. Hänen kielellään kulta oli tuop, eikä hän ymmärtänyt sanaa kaona, joksi tätä metallia sanotaan espanolalla, eikä lioin sanaa notsei, mikä nimi sillä on San Salvadorin saarella. Kun vene tuli maihin, näkivät miehet puiden takana enemmän kuin 50 intialaista, alastomia, pitkätukkaisia kuin espanjan naiset. Takaraivolla heillä oli papukajan ja muiden lintujen höyheniä, jokaisella oli jousi. Se intialainen, joka oli mukana veneessä, nousi pois, ja hänen puhuteltuaan muut laskivat jousensa, nuolensa ja raskaat karttunsa. Miehemme nousivat veneestä maihin ja vaihtoivat jousia ja nuolia, sillä siten amiraali oli käskenyt riisuakseen intialaisten aseet helpoimalla tavalla. Kun he olivat ostaneet kaksi jousta, intialaiset eivät enää halunneet luovuttaa enempää, päinvastoin he valmistautuivat hyökkäämään espanjalaisten kimppuun ja juoksivat takaisin sinne, mihin olivat jättäneet aseensa. Takaisin tullessaan heillä oli mukanaan köysiä, ilmeisestikin kristittyjen sitomista varten. Kun nämä näkivät intialaisten hyökkäävän, he ampuivat jousipyssyillään, antoivat eräälle miekaniskun taakse, toista ampuivat rintaan. Kun intialaiset näkivät, etteivät he tässä mitään hyötyisi, vaikka heitä oli enemmän kuin 50 ja espanjalaisia vain seitsemän, he juoksivat tiehensä ja jättivät jälkeensä kuka jousen, kuka nuolia. Kristityt, huomauttaa amiraali, olisivat surmanneet hyvin monta, jos luotsi, joka heitä komensi, ei olisi saanut heitä peräytetyiksi, he palasivat heti veneelleen ja riensivät sillä laivalle. Kun amiraalille ilmoitettiin, mitä oli sattunut, hän virkkoi, että se toiselta puolen oli hänestä paha, toiselta puolen ei, koska oli hyvä, että tämän tienoon intialaiset joutuivat pelkäämään kristittyjä, koska he olivat pahaa kansaa ja epäilemättä ihmissyöjiä. Jos se vene, joka Navidadin linnoitukseen jääneillä 39 espanjalaisella on käytettävissään, sattuisi tulemaan joskus tänne, niin nämä saarelaiset pelkäävät heitä eivätkä uskalla tehdä heille pienintäkään pahaa vaikka he eivät olisikaan karibeja, lisää amiraali tähän, niin he kai ovat kuitenkin heidän naapureitaan ja samantapaisia pelottomia miehiä ja tuiki erilaisia kuin muiden saarien asukkaat, jotka ovat pelkurimaisia eivätkä käytä mitään muita aseita kuin järkeänsä, kukkuloilla nähtiin merkkitulien palavan. Maanantaina tammikuun 14. päivänä. Amiraali tahtoi tänä yönä etsiä käsille intialaisten asumukset ja siepata heistä muutamia, koska hän uskoi heidän olevan karibeja. Vastatuulesta ja korkeasta aallokosta huolimatta hän olisikin sen tehnyt, mutta heti auringonnousun jälkeen huomattiin suuri joukko intialaisia. Amiraali lähetti hyvin asestettuja miehiä veneessä maihin. He olivat tuskin päässeet rantaan, kun kaikki intiaanit tulivat veneen perän taakse sen miehen johtamina, joka edellisenä päivänä oli käynyt karavelilla ja saanut Amiraalilta lahjan. Tällä kertaa hän tuli kuninkaan seurassa, joka oli saanut häneltä lahjaksi vieraiden rauhan merkiksi antamia helminauhoja, jotka oli tehty pikkukuulista kuentas. Kuningas astui kolmen miehensä seuraamana veneeseen ja tuli karaveliin. Amiraali käski antaa heille korppuja ja hunajaa, lahjoitti kuninkaalle punaisen lakin, palan punaista kangasta ja lasihelmiä. Muille kolmelle intialaiselle hän niin ikään lahjoitti punaisia kangaskappaleita. Kuningas lupasi tuoda seuraavana päivänä kultaisen naamion, vakuuttaen, että täällä oli kultaa yhtä paljon kuin Karibissa ja Matininossakin. Intialaiset palasivat hyvin tyytyväisinä maalle. Amiraali huomasi, että emäpuusta tuli paljon vettä sisään, hän moitti tilkitsijöitä, jotka olivat palosissa tehneet työnsä huonosti ja karkasivat, kun näkivät amiraalin huomanneen heidän kelvottomuutensa ja aikovan pakottaa heidät parantelemaan jälkiään. Huolimatta sisään veden paljoudesta hän kuitenkin toivoi, että Herramme, joka oli hänet tuonut tähän asti, laupeudessaan ja suopeudessaan häntä armollisesti johtaisi eteenkin päin, sillä hänen korkealle majesteetilleen, sunnuntai alta majestaan, ei ollut tuntematonta, kuinka paljon vastuksia ja hankaluuksia hän oli joutunut kokemaan jo ennen Espanjasta lähtöään, kun hänelle ei siellä kukaan ollut suosiollinen, Herraamme. Jumalaamme lukuunottamatta, koska hän tunsi hänen sydämensä ja Jumalan ohella heidän korkeutensa, kaikki muut olivat olleet hänelle vihamielisiä ilman minkäänmoista perustetta. Ja nämä ovat syynä, lisää amiraali, miksi teidän korkeuksillanne ei ole ollut tuloja 100 miljoonaa enemmän siitä saakka kuin olen ollut palveluksessanne, se on niinä seitsemänä vuonna, jotka tulevat tämän tammikuun 20. päivänä täyteen laskematta mukaan niitä lisäyksiä, joita nuo tulot olisivat tuottaneet, mutta Herra Jumala kääntää kaiken parhaaksi. Tiistaina tammikuun 15. päivänä. Amiraali antoi lähtökäskyn, koska täällä oleskelusta ei sattuneen epäjärjestyksen vuoksi voinut toivoa mitään hyötyä. Tänään saimme kuulla, että Navidadin, teidän korkeuksillenne kuuluvan kaupungin alueella on hyvin paljon kultaa sekä että Karibissa ja Matininossa on paljon vaskeakin. Karibissa käymisessä ja oleskelemisessä on vaikeutensa, koska sikäläiset asukkaat mielellään syövät ihmislihaa. Amiraali on siitä huolimatta päättänyt mennä sinne, koska sen saaren näkee täältä ja se sitä paitsi on matkan varrella. Sieltä hän aikoo purjehtia Matininolle, jossa kuuluu asuvan vain naisia eikä ainoatakaan miestä. Amiraali ajatteli käydä joillakin näillä saarilla ja ottaa mukaansa joitakuita asukkaita. Hän lähetti maihin veneen, mutta kuningas ei ollut vielä tullut, kun hänen kylänsä on kaukana sisämaassa, hän oli kuitenkin lupauksensa mukaan lähettänyt kultaisen kruununsa. Monet muut intialaiset toivat puuvillaa, leipää ja ajesia, he olivat kaikki jousin ja nuolin asestettuja. Kun he olivat vaihtaneet kaikki, tuli karavelille neljä nuorukaista, jotka niin hyvin tunsivat kaikki tästä itäänpäin olevat saaret, että amiraali päätti ottaa heidät mukaansa Espanjaan. Tämän maan asukkailla ei ole rautaa eikä muitakaan metalleja, mutta muutamassa päivässä ei kuitenkaan ole mahdollista hankkia mistään maasta perusteellisia tietoja osaksi, kun asukkaiden kieli oli meille liian vaikeata niin, että meidän oli kaikki arvattava ja osaksi, koska he eivät ymmärtäneet, mitä me heille puhuimme. Heidän jousensa ovat yhtä suuria kuin Englannissa ja Ranskassa käytetään, nuolet muistuttavat toisten intialaisten heittokeihäitä ja ovat tehtyjä ruokokepeistä, joista valikoidaan suorimmat ja pituudeltaan neljästä ja puolesta kuuteen jalkaan. Kärjeksi he kiinnittävät teroitetun puumpalan, jonka jotkut vielä varustavat kalanhampaalla, toiset ja lukuisammat sitovat ruohoa kärkeen ja ampuvat aivan erikoisella tavalla, niin että haavat eivät koskaan koidu vaarallisiksi. Jouset näyttävät marjakuusesta valmistetuilta. Täällä on paljon puuvillaa, joka on hyvin hienoa ja hyvin pitkää, mastiksia ja agia, joka on heidän pippuriaan ja paljon parempaa kuin meikäläinen. Mitään ei syödä ilman tätä maustetta, joka on hyvin terveellistä, Espanolalta sitä voi vuosittain saada 50 karavelin lastia. Tässä lahdessa amiraali havaitsi paljon samanlaista meriruohoa kuin matkan varrella. Hän päätteli tästä, että suoraan idässä päin täytyy vielä olla useita saaria, sillä hän pitää varmana, että tämä meriruoho kasvaa vähäisessä syvyydessä ja lähellä rantaa. Jos on näin, lisää hän, niin nämä saaret ovat likellä kanariaa, vähemmän kuin 400 penikulman päässä siitä. Keskiviikkona tammikuun 16 päivänä. Kolme tuntia ennen päivänkoittoa hän lähti tästä lahdesta, jolle hän antoi nimeksi nuolten lahti. Hän purjehti länsituulessa Karibin saarta kohti, jolla asuu sitä kaikkien muiden kovin pelkäämää kansaa, mikä risteilee lukemattomilla kanooteillaan pitkin merta ja syö vangitsemansa ihmiset. Yksi nuoresta neljästä intialaisesta sanoi amiraalille, että se Karibin saari on noin 64 penikulman päässä Kaakossa. Hän päätti suunnata matkansa sinne ja antoi asettaa purjeet siten, mutta tuskin oli päästy kaksi meripenikulmaa, kun jo nousi navakka tuuli, joka oli suotuisa kotimatkaa varten Espanjaan. Amiraali huomasi miehistönsä olevan huolestuneita siitä, että jälleen loitonnuttiin kotisuunnasta, ja kun karavelit olivat hyvin vuotavia, ei voitu toivoa mitään muuta apua kuin Jumalalta. Amiraali katsoi siis pakolliseksi luopua ottamastaan suunnasta ja otti uudeksi suunnaksi PI-1, 4I, joka johti suoraan Espanjaan. Auringonlaskuun saakka purjehdimme 48 penikulmaa, joka tekee 12 lekua. Intialaiset sanoivat, että tästä suunnasta löytäisimme Matininon saaren, jossa pitäisi asua pelkästään naisia. Amiraali halusi mielellään käydä sillä saarella tuodakseen kuninkaalle ja kuningattarelle viisi tai kuusi Amazonia, mutta hän epäili, että intialaiset eivät tunteneet tietä tarkoin, eikä hän karaveliensa huonon kunnon takia uskaltaisi seisahtua. Taatusti se saari on olemassa, huomauttaa hän, ja tiettynä vuoden aikana tulee Karibin saarelta tänne miehiä naisasukkaiden luokse. Jos näille syntyy poika, niin he tuovat sen miehille, jos se on tyttö, he pitävät sen itse. Kadotettuamme näkyvistämme Espanolan saaren Capo Santeramon 46 ja kuljettuamme 16 meripenikulmaa itäänpäin, purjehdimme vielä 12 meripenikulmaa I1-4P. Ilma oli suotuisa. Tammikuun 20 päivän kohdalla amiraali huomauttaa päiväkirjassaan, ilma on niin leuto ja miellyttävä kuin Sevillassa huhti ja toukokuussa. Meri on, Jumalan kiitos, aina hyvä ja tasainen. Amiraalin mielestä ilma oli kylmä, sanotaan 21. päivänä, ja hän sanoi, että hän odotti päivä päivältä yhä kylmempää siitä syystä, että he loittonivat pohjoisempaan ja yöt kävivät aina pitemmiksi. Matkaa hidastutti pinta, muutoin pikapurjehtia, jonka purjeet ja mastot eivät nyt kuitenkaan olleet enää oikein kunnossa. Jos Martin Alonso Pinson huomauttaa, amiraali tammikuun 23. päivänä olisi Intiassa pitänyt yhtä paljon huolta hyvän mastopuun hankkimisesta kuin hän ahkeroitsi aluksensa täyttämisestä kullalla, niin se olisi nyt ollut hänellä hyvässä kunnossa. Pohjantähti on hyvin korkealla, huomauttaa amiraali helmikuun 3. päivänä, aivan siten kuin se näkyy Cabosan Vincenten luona. Auringon korkeutta ei kuitenkaan voitu mitata astrolabiumilla eikä kvadrantillakaan, kun aallokko oli kovin korkeata. Helmikuun 12. päivänä. Jos karavelit eivät olisi olleet näinkin hyvässä kunnossa, kirjoittaa Kolumbus, olisin pelännyt uppoavamme. Paljolla vaivannäöllä ja tuhansissa vaaroissa purjehdimme 12 meripenikulmaa. Helmikuun 13. päivänä. Meidän oli auringonlaskusta päivän sarastukseen saakka taisteltava aaltojen ja myrskyn kanssa. Kolme salamaa pohjoiskoillisessa ilmoitti, että meidän oli odotettava rajua myrskyä vastaiselta suunnalta. Tuulelle annettiin vielä vähän purjeita ja kuljettiin 13 meripenikulmaa. Päiväsaikaan tuuli rauhoittui hiukan, mutta tuli sitten taas rajummaksi, allokko pelottavaksi, laineet kävivät ristiin ja pahoinpitelivät atormentavan laivoja purjehdimme 13 ja puoli meripeni kulmaa. Yöllä helmikuun 14. päivänä tuuli vielä kiihtyi, allot kävivät vielä pelottavimmiksi, kun ne löivät vastakkaisilta puolilta, niin että ne pitivät laivaa sellaisessa puristuksessa, ettei se päässyt yhtään eteenpäin. Amiraali oli pienentänyt isoa purjetta niin paljon kuin suinkin ja piti tuulessa vain niin paljon kuin oli tarpeen nousemiseen alloista. Tällä tavoin hän kolmen tunnin aikana eteni viisi meripenikulmaa. kulmaa aallokko kävi yhä korkeampana, tuuli tuli yhä rajummaksi. Sellaisen vaaran uhkaamina koottiin kaikki purjeet ja laiva jätettiin tuulen ja aaltojen haltuun, ei ollut muuta tehtävissä. Pinta menetteli samoin, mutta pian se katosi, vaikka amiraali kaiken yötä antoi merkkejä, joihin se aluksi vastasikin. Yön aikana amiraali eteni vielä 13 ja puoli meripenikulmaa koilliseen päin auringon noustua myrsky kiihtyi yhä hirmuisemmaksi. Amiraali ei kuitenkaan rohjennut kohottaa yhtään purjetta päästäkseen näistä riehuvista, toistensa päälle syöksyvistä aalloista, jotka uhkasivat niellä hänen aluksensa. Tässä elementtien myllerryksessä hänen onnistui kuudessa tunnissa päästä seitsemän ja puoli meripenikulmaa eteenpäin. 47. Vaarojen ahdistaessa amiraali teki hurskaan lupauksen arvalla määrättäisiin pyhiinvaellusretki Kuodalupen pyhän Marian luo, jolloin myös luvattiin pyhittää viiden naulan painoinen vahakynttilä pyhälle neitsyölle. Kaikki antoivat lupauksen, että se, jolle se arpa osuisi, suorittaisi sanotun toiviomatkan. Amiraali tuotti sitten niin monta virnanhernettä kuin laivalla oli miehiä ja leikkautti sitten yhteen ristin, panetti ne kaikki pussiin, jota pudisteltiin hyvin. Hän otti itse ensimmäisenä herneen ja sai ristillä merkityn, siten arpa osui hänelle, ja hän piti itseään siitä alkaen toivioretkeläisenä, jonka osaksi annetun lupauksen täyttäminen oli joutunut. Vielä asetettiin toinenkin arpa pyhinvailuksesta Lorettossa paavillisen alueen ankonassa olevaan pyhän neitsyömme taloon. Siinä paikassa, huomauttaa amiraali, pyhän neitsyt on tehnyt ja yhä vielä tekee suuria ihmeitä kun arpa tällä kertaa osui Santa Marian satamasta kotoisin olevalle merimiehelle, jonka nimi oli Pedro de Villa, amiraali lupasi antaa hänelle tätä hurskasta matkaa varten tarvittavat rahat. Hän päätti nyt vielä, että kolmannen toivioretkeläisen oli mentävä Mokuerin pyhän Klaaran luo, valvottava siellä yö ja luettava messu. Vielä antoivat hän ja miehistö lupauksen, että he kaikki ensimmäisessä paikassa, missä he pääsisivät maihin, menisivät kirkkoon kulkueena paitasillaan ja huutaen pyhän neitsyön nimeä. Näiden yleisten lupausten lisäksi itse kukin vielä antoi itsekseen omia lupauksiaan, kun kukaan ei uskaltanut toivoa selviytyvänsä vaarasta. Täällä kokemamme myrsky oli niin raju, että kaikki katsoivat olevansa mennyttä miestä. Vaaraa lisäsi vielä se, ettei laivassa ollut minkäänmoista painolastia, kun elintarvikkeiden, veden ja viinin käyttö oli suuresti vähentänyt lastia. Tarpeellista painolastia ei ollut otettu laivaan, kun amiraali oli toivonut, että saataisiin niin vakaita ilmoja kuin saarilla oli ollut. Sitä paitsi hän oli aikonut ottaa painolastin vasta naisten saarella, mihin hän ei joutunutkaan. Amiraali auttoi itseänsä sillä, että täytätti vesi ja viinitynnyrit merivedellä suurimman pelon siitä, ettei hän saavuttaisi kotiseutua, hänessä näytti aikaansaavan lämmin haluolla perin tärkeiden uutisten tuojana ja osoittaa, että kaikki, mitä hän oli sanonut aikaisemmin, oli käynyt toteen, ja että kaikki, mitä hän oli lähtenyt etsimään, tosiaan oli löydetty. Hän myöntää itse, että joka ainoa ohi lentänyt kärpänen riitti tuskaannuttamaan hänet ja tekemään rauhattomaksi. Tästä heikkoudesta hän syyttää vajavaista uskoaan ja luottamuksen puutettaan Jumalan kaitselmukseen. Toisaalta hän taasen oli hyvällä mielellä taivaan hänelle suomasta armosta, kun hän oli saavuttanut perin loistavan voiton löytämällä kaiken sen, mitä oli löytänyt, kaikkien toiveittensa täyttymisestä ja siitä, että hän anojan asemassaan Espanjassa koettuaan paljon vastahakoisuutta ja epäsuopeutta nyt vihdoin näki kaikkien toiveittensa ylittyneen kun kaikkein korkein jo ennen kuin hän oli lähtenyt löytöretkelleen ja saanut sen päätökseen, oli kuullut häntä ja täyttänyt hänen toiveensa, hänen täytyi uskoa, että hän myöskin varjelisi häntä päättämään aloitetun työn. Hän lisää tähän, että kun Jumala oli hänet jo menomatkalla pelastanut silloin, kun hänellä oli ollut todellinen huolehtimisen hätä, minkä hänen merimiehensä ja miehistönsä olivat tuottaneet hänelle, päättäessään kesken lähteä palumatkalle ja nousta yhteisesti häntä vastaan, vieläpä uhkailenkin, ja... Kun tämä meidän Jumalamme oli lahjoittanut hänen tarvitsemaansa voimaa ja suurpiirteisyyttä hänelle, joka oli yksin, ja tukenut häntä kaikkia vastaan. Ja tämän matkan aikana vielä tehnyt hänelle niin suuren ihmetyön niiden lisäksi, joista heidän korkeutensa saavat kuulla hoviinsa kuuluvilta henkilöiltä, niin hän uskalsi vakaasti toivoa, että kaikkivaltias Jumala ei ollut häntä vielä hylännyt. Näiden perusteiden, huomauttaa hän, olisi pitänyt tämänpäiväisen myrskyn aikana käskeä minun pelkoni vaieta, mutta heikkouteni ja hätäni eivät suoneet sielulleni vakaantumista. Suurimman huolen aiheuttivat hänelle hänen kaksi poikaansa, jotka olivat koulussa Kordovassa. Mitä näistä äidittömistä ja isättömistä orvoista tulisi vieraassa maassa? Sillä jos kuningas ja kuningatar eivät saisi tietoa hänen tällä matkalla tekemistään palveluksista, eikä hänen mukanaan tuomistaan hyvistä tiedoista, eivät he tuntisi kylliksi myötämielisyyttä huolehtiakseen hänen lapsistaan. Sen takia, ja jotta heidän korkeutensa saisivat tietää, kuinka herramme? oli suonut hänelle voiton kaikessa, mitä hän oli yrittänyt Intiassa, myös että sikäläisellä merellä ei ollut ensinkään myrskyjä, ja että nurmea ja puita kasvaa ihan vedenrajaan asti, jotta siis, jos hän tuhoutuisi tässä myrskyssä, kuningas ja kuningatar saisivat kertomuksen hänen matkastaan, hän otti, kuten hän kertoo, pergamentin, ja kirjoitti löydöistään kaiken. Niin paljon kuin oli mahdollista, lisäten nöyrimmän pyynnön, että kuka tahansa sen löytäisi, saattaisi sen kuninkaalle ja kuningattarelle. Hän kääri tämän pergamentin vahakankaan kappaleeseen, sulki sen tiiviisti, tuotti ison tynnyrin ja pani sen sinne kenenkään tietämättä, mitä se sisälsi, he, kun arvelivat sen olevan jonkinlaista pyhitystä, sitten hän heitätti sen mereen. Pian alkaneen rankkasateen ja pyöretuulen jälkeen tuuli vaimeni ja kääntyi länteen. Sille annettiin laivan perää ja purjehdittiin keulapurjeella. Meri pysyi yhä levottomana, siitä huolimatta edettiin kaksi ja puoli meripenikulmaa koilliseen. Olimme laskeneet isommaston varmistaaksemme, ettei jokin aalto sitä murskaisi. Perjantaina helmikuun 15. päivänä. Eilen auringonlaskun jälkeen taivas alkoi lännessä kirkastua ja näytti siltä, että sieltä saataisiin tuulta. Ison purjeen lisäksi amiraali antoi vielä supistaa purjetta yhden reivin, meri kävi korkeana. Se kuitenkin hiukan laantui ja me etenimme itäkoilliseen yön aikana 13 meripenikulmaa. Auringon noustessa miehistö huomasi maata edessämme. Se näytti olevan itäkoillisessa, jotkut luulivat sitä madeiraksi, toiset että se olisi Sintra Lissabonin lähellä. Tuuli kääntyi pian itäkoilliseen, allokko kävi yhä korkeana lännestä, ja meillä oli vielä matkaa maihin noin viisi meripenikulmaa. Amiraali päätteli laskelmiensa mukaan porsunnuntai navegasion olevansa Adsorien läheisyydessä ja uskoimaan olevan noita saaria, luotsit ja merimiehet laskivat olevansa jo Espanjan lähellä. Lauantaina helmikuun 16. päivänä. Amiraali luovi kaiken yötä päästäkseen maihin, por Enkavalkarla Tierra, maa havaittiin saareksi. Hän purjehti vuoroin koilliseen, vuoroin pohjoiskoilliseen ja oli auringon noustessa sellaisessa asemassa, että saattoi ottaa suunnan etelään päästäkseen saareen, jota hän ei meripimeän vuoksi enää saattanut nähdä. Peräkastelilta hän näki toisen saaren, joka näytti olevan hänestä kahdeksan meripeni kulman päässä. Auringon noususta yön tuloon saakka hän ei tehnyt muuta kuin luovi, ankarasta tuulesta ja korkeasta aallokosta huolimatta päästäkseen vihdoinkin maihin. Iltarukouksen tunnilla, joka osuu yön tulon aikaan, merimiehet näkivät valoa tuulen vastaiselta suunnalta, ja se näytti olevan sama saari, jonka he olivat nähneet päivää aikaisemmin. Tänä yönä amiraali vihdoin asettui hiukan lepäämään, kun hän ei ollut keskiviikosta lähtien nukkunut eikä voinut nukkua. Hänen jalkansa olivat puutuneet, kun hän oli suojattomana antautunut märkyydelle ja kylmyydelle alttiiksi, eikä ollut juuri mitään nauttinut. Päivän koittaessa 17. päivänä hän otti suunnan etelälounaaseen ja saapui tälle saarelle, mutta sankassa pimeydessä hän ei tuntenut, mikä saari se oli. Maanantaina helmikuun 18. päivänä. Eilen auringonlaskun jälkeen amiraali purjehti pitkin saaren rannikkoa löytääkseen ankkuripaikan ja puhutellakseen jotakuta. Hän laski ankkurin, jonka hän kuitenkin heti menetti, sen takia hän jälleen nosti purjeet ja risteili kaiken yötä. Auringon noustua hän pääsi toistamiseen saaren pohjoisrannalle, heitti toisen ankkurin ja lähetti veneen maihin. Hänen miehensä keskustelivat asukkaiden kanssa ja saivat tietää, että saari oli Santa Maria, eräs asoreista. He näyttivät heille sataman, San Lorenzo, jossa he olisivat turvallisesti ankkurissa, he sanoivat, etteivät olleet milloinkaan kokeneet sellaista myrskyä kuin viimeisinä kahtena viikkona, ja ilmaisivat suuren ihmettelynsä, kun olimme selviytyneet siitä onnellisesti. Asukkaat kiittivät taivasta, huomauttaa amiraali, ja ilmaisivat suurta riemua, kun kuulivat Intian löytämisestä. Merenkulkuni, lisää hän tähän, oli hyvin varmaa ja laskelmani sangen tarkkoja, mistä taivaalle on sanottava suuri kiitos. Varmuudella tiesin olevamme Adsorien kohdalla, ja että tämä olisi yksi niistä saarista. Olin tarkoituksellisesti ilmoittanut matkan pitemmäksi johtaakseni harhaan merimiehiä ja luotseja ja siten pysyäkseni tämän Intian tien valtiana, sillä, kun kellään muulla ei olisi matkaa tarkoin merkittynä, ei kukaan muu myöskään varmuudella tunne tätä tietä Intiaan. Tiistaina helmikuun 19. päivänä. Auringonlaskun jälkeen rannalle tuli kolme miestä, he huusivat, amiraali lähetti heille veneen, missä he tulivat laivalle mukanaan kukkoja ja tuoretta leipää, Tämä oli karnevaalipäivä. He toivat paljon muutakin, mitä saaren, joka on portugalilaisten vallan alainen, kuvernööri Juan de Castaneta oli lähettänyt amiraalille, jonka hän vakuutti tuntevansa sangen hyvin. Hän pyysi anteeksi, ettei päässyt itse tulemaan yön lähestyessä, päivän koittaessa hän kuitenkin tulisi hänen luokseen tuoden lisää suunvaraa ja palauttaisi kolme hänen miestään, jotka hän oli pidättänyt maalla saadakseen itselleen huvin kuulla heidän kertovan lähemmin hänen matkansa vaiheista. Amiraali käski ottaa kuvernöörin lähetit vastaan kaikella kunnialla, hän valmistutti heille vuoteen laivalla, jotta he voisivat viettää yönsä aluksessa, koska oli jo myöhästä ja kaupunki oli etäällä. Kun miehistö oli viime torstaina, kuten jo oli kerrottu, myrskyn ollessa pahimmillaan, antanut lupauksen mennä paitasillaan kulkueena ja pyhään neitsyttä tervehtien kirkkoon, missä ikään he ensiksi pääsisivät maihin, amiraali päätti, että puolen miehistöstä oli täytettävä annettu lupauksensa rannalla olevassa kylässä. Toisen puolen kanssa hän menisi sitten itse. Vakuuttuneena siitä, että he olisivat tällä saarella kokonaan turvassa sekä täydellisesti luottaen kuvernöörin vieraanvaraisuuteen, kun Espanjan ja Portugalin välillä lisäksi vallitsi rikkomaton rauha, hän pyysi luokseen saapuneita lähettejä palaamaan kaupunkiin ja kutsumaan pappia, joka lukisi miehistölle messun. Puolet miehistä lähti nyt paitasillaan kylään täyttääkseen siellä luvatun toivioretken, mutta kun he olivat parhaillaan rukoilemassa, hyökkäsivät saaren kaikki asukkaat, Kuvernööri etunenässä äkkiä heidän kimppuunsa, toiset ratsain, toiset jalan ja vangitsivat heidät kaikki. Amiraali ei osannut epäillä mitään ennen kuin kello 11 aikaan aamupäivällä, ja hän odotti veneen paluuta lähteäkseen omasta puolestaan miehistön toisen puolen mukana täyttämään antamansa lupauksen. Kun ensimmäiset eivät palanneet, hän alkoi pelätä, että joko miehet oli pidätetty vangeeksi taikka vene joutunut haaksirikkoon, kun koko saari oli korkeiden kallioiden ympäröimä. Kun kukkula esti näkemästä, mitä kylässä tapahtui, hän nosti ankkurin, läheni rantaa ja tuli kylän kohdalle. Hyvin pian hän huomasi joukon ratsumiehiä, jotka laskeutuivat hevosen selästä, astuivat veneeseen ja soutivat karavelia kohden vallatakseen sen. Kuvernööri seisoi keskellä venettä ja vaati amiraalilta itselleen henkilökohtaista koskemattomuutta. Amiraali vakuutti sen hänelle, mutta kysyi samalla aihetta siihen, miksi hän ei nähnyt veneessä yhtään omaa miestänsä. Hän koetti saada häntä lähemmäksi ja nousemaan karaveliin, luvaten tehdä kaikki, mitä kuvernööri halusi. Amiraalin tarkoituksena oli kauniilla sanoilla houkutella hänet alukselle ja siepata hänet saadakseen omat miehensä taas vapaiksi. Hän ei katsonut siten millään tavoin loukkaavansa kuvernöörille annettua turvallisuuden lupausta, koska tämä oli ensin rikkonut rauhan ja turvallisuuden. Amiraali pyysi häntä nyt ilmoittamaan, millä perusteella kuvernööri pidätteli hänen miehiään. Portugalin kuningas joutuisi katumaan tätä, portugalilaiset otettiin Espanjan kuninkaan valtioissa aina oikein hyvin vastaan ja saivat niissä tulla ja mennä aivan yhtä turvallisesti kuin Lissabonissa. Espanjan kuningas ja kuningatar olivat antaneet hänelle suosituskirjeitä kaikille ruhtinaille, valtiaille ja huomattaville henkilöille, Hombres del Mundo, jotka hän esittäisi oitis, kun kuvernööri tulisi hänen luokseen. Hän oli valtameren amiraali ja nykyisin heidän korkeuksilleen Espanjan kuninkaalle ja kuningattarelle kuuluvan Intian varakuningas, ja hän esittäisi hänelle heidän määräyksensä ja kirjeensä, jotka he olivat omakätisesti kirjoittaneet ja sinetöineet. Hän jopa näyttikin niitä hänelle etäältä ja lisäsi, että Espanjan hallitsijat olivat ystävällisissä suhteessa Portugalin kuninkaaseen ja olivat antaneet hänelle käskyn osoittaa kaikkea kunnioitusta portugalilaisille aluksille, joita hän sattuisi kohtaamaan. Lisäksi hän kuvernöörille sanoi siinäkin tapauksessa, ettei kuvernööri antaisi hänen miehiään takaisin, kuitenkin palavansa Espanjaan, koska hänellä oli miehiä tarpeeksi päästäkseen Sevillaan, mutta kuvernööri ja hänen väkensä saisivat hänen kohdistetusta loukkauksesta rangaistuksen. Kuvernööri ja hänen seuralaisensa vastasivat, etteivät he täällä tunteneet Espanjan kuningasta eivätkä kuningatarta enempää kuin heidän kirjeitäänkään, että he eivät pelänneet mitään ja lisäsivät uhkauksen, että he kyllä pian näyttäisivät, mitä Portugali merkitsee. Nämä sanat suututtivat amiraalia kovasti. Hän uskoi, että hänen lähtönsä jälkeen mahdollisesti oli näiden kahden kuningaskunnan välille syntynyt riitoja, mutta hänestä oli sietämätöntä, ettei hänelle vastattu säädyllisesti. Kuvernööri huusi hänelle vielä kerran, käskien hänet tulemaan karaveleineen satamaan, kaikkeen, mitä hän oli tehnyt ja tulisi tekemään, hänellä oli Portugalin kuninkaan, hänen herransa, käsky. Amiraali haastoi kaikki, jotka olivat karavelilla, todistajiksi. Vielä kerran hän huusi kuvernöörille kuuluvalla äänellä, ettei hän lähtisi karavelistaan muuten kuin ottamaan sata portugalilaista vangiksi kuljettaakseen heidät Espanjaan ja tyhjentääkseen koko saaren. Sen jälkeen hän palasi entiselle ankkuripaikalleen, koska tuuli ja sää olivat liian epäsuotuisia, jotta olisi voitu ryhtyä mihinkään. Keskiviikkona helmikuun 20 päivänä Amiraali panetti laivassa kaiken kuntoon täyttääkseen tynnyrit merivedellä, saadakseen jotakin lastia, koska se oli hyvin huonossa satamassa, ja amiraali pelkäsi, että ankkuriköysi voisi leikkautua poikki, niin myöskin tapahtui. Sen jälkeen hän lähti purjehtimaan Sao Mikuelin saarelle, vaikka koko Asoreilla ei ole kunnollista satamaa niin huonon sään varalle, mutta hänellä ei ollut muuta keinoa kuin lähteä ulos merelle. Torstaina helmikuun 21. päivänä. Amiraali lähti eilen Santa Marialta purjehtiakseen Sao Mikuelille ja tutkiakseen, löytäisikö jonkun sataman, missä voisi olla suojassa näin huonolta säältä. Kovasta tuulesta ja ankarasta aallokosta huolimatta hän purjehti aina yön tulon saakka onnistumatta saamaan maata näkyviinsä puolelta enempää kuin toiseltakaan, merenkäynnin ja myrskyn aiheuttaman usvan ja meripimeän takia amiraali sanoi olevan hyvin ilkeätä, kun hänelle ei ollut jäänyt kuin kolme merimiestä, jotka olivat harjantuneita mereen, kun taas kaikki muut hänen mukanaan olevat olivat merenkulun taidossa alokkaita. Hän pysytteli kulussa kaiken yötä alttiina kaamean myrskyn uhkaaville vaaroille. Onneksi aallot olivat kuitenkin luojalle kiitos. Vain toiselta laidalta, sillä jos niitä olisi tullut ristiin kuten viime myrskyn aikana, hän olisi joutunut kärsimään vielä enemmän. Kun hän ei auringon noustessakaan vielä nähnyt Sao Mikuelin saarta, hän päätti palata Santa Marialle koettamaan, eikö hän vielä saisi takaisin miehiään, venettä, ankkuriköyttä ja sinne jäänyttä ankkuria. Minua ihmetytti, huomauttaa hän, joutuessani näiden saarien luona tällaiseen säähän, kun taas Intiassa, missä olin ympärinsä purjehtinut kaiken talven turvautumatta ankkuriin, minulla oli jatkuvasti ollut kaunista säätä eikä meri hetkeksikään lakannut olemasta purjehduskelpoinen. Lähtiessäni Espanjasta olin kokenut melkein samaa, ennen kuin pääsin Kanarian saarille, vasta niiden tuolla puolen löysin alituisesti rauhallisen ilman ja meren. Jumaluusoppineet ja syvälliset filosofit sanovat maallisen parateisin olevan itämaiden ääressä, koska ilmasto siellä on aina hyvin tasainen. Löytämäni maat ovat itämaiden ääressä. Perjantaina helmikuun 22. päivänä. Amiraali kävi jälleen eilen ankkurien Santa Marialle samaan paikkaan, missä hän oli ollut ensimmäisellä kertaa. Pian sen jälkeen nähtiin miehen nousevan kalliolle sataman kohdalla ja viittovan meille, ettei meidän pitäisi purjehtia pois. Pian sen jälkeen tuli vene, jossa oli viisi merimiestä, kaksi pappia ja notaari. He vaativat henkilökohtaista turvallisuutta ja kun Amiraali oli luvannut sen heille, he nousivat karaveliin. Kun jo tuli yö, he nukkuivat luonamme ja amiraali osoitti heille kaikkea kunnioitusta. Seuraavana aamuna he pyysivät nähdäkseen Espanjan kuningasparin antamaa valtakirjaa vakuuttautuakseen tämän retken valtuuksista. Amiraali huomasi heidän keksineen tämän verukkeen oikaistakseen aikaisempaa menettelyään, kun heidän ei ollut onnistunut saamaan häntä itseään haltuunsa. Kun he selvästikin näkivät, etteivät he sillä menettelyllä voittaisi mitään, he tahtoivat oikaista aikaisemman petoksensa, kun pelkäsivät, että amiraali toteuttaisi uhkauksensa. Saadakseen miehensä takaisin tämä näytti heille kuninkaan ja kuningattaren avoimen kirjeen, lauantai kartan general, kaikille ruhtinaille, valtiaille ja muille hallitseville henkilöille. Saatuan siten toiveensa täytetyiksi, portugalilaiset palasivat maalle ja luovuttivat veneen takaisin vapauteen päästetyille amiraalin miehille. Heiltä hän sai kuulla, että jos portugalilaisten olisi onnistunut saada amiraali kiinni, häntä ei olisi päästetty vapaaksi, sillä, niin oli kuvernööri väittänyt, sellaisen käskyn oli Portugalin kuningas, hänen päämiehensä, antanut hänelle. Lauantaina helmikuun 23. päivänä. Eilen sää alkoi parantua, amiraali nosti ankkurin ja purjehti pitkin saaren rannikkoa ottaakseen puita ja kiviä painolastiksi. Sunnuntaina helmikuun 24. päivänä. Kun tuuli keskellä yötä kääntyi suotuisaksi Espanjan matkaa varten, amiraali keskeytti puiden ja kivien lastaamisen, ohjasi itään ja purjehti kuudessa tunnissa auringon nousuun saakka 45 ja puoli penikulmaa. Koko tämän päivän kuluessa tehtiin matkaa 112 penikulmaa eli 28 meripenikulmaa. Maanantaina helmikuun 25. päivänä. Meri pysyi rauhallisena, luojalle kiitos. Aamusta iltaan purjehdittiin 16 meripenikulmaa. Karavelille tuli hyvin iso lintu, joka muistutti kotkaa. Tiistaina helmikuun 26. päivänä. Hyvä vauhti meren ollessa rauhallinen keskiviikkona helmikuun 27. päivänä. Vastatuuli ja kovien aaltojen riehunta kuljetti amiraalia kaiken yötä ja koko päivän pois tolalta. Hän oli 125 meripenikulman päässä Cabo San Vincentestä, 20 meripenikulman päässä Madeirasta ja 106 päässä Santa Mariasta. Hän oli hyvin huolissaan siitä, kun niin ankara myrsky kävi hänen kimppuunsa ja saattoi hänet vieläkin alttiiksi suurelle vaaralle, kun hän jo oli aivan kotiveräjillä, Akora kuestava aala puerta de kaasa. Torstaina helmikuun 28. päivänä. Tuuli kääntyi useaan kertaan, kulku oli epävarmaa. Perjantaina maaliskuun ensimmäinen ja lauantaina maaliskuun toinen päivänä. Häiriintymätöntä purjehdusta suuntana I1-2P. Sunnuntaina maaliskuun kolmas päivänä auringonlaskun jälkeen amiraali jatkoi edelleen kulkuaan itää kohti. Äkkiä hänet jälleen yllätti ankara myrsky, joka repi kaikki purjeet ja saattoi laivan suureen vaaraan, mutta herra tahtoi hänet pelastaa. Hän vedätti arpaa, kuka tekisi paitasillaan toivioretken sintan pyhän neitsyön luokse huelvaan, arpa osui hänelle itselleen. Koko miehistö antoi lupauksen, että ensimmäisenä lauantaina maihinpääsyn jälkeen kaikki pastoaisivat vedellä ja leivällä. 48. Ennen kuin purjeet repeytyivät, purjehdittiin vielä 60 penikulmaa, sen jälkeen kuljettiin paljain mastointavattoman ankarassa myrskyssä, aaltojen lyödessä laivaan joka puolelta. Huomattiin merkkejä maasta, todellisuudessa olimme aivan lähellä Lissabonia. Maanantaina maaliskuun neljäs päivänä. Eilen illalla koimme niin kaamean myrskyn, että uskoimme joka puolelta ahdistavien aaltojen upottavan meidät. Myrsky näytti kohottavan karavelin ilmaan, sade valui taivaalta alas virtana. Mutta herraamme miellytti säästää meidät ja näyttää meille ensimmäisen yövahdin jälkeen maata, jonka merimiehet huomasivat. Jotta ei jouduttaisi maalle tuntemattomaan paikkaan ja tietämättä, oliko lähellä mitään satamaa, amiraali panetti ylös ison purjeen, koska se oli ainoa keino päästä jotenkuten eteenpäin, vaikka purjeen levittäminen toikin mukanaan suuren vaaran. Herra varjeli meitä päivän koittoon saakka, vaikkakaan ei ilman ankaraa työtä ja suurta pelkoa. Kun päivä oli tullut, amiraali tunsi maan, se oli Sintran kallioita Lissabonin joen, Tajon, suussa, johon hän päätti purjehtia turvaan, koska hän ei voinut muuta, niin hirveä oli myrsky, jonka hän oli kokenut Tajon suussa olevan Kaskaisin kaupungin näkyvissä. Kaiken aamua näimme kaupungin asukkaita rannalla polvistuneina rukoilemassa pelastuksemme puolesta, ja, kun tulimme satamaan, tuli koko väestö meitä katsomaan, pitäen pelastustamme ihmeenä. Kello kolmen aikaan sivuutimme tajon varrella olevan rastelon, missä merimiehet meille sanoivat, etteivät he vielä koskaan olleet nähneet näin myrskyistä talvea, 25 alusta oli haaksirikkoutunut Flanderin rannikoilla, ja tämän maakunnan satamissa oli monta alusta, jotka eivät olleet voineet neljän kuukauteen mennä merelle. Amiraali kirjoitti heti Portugalin kuninkaalle, joka asui yhdeksän tunnin päässä täältä, Espanjan kuninkaan ja kuningattaren käskeneen, ettei hän saisi lyödä laimin poiketa hänen korkeutensa satamiin hankkiakseen sieltä omalla rahallaan tarpeellisia varusteita. Hän pyysi kuninkaalta lupaa purjehtia Lissabonin kaupunkien karavelillaan turvaan mahdolliselta irtolaiselta roskaväeltä, tarkoittain, että hänellä oli mukanaan paljon kultaa, joka täällä yksinäisessä satamassa voitaisiin ryöstää häneltä. Samalla hän ilmoitti kuninkaalle, että hän ei ollut tulossa Gineasta, vaan Intiasta. Tiistaina maaliskuun viides päivänä. Rastelo oli asemapaikkana isolla portugalilaisella sotalaivalla, jonka nimi on Bartholomeu Dias ja joka oli mitä parhaiten varustettu tykistöllä ja aseilla. Sen patroni tuli tänään karavelille ja vaati amiraalia lähtemään veneeseensä antamaan mainitun laivan faktoreille ja kapteeneille selvitystä matkastaan. Amiraali vastasi olevansa Espanjan kuninkaan ja kuningattaren amiraali, hänen ei ole tarvis tehdä mitään tiliä sellaisille upseereille, eikä hän jätä alustaan eikä laivaansa, jollei häntä asevoimin pakotettaisi siihen. Patroni sanoi, että hänen olisi lähetettävä kapteeni, El Maestro. Amiraali vastasi, ettei laivalta lähtisi kapteenia, eikä ketään muutakaan laivan väkeen kuuluvaa muutoin kuin väkisin vietynä, koska se hänen mielestään merkitsisi sitä, että hän valtuuttaisi jonkun laivansa väkeen kuuluvan antautumaan toisille tai kuin hän tekisi sen itse, mutta Espanjan kuninkaan amiraaleille sopi vain mielummin kuolla kuin antautua taikka käskeä ketään miehistään antautumaan. Patroni muuttui nyt vaatimattomaksi ja sanoi, että kun amiraalin päätös kerran oli sellainen, niin hän saisi vapaasti mennä mihin halusi. Kuitenkin hän pyysi Kolumbusta näyttämään Espanjan kuningasparin kirjeet, mikäli hänellä oli sellaisia. Amiraali suostui näyttämään ne hänelle, jonka jälkeen hän palasi alukselleen viemään selityksen kapteenilleen, joka oli Alvaro Dama. Tämä lähti sitten mitä suurimmin juhlallisuuksin, rumpujen, torvien ja huilujen soidessa käymään karavelilla. Hän osoitti amiraalia kohtaan kaikkea huomaavaisuutta, keskusteli hänen kanssaan ja lupasi täyttää kaikki hänen toivomuksensa. Keskiviikkona maaliskuun kuudes päivänä. Kun oli saatu tietää amiraalin olevan paluumatkalla Intiasta, saapui Lissabonista niin suuria ihmisjoukkoja katsomaan häntä ja hänen mukaansa ottamia intialaisia, että sitä sopi kummastella. Kaikki olivat ihmeissään ja kiittivät Herraa ja sanoivat Espanjan hallitsijoiden vakaan uskon ja innokkuuden Herran palveluksessa saaneen aikaan, että kaikki valtias oli suonut heille tämän kaiken. Torstaina maaliskuun seitsemäs päivänä. Tänään tuli karavelille lukematon paljous väkeä, useita ritareitakin, heidän joukossaan kuninkaan kotihovimestari. Kaikki lausuivat ylistyksen ja kiitoksen Herralle onnistumisesta ja kristikunnan laajennuksesta, jonka hän oli antanut Espanjan hallitsijoiden käsiin. He katsoivat onnellisen tuloksen seuraukseksi siitä innosta, millä teidän korkeutenne näyttävät omistautuneen Kristuksen uskon levittämiselle. Perjantaina maaliskuun kahdeksas päivänä. Amiraali sai tänään Don Martin de Noronhan välityksellä Portugalin kuninkaan kirjeen, jossa hän kutsui amiraalia käymään luonaan, kun sää ei kuitenkaan sallinut hänen lähteä karavelillaan matkalle. Vaikka se olikin amiraalille vähän tärkeätä, hän kuitenkin noudatti kutsua, jotta epäilyksille ei jäisi sijaa, ja hän oli yötä Sakanbenissa. Kuningas käski hovimestariaan antamaan maksuttomasti amiraalille kaikki, mitä hän tarvitsi itselleen, miehistölleen ja alukselleen ja täyttämään kaikki hänen toivomuksensa. Lauantaina maaliskuun yhdeksäs päivänä. Tänään amiraali lähti Sakanbenista yhdeksän tunnin päässä Lissabonista olevaan Valle de Paraisoon, missä kuningas oleskelee. Koska satoi, hän ei voinut päästä perille ennen iltaa. Kuningas käski ensimmäisten upseeriensa ottaa hänet kunnioittavasti vastaan, hän itse kohteli amiraalia erikoisen huomaavaisesti, kohdisti häneen erikoisen suosionsa, pyysi hänet istumaan, keskusteli hänen kanssaan hyvin ystävällisesti ja sanoi antavansa käskyn, että kaikki, mistä voisi olla hyötyä Espanjan hallitsijoille ja heidän palvelijoilleen, oli suoritettava niin täsmällisesti kuin se tehtäisiin hänen itsensä hyväksi. Hän ilmaisi suurta iloa siitä, että tähän retkeen oli ryhdytty ja päästy näin onnelliseen tulokseen, mutta hänestä näytti kuitenkin siltä, kuin Espanjan kuningasparin kanssa tehdyn sopimuksen mukaan tämä valtaus kuuluisi hänelle, mihin amiraali vastasi, että hän ei ollut koskaan nähnyt sellaista sopimusta ja tiesi ainoastaan, etteivät Espanjan kuningas ja kuningatar olleet käskeneet häntä purjehtimaalla. Minaan 49, enempää kuin kuineankaan, ja että heidän korkeutensa olivat tämän käskynsä antaneet tiedoksi ennen hänen lähtöään kaikissa Espanjan satamissa. Kuningas vastasi tähän hyvin armollisesti, ettei yhteisymmärrykseen pääsemiseksi tässä asiassa ollut tarpeen sekoittaa välitysmiestä. Isännäksi amiraalille hän antoi Klaton Priorin, joka oli tämän kaupungin huomatuin mies, ja hän osoitti amiraalille kaikkea kunnioitusta ja kohteliaisuutta sunnuntaina maaliskuun kymmenes päivänä. Tänään messun jälkeen kuningas vakuutti uudelleen amiraalille, että jos hän tarvitsisi jotakin, niin hän saisi sitä heti. Hän keskusteli amiraalin kanssa kauan hänen matkastaan, kehotti häntä aina istumaan ja osoitti hänelle kunnia. Maanantaina maaliskuun 11. päivänä. Tänään amiraali lähti kuninkaan luota, joka antoi hänelle joitakin viestejä Espanjan kuninkaalle ja kuningattarelle, siten osoittain hänelle erinomaista ystävällisyyttä, mutso amor. Päivällisen jälkeen hän lähti matkalle. Kuningas annatti Don Martin de Noronhan välityksellä hänelle saattueen, ja kaikki huomattavat henkilöt, joita hovissa oleskeli, saattoivat häntä myöskin ja viipyivät hänen seurassaan pitkän aikaa osoittaakseen hänelle siten arvonantoaan. Amiraali meni nyt Villafrankan kylän lähellä olevaan San Antonion luostariin, missä kuningatar oleskeli. Hän jätti nyt kunnianosoituksensa tämän hallitsijattaren jalkojen juureen ja suuteli hänen kättänsä, kun kuningatar oli käskenyt sanoa, ettei hän lähtisi pois tapaamatta kuningatarta. Kuningatar sekä Villafrankan herttua ja markiisi, jotka olivat hänen seurassaan, ottivat hänet vastaan erinomaisen kunnianarvoisesti. Kun hän lähti Landraan, missä hän yöpyi, oli yö jo käsillä. Tiistaina maaliskuun 12. päivänä. Kun amiraali tänään oli aikeessa lähteä Landrasta karavelilleen, saapui kuninkaan tallimestari, joka sanoi hänelle, että jos häntä miellyttäisi matkustaa Kastilian maitse, kuningas oli antanut tallimestarin tehtäväksi saattaa häntä ja huolehtia matkalla majoituksesta, hevosista ja kaikesta tarpeellisesta hän luovutti amiraalille mukanaan olevan muulin sekä toisen hänen luotsiaan varten. Luotsille hän sitä paitsi lahjoitti 20 espadinesta. 50 amiraali saapui karaveliinsa vasta yöllä. Keskiviikkona maaliskuun 13. päivänä. Kahdeksalta aamulla nostettiin ankkuri, purjehdimme Espanjan länsiluoteisella tuulella. Torstaina maaliskuun 14. päivänä. Eilen auringonlaskun jälkeen jatkettiin purjehtimista etelään. Ennen auringon nousua olimme San Vincenten kohdalla. Siitä lähtien suunta muutettiin itäiseksi, jotta päästäisiin solteisiin. Perjantaina maaliskuun 15. päivänä. Auringon noustessa amiraali oli Saltesin kohdalla ja tuli vuoksen mukana Barre DC Saltesin läpi samaan satamaan, mistä hän elokuun kolmantena päivänä edellisenä vuonna oli lähtenyt purjehdukselleen. Päiväkirja päättyy tähän, vaikka amiraalilla olikin aikomus lähteä vesitse Barcelonaan, missä kuningas ja kuningatar olivat, sillä hänellä oli halu päästä antamaan selostus matkastaan, jonka herra, annettuaan hänelle siitä ajatuksen, myös oli sallinut päättyä näin onnellisesti. Sillä hän tiesi ja oli siitä niin vakuuttunut, ettei hänen vakaumukseensa sekaantunut hiventäkään epäilyä, että kaikki valtias saa aikaan kaiken hyvän, niin että kaikki on hyvää paitsi synti, ja ettei mitään voida ajatella eikä mihinkään ryhtyä ilman hänen mukanaoloaan. Tästä matkasta, lisää Kolumbus vielä lopuksi, olen kokenut, että Jumala on esiintynyt ihmeellisellä tavalla, niin kuin tästä kirjoituksesta voidaan nähdä, samoin kuin monista ihmeistä, joita hän matkalla ja minun hyväkseni on tehnyt, kohdattuani teidän korkeuksienne hovissa niin pitkän ajan vastoinkäymisiä monien ja huomattujen henkilöiden taholta, jotka kaikki vastustivat minua ja pitivät yritystäni haluutena. Tässä toivon vapahtajaltamme, että tämä matka olisi kristillisyydelle mitä suurimmaksi kunniaksi, vaikka se alussa näyttikin perin vähäpätöiseltä. Huomautuksia. Yksi, tämä kohta on melkein sanasta sanaan samanlainen kuin muuan kohta siinä kirjeessä, jonka Toskanella kirjoitti Kaneikki Martinetsille. Toskanella kirjoitti, niitä Intian osia, joihin voidaan matkustaa, hallitsee valtias, jota sanotaan suurkaaniksi, joka on samaa kuin kuninkaiden kuningas. Hänen edeltäjänsä lähettivät Paaville lähettiläitä ja pyysivät häneltä opettajia, jotka pystyisivät ohjaamaan heitä meidän uskoomme. Alkuperäinen, Toskanella, italiaksi, Las Partes de las Indias donde se podra iry el dominio de un principe solo, lamadodo gran caan, kes el o mismo que rei de los reyes. Sus predecessores enviaron embajadores a el papa, pidiendole maestros, kelos instruyesen en nuestra fe, ja niin edelleen. Kolumbus, espanjaksi lauantai information que habia dado a vuestras altezas de las tierras de India y de un principe que es lamadodo gran C.A.N., que quiere desir en nuestro romance Rey de los reyes como musas veses el y sus antissessores habian enviado a roma a pedir doctores en nuestra santa fe porque lo ensenasen en ella Kaksi y ordenaron que y on on fuese por tierra al oriente, por donde se costumbra de andar, salvo por el camino de occidente, por donde hasta hou no sabemos por cierta fe, que pasado nadie. Kolme tässä tarkoitetaan penikulmalla, yhtä suuri kuin millas, ekvaattoriminuuttia, ja meripenikulmalla, yhtä suuri kuin lekuas, samaa kuin nykyisin maantieteellisellä penikulmalla, joka on neljä ekvaattoriminuuttia, eli 7408 metriä. 4 Ekarjao, Hirondelle Demer. Mer. 5 Rabode Junko, Paile en kveve. Kuusi 6 Markar el Norte, se on määräämään Pohjan tähden aseman. 7 Jo Aristoteles mainitsi Antillan, joka otaksuttiin saareksi Herakleen patsaiden toisella puolella. Ennen Kolumbuksen aikaa Antilla, joka espanjalaisen ääntämistavan johdosta kirjoitettiin myös Antilia, oli annettu nimeksi tarunomaiselle seitsemän kaupungin saarelle Atlantin valtameressä. Useissa 15 vuosisadan kartoissa Antilla kuvasi myytillisiä saaria, jotka olivat Kanarian ja Intian keskivälillä. Myöhemmin se nimi annettiin Kolumbuksen löytämille saarille ja sittemmin omaksuttiin käytäntöön monikkomuoto, koska saaria oli paljon. Kahdeksan Sipango oli tullut länsimaiseen tietoisuuteen Marko Polon matkakertomuksesta. Se esiintyi kirjoitettuna myös Tsipangu, Polon kertomuksen baselilaisessa jäljennöksessä Tsipanri, vanhassa latinalaisessa tekstissä Sianpaku ja italialaisissa kopioissa Simpaku. Kiinalainen lausunta olisi kait oikeimmin kirjoitettava DJ Apan GU, missä kaksi ensimmäistä tavua ovat Japanin kiinalainen nimi ja kolmas tavu kiinan kielen ku, joka merkitsee kuningaskuntaa, sen kiinalaiset yleensä liittävät vieraiden maiden nimeen. Yhdeksän kuten tunnettua, Kolumbus uskoi tosiaankin tulleensa Intiaan ja tarkoitti lakein saarilla mahdollisesti lakkadiveja. Navarrette otaksui, että se saari, jolle Kolumbus nousi maihin, oli Turksaari, El Gran Turko, satameripenikulman päässä San Salvadorista kaakkoon. Nykyisin arvellaan, että se oli Bahamasaareen kuuluva Votling Island. 10. kolle de los Canarios sillä ei tarkoiteta kanarialinnun väriä, vaikka joku on sen niin käsittänyt. 11. Kolumbus tarkoittaa teräksestä, eli raudasta valmistettuja aseita. Se metalli oli Länsi-Intiassa vielä tuntematon. Heittokeihät, jouset ja nuolet olivat siellä kyllä käytännössä. 12. Senta oli vanha portugalilainen raha. Vuoden 1950 arvoista rahaamme se vastasi suunnilleen 70 penniä. 13. Tämä saariryhmä on Keijossaaret. 14. Ketodo, erä burla, parase Fugir. 15. Luultavasti Kolumbus on nähnyt puissa olevia loiskasveja ja luullut niitä isäntäkasvin oksiksi. 16. Riippumattoja, joista he käyttivät nimitystä hamak. 17. Espanjan kuldeni. 18. Nykyään Crooked Island. Navaretten otaksuman mukaan suuri inakua. 19 todennäköisesti jokin liskoeläin. 20 Kolumbus valittaa tuon tuosta, ettei hän ole hyvä kasvien eikä eläinten tuntija. Se kasvi, mitä hän tässä nimittää aloeksi, oli luultavasti tuoksuvaa puuta, agallosum. 21 kaikesta päättäen Kolumbus on tutustunut Marko Polon kuvauksiin Kiinasta suunnitellessaan tätä matkaa. Markon matkakertomuksen 28. luvussa kerrotaan Koutsa-nimisestä kaupungista. Se nimi esiintyy Markon matkakertomuksen kopioissa eri tavalla kirjoitettuna, vanhoissa venetsialaisissa, se on Giogeu, Pariisin latinalaisessa toisinnossa Giokai, Baselilaisessa GeoGUI sekä British Museumin ja Berlinin kappaleissa Siongium, mutta kaikissa tapauksissa ensimmäinen kirjain lienee tarkoitettu lausua soinnillisena ja merkinnee samaa äännettä, joka nykyisin merkitään TS-lällä, kun Kiinaa kirjoitetaan eurooppalaisin kirjaimin. Marko Polon kertomuksessa Goutsa oli vauras kaupunki, jossa kudottiin kultakankaita, ja se on tietenkin voinut erikoisesti jäädä Kolumbuksen kuvitteluihin kangastelemaan. Kaupunki tunnetaan myöhemmin nimellä TSOCEU. se oli 120 Kiinan lin päässä Pekingistä, noin 70 kilometriä lähellä sitä kohtaa, missä länsi- ja eteläkiinan valtatiet erkanivat toisistaan. Monet muut Kiinan matkaajat ovat myös kuvailleet tätä kaupunkia, mahdollista on myös, että Kolumbus tarkoittaa tässä samaa kaupunkia kuin myöhemmin kirjoittaessaan kuin se. KTS-huomautusta 25. 22. Kolumbus antoi saarelle nimen Juana. Kun kuningas Ferdinand oli kuollut, saari sai nimen Fernandina. Sittemmin sillä oli espanjalaisena nimenä Santiago ja myöhemmin Ave Maria mutta mikään näistä espanjalaisista nimistä ei jäänyt pysyväksi, saari piti itsepintaisesti alkuperäisen alkuasukasnimensä. 23. Tämä luulo oli väärä, Amerikassa ei ollut hevosia eikä nautoja. 24. Ei Marko Polon kertomuksessa Pohjois-Kiinasta käytettiin nimeä Kathei ja Etelä-Kiinasta Manji, rajana oli itäosassa Hongho ja länsipuolella Sensin eteläraja. 25 Saitun ja Kinsai ovat jälleenkin Marko Polon kertomuksessa esiintyviä kaupunkeja, Saitun luultavasti Amoi ja Kinsai otaksuttavasti nykyinen niin P.O. tai Tsusan. 26 Ilmeisesti kirjurien tekemä virhe pitäisi nähtävästi olla Niames, josta puhutaan päiväkirjassa etempänä. 27 Tämä on erehdys. Jopa samalla saarellakin saatettiin puhua toisistaan poikkeavia kieliä. 28. Las Casas kiinnittää tässä kohden huomiota Kolumbuksen hajamielisyyteen. Ollessaan ulkona merellä Kolumbus antoi satamalle nimen Puerto Santa Maria, mutta päästyään satamaan Puerto de San Nicolao. Huomattava on kuitenkin, että Kaditsin lahti, joka on hyvin iso, jakaantuu niemekkeellä ulompaan ja sisempään osaan. Edellisessä on Puerto de Santa Marian satama ja jälkimmäisessä Puerto Riel. Kolumbuksen käyttämä satama Haitilla saattoi olla samanlainen kaksiosainen, joten mitään hajamielisyyttä ei siten oikeastaan esiinnykään Kolumbuksen nimenjaossa, mutta sen sijaan siinä voi havaita omaperäisyyden puutetta. 29 näkee väitettävän, että Haitilla ei ollut myrttejä eikä satakieliä. On kuitenkin selvää, että joulukuussa Pohjolan laululinnut oleskelivat eteläisillä tienoilla, miksi ei siis myöskin Haitilla, ja Atlantin tuolla puolen on kyllä myrtinsukuisia kasveja. 30 niames eli aanes, oikeastaan ajes, juurikasveja. Leipää, jota intiaanit leipoivat jukka kasvista, he sanoivat katsabiksi tai kassavaksi. 31 mittaus on saattanut olla oikea, mutta laskelman tulos oli virheellinen, johtuen ehkä siitä, että tähän vuoden aikaan auringon eteläinen deklinaatio on 23 astetta. Haitin etäisyys päivän on 20 astetta. Huomattakoon, että Kuuballa leveysaste oli määrätty oikein 21 aste p. 32. Tätä Babeke-nimistä kultasaarta Kolumbus ei lopultakaan löytänyt. 33. Sekovian lähellä melkoisen korkealla vuoristossa on Marialle pyhitetty luostari, jonka ympärillä vuoren huiput muodostavat piirin eli OAN. 34. Ei nykyään Akulin lahti. 35. Sen korkeus on 3,730 metriä, joten Euroopassa, Aasiassa ja Amerikassa on paljon korkeampiakin vuoria. 36. Kolumbus tai Kopioitsija on tässä kohdin selvästi tehnyt kirjoitusvirheen. Hän nimittäin on kirjoittanut Sinko Leguas, vaikka selvästikin pitäisi olla Sinko Millas. 37 saaren nimi oli intiaanien kielellä bohio. Kolumbus antoi sille tässä käytetyn nimen Espanola, Hispaniola, nykyisinhän se on Haiti eli San Domingo. 38. Englannin pinta-ala on ilman Walesia 131,7574 km, Haitin saaren 77,000 kilometriä. Kolumbuksen arviointi osui siis huomattavasti harhaan. 39. Kuten tunnettua, raparperi on aasialainen kasvi, eikä sitä ollut Länsi-Intiassa. Kolumbus on kyllä kuvailut raparperiksi otaksumaansa kasvia, mutta kun hän ei sitä ollut itse nähnyt, vaan laati kuvauksen merimiehen kertomuksen perusteella, se on tietenkin harhaannuttava, jalas kasas on jättänyt kuvauksen pois. Ei tiedetä, mikä se kasvi oli, jota Kolumbus otti mukaansa. 40 elinnoituksen nimeksi Kolumbus antoi la Navidad, joulu, koska hän sinä juhlapäivänä oli saapunut tänne. 41. Kolumbuksen toiveet la Navidadin linnoituksen suhteen pettivät. Kun hän seuraavana vuonna tuli toiselle retkelleen, linnoitus oli tuhottu perustuksiaan myöten ja siihen jäänyt miehistö kokonaan surmattu. Historian ei ole onnistunut selvittää tapahtumaa. Siten voidaan olettaa, että kuokanagari olisi tehnyt hävitystyön tai että, kuten kuokanagari itse selitti, saareen hyökänneet karibit olivat syypäitä. Kolmas mahdollisuus on, että espanjalainen miehistö saaliin himossaan olisi itse ollut syypää tuhoonsa. 42, kun päästiin lähemmin etsimään, löydettiin kahden ja kolmen, jopa joku kahdeksankin naulan painoinen kappale, kertoo Las Casas. 43. Tässä joessa, jonka nimi on Jakui, on tosin kultaa, mutta Las Casas arvelee Kolumbuksen nähneen vain kiillettä, eli katinkultaa. Kirkkaan veden pohjalla hiekassa katinkultajyväset kimaltelevat aivan kuin kulta, kuten tiedetään. Nykyään tämän joen nimenä on Santiago. 44. En nykyisin siko, kolmen ja puolen lekuan päässä Puertola-platasta. 45 tähtitieteellisenä lähteenä kolumbuksella oli silloin yleisesti tunnettu regiomontanuksen ephemeridit tässä kohdin on kertomuksessa selvästi jokin erehdys, jonka las kasas arvelee johtuvan päiväkirjan kopioitsijan huolimattomuudesta. 46. Nykyään kapsamana. 47. Tässä kohdin sopinee palauttaa mieleen tammikuun 15 pnä 1948 sattunut tapaus, josta sanomalehdet kertoivat näin. Atlantin mystilliset jättiläislaineet, joista HL. Amerikan kapteeni varoitti Queen Maria, pakottivat englantilaisen 83 000 tonnin aluksen muuttamaan suuntaa ja myöhästyttivät sitä 37 tuntia. Amerikan päällikkö kapteeni Manning antoi hyvin ihmeellisen varoituksen ja selitti, ettei hän 35 merivuotensa aikana vielä koskaan ole havainnut vastaavanlaista ilmiötä. Hän arveli päässeensä säätieteilijäen ilmoittamasta myrskyvyöhykkeestä, kun ilmapuntari yhtäkkiä laski nopeasti, lämpötila nousi ja tuuli vaimeni ollen enää vain muutamia SEK-metrejä. Heti sen jälkeen joutui kuitenkin koko meri ja 12 metrin jättiläislaineet löivät kaikilta tahoilta aluksen yli. Tällaisten jättiläisaltojen näkeminen havaitsematta minkäänlaista tuulta tuntui tavattoman mystilliseltä. Ilmiö kesti 12 tuntia ja ulottui yli noin 600-700 meripenikulman laajuisen alueen ja siihen liittyi voimakas sade. 48, kun oli parhaillaan laskiaisen ja pääsiäisen välinen paaston aika, katsottiin tällainen lisäpaastoaminen tavallista ankarammaksi. 49, Lamina, sen aikainen kultakaivos Afrikassa, Portugalin alusmaissa. 50, Espadine, oli kultaraha. Luotsin saaman lahjan arvo oli 28 kultadollaria.